Oikein hyvää lauantai-iltaa täältä Videospacein toimituksesta ja tervetuloa jälleen kerran huikeaan live-lähetykseen. Kyllä, morjensta Apassi taas pitkästä aikaa ja nyt hyvässä kuosissa. Joo, ei mitään, selvinpäin. Niin. Joo, mä oon ihan Pepsi-linjalla. No niin, joo. Mitäs kuuluu? Ei mitään. Vittu 2 päivää pelailu ihan hulluna, niin kuin, siis ihan vitusti. Mitä sä oot pelannut? Mä otin ihan mukaan. Tämmöstä. Oho. Jumalauta, Apassi pelaa Terminator 2D No Fate-peliä. Joo, mä oon nyt nää 2 ekaa tasoa on päässyt nyt läpi. Eli... Okei. Ja sitten on tää Hastalla Vistaan seuraavaksi ja sitten on Judgment Day. Okei, haluatko sä kertoa jotain? Onko se hyvä peli? Siis se on ihan vitu hyvä. Siis tiedätkö sä tämmönen vanhan ajan, tiedätkö Joo. Niin siis se, oon mä nähnyt siis niitä... kontra Niin, oon mä nähnyt sitä kuvia, tai gameplaytä, että sellainen niinku tai siis sellainen niinku sprite-grafiikalla tehty, kyllä, tai sellainen pikseligrafiikalla tehty, niin joo. Ketäs meillä on siellä katsojassa? Spedeä ja Niko, Juhani Mäki-Ainalle, Timpsoni, ATP66, Johan Luustinki, Tomi Lee Cooper, Tapukissa, Ville Komonen ja ketä muuta on kuullut kuin Spinal Tap? Voi kuule Tapukissa. Meillä on teille kyllä lista kuule, mutta hei, morjes vaan kaikille ja hyvää iltaa tosiaan täällä. Ja nyt on vähän tämmönen ehkä vähän haikeampi live-lähetys sitten, koska nyt siis ihan oikeasti käydään vähän läpi sitä, että ketä julkisuuden henkilöitä kuoli tuossa viime vuoden puolella. Joku voisi sanoa, että eikö nyt ainahan niitä ihmisiä kuolee, mutta siis nyt ihan... Tää vuosi oli kyllä poikkeuksellinen. Siis ihan poikkeuksellinen. Nyt just kun tässä on tää lista justi ja mä siihen kuvia lisäsin siihen listaan, niin aloin sit oikein katsoa, että kukas tää on. Ai vittu tää ja. Niitä on paljon uutisoitu kyllä, mutta mä epäilen, että siellä saattaa olla monta semmoista tiedätkö, katsojillekin tuntematonta nimeä. Mutta tuttuja naamoja sitten. Ja hei, kiitos Apasi, tää oli vähän niin kuin sun idea. Joo, me puhuttiin joulukuun alusta, viime vuoden joulukuun alusta alettiin puhua, että hei vittu, pitäisi tehdä oikeasti lista, että ei tuossa pysy enää perässä, että ketä kaikkea tässä on tänä vuonna niin kuin kuollut. Niin. Sitten mä ajattelin, että ei helvetti, pidetään joku live sitten, kun tämä vuosi on niin kuin loppu. Ja vittu, tähän kiihtyi vaan niin kuin joulukuussa vielä, niin päättyi oikein kunnon shit. Joo, kyllä. Ja siis kiitos myös siitä, siis Apassi on tehnyt tämän listan. Sulla on näytäpä sitä listaa, 67 nimeäkö siinä on? Jumalauta. Eli tossa on eka sivu. Joo. Ja sitten tossa on toka sivu. Joo, eli oikein kunnon old school lista sitten. Joo, ja sitten tossa, mistä mä sen kasasin, niin oli niin kuin näin pitkä. Eli tässä oli kokonaan. Ja mun piti vielä karsia ihan vitusti nimiä pois, koska mulla esimerkiksi mä jätin niin kuin nimiä jotain Kurosavan hovikuvaajan jätin muun muassa pois, että emme sen enempää niin kuin esimerkiksi häntä niin kuin käsitellä. Mutta voitte sitten kuvitella, että koitettiin tehdä semmoinen suhteellisen tiivis. Semmoinen, että, että ainakin Pärästä sitten sanoo jotain, ehkä nimi ei jotain, mutta sitten niin toi Pärästä, ai vittu niin toi jäi. Niin. Joo, ja siis kyllä kun mä kävin sitä listaa läpi, niin kaikki on aika valideja. Tässä on myös muusikkoja on paljon, niitä kaikkia mä en tiennyt, mutta nämä näyttelijät just tämmöisiä, että ai niin toi ja sitten jotain ohjaajia, että ai niin sekin ja sitä on ohjannut, sekin on ohjattu ja näin. Joo. Oi jumalauta, Niko 75 heittää 10 € ja viskiä. Ja hei, tiedätkö, kiitos Niko, ostin oikein tätä tapahtumaa varten Kiss-nimistä Ballantyne's Finest viskiä, jota raksautetaan kuule noin siitä kuule auki. Ja tosiaan Ace Fairley lähti tänä vuonna sitten, mutta siitä mainitaan sitten enemmän. Ja taas tosiaan tuttuun tapaan, kun tulee satkuja täyteen, niin arvontoja siinä ja näin, mutta maistetaanpa nyt sitten. Maistapas Apassi siitä mojitoa. Niin mä sain semmoista alkoholifriin mojitoa. Apassille on 0% mojitoa tällä kertaa kyllä. Ja Kiss Kiss Bang Bang, joo, siihenkin varmaan sitten niin palataan siihen. Ei aleta vielä puhua Kissin parhaista biisistä, aletaan käymään listaa läpi sitten, joo. No niin. Pieni hetki. Joo, hetki. Hyvää iltaa Halloween Jack ja kaikki muutkin. Kiitos. Vaikka aihe on semmoinen vähän haikea, niin katsotaan mitä me saadaan tästä irti.
Mä luulen, että ihan kivat mähinät saadaan aikaan. Kyllä siis tässä on niin kuin, ongelma tässä lähetyksessä tulee olemaan se, että niin kuin, miten me niin kuin, saadaan tämä niin kuin, sillä hallitsevan pituiseksi tehdä meinaan. Niin kuin. Tässä on paljon kyllä läpikäytävää. Onko sulla laitatko sä jotenkin grafiikalla? Joo. Ei mitään, siis katsotaan, onko siellä mitään tiettyjä kysymyksiä. Voidaan alkaa kyllä kohta hommiin sitten kyllä. Abassilta, koska varmasti onnistuu lemmyimitaatiolta. Mikä lemmy? Lemmyimitaatio. Mikä on lemmyimitaatio? Onko mä tehnyt lemmyimitaatio? En mä tiedä. No, miten sä imitoisit lemmyä? Hello, we are Metalhead and we playing rock and roll. Toi oli aika hyvä. No niin, kiitos Ville Kommonen. Joo, tosiaan niin. Aletaan käymään listaa läpi, ettei me koko yötä. Ensimmäinen nimi, ja siis nyt palataan siis ihan vuoden alkuun sitten, ja tämähän oli heti aikamoinen pommi sitten heti vuoden alkuun sitten, kuulkaas, lähti semmonen merkittävä elokuvaohjaaja kuin David Lynch, eli 21.46 on syntynyt, 15. tammikuuta 2025 sitten lähti pois täältä. No, mä en usko, että David Lynch varmaan kauheasti esittelyä kaipaa, mutta puhutaan nyt David Lynchistä sitten. Niin. Mikä sun lempi Lynch? Kyllä mä sanoisin, että mun varmasti on lempi Lynch varmaan on tässä Blue Velvetti kyllä. Ja Sinisempi oli yö. Vähän aikaa sitten tuli just katsottua tältä Criterionin täältä Blu-ray tai 4K:lta tuli tää katsottua. Ja siis tästä on kyllä tietysti semmonen kavalkaadi, mistä valita kyllä. Eikö me käyty Niagaras kattoo sen? Ja Blue Velvet. Joo, joskus käytiin siellä elokuva-arkiston näytöksessä kyllä taidettiin olla. Kyllä. Siinä oli kaikki mun mielestä Aatot ja Antit ja Matit ja kaikki. Mä en ikinä oikein ymmärrä tätä. Tässä kannessa lukee Blue Velvet ja Sinisempi oli yö. Mä en oikein, miten niin? Okei. Mutta sitten tässä lukee myös eroottinen makupala. No. Kenen mielestä tämä on eroottinen? No sitä se ei ainakaan mun mielestä ole, mutta sitten toi Dennis Hopper. Dennis Hopper, se vetää kyllä. Hey you good neighbor, I sent you a love letter. Straight from my heart, fucker. Straight from my heart, fucker. You know what the love letter is? It's a bullet from my fucking gun, fucker. If you say the love letter for me, you fucked forever. Joo, ja sitten toi, että niinku... No, maistetaan tästä vaikka kaljaa. Perus IPA, joka muuten Jakke Rautio on lahjoittanut, toivottavasti Jakke on siellä paikalla, niin maistetaan sitä, mä imitoin Dennis Hopperia. Heineken, fuck that shit! It's Pabst Blue Ribbon! Heineken, fuck that shit! Joo, ja mitäs kaikkea muuta niinku siis, että käy hakee mulle kaljaa. Mitä, siis haluatko mä tuon sulle kaljaa? I want you to fuck it! No, I want you to fuck it! Joo. Mutta mikä sun David Lynch-suosikki on? Lost Highway. Lost Highway. Mä oon aina tykännyt. Mun mielestä se on niinku ainoa niinku Lynchin semmoinen todella rehellinen kauhuelokuva. Se on semmoinen niinku semmoinen tosi pölyinen sellainen. Ja semmoinen niinku, että se ei kikkaile mihinkään niinku se on niinku rehellistä sen ajan niinku meininkiä, mitä se on niinku kuvattu. Joo. Kiitos Juhanimäki aina oli 2 euroa mukana arvonnassa. Sitten mun mielestä siinä on niinku maailman paras soundtrack. Kyllä mä tykkään, siis myös toi on aika hyvä kyllä siis Wild at Heart. Se on myös tosi hyvä filmi. Aina naurattaa se, kun Nicolas Cage menee lopussa siellä kadulla ja sitten se tulee se jengi vastaan, että okei, what the fuck you faggots want? Ja sitten se pyörtyy siihen ja näkee sen enkeliin siellä. Sitten se nousee, tulee tajut takaisin, että hyvät herrat, pyydän sydämellisesti anteeksi, että kutsuin teitä homoseksuaaliksi, mitä te ette selvästikään ole. Mutta nyt minä olen löytänyt elämälle tarkoituksen ja pääsen poistumaan täältä nyt sitten. Joo. Mutta olihan se nyt. Sitten mä muistan, että Eraserheadikin käytiin joskus leffassa katsoa. Joo, niin oli. Se oli myös elokuva-arkiston näytös kyllä. Joo, se on kyllä vähän pikkusen ahdistava elokuva kyllä. Se on kyllä hyvä. Joo. Se on ihan vitun hyvä leffa. Joo. Tikkasin kyllä ihan sikana. No sit Dyyni. Kyllä se on ihan, siinä on omat arvonsa. Elefanttimies. Niin, joo.
sitten taas on näitä uudempia, nämä on aika vaikeita katsoa. Siis mä en vittu tajua, minkä takia Mulholland Drive on niin suosittu, tiedätkö? Mäkään en oikein siitä. Mä en ole päässyt ikinä siihen. Onko siellä katsomassa paljon Mulholland Drive-faneja sitten? Mutta eikös Lynch tehnyt muutakin paljon kuin leffoja? Oliko se jonkin sortin maalari? Mainoksia teki niin. PlayStation-mainoksia. Niin joo, se on se PlayStation-mainos, joo. Ja sitten no tupakkia aika ahkeraan veti kyllä, että se taisi olla siis miehen, mikä vei sitten, keuhkoahtaamako se oli. Joo, ja sitten olihan siellä. Mä en muista mitä kaikkea siinä on kuolemisessa oli laitettu, mutta sillä oli jo pitkään ollut se. Lynchin paras on Twin Peaks. Mä en ole vieläkään katsonut sitä. En ole vieläkään, kun mä oon jo puoli vuotta uhonnut, että mä katon sen. Oliko se niin, että Kelly Lynch oli hänen tytär? En tiedä. Oliko Kelly Lynch David Lynchin tytär? Jos oli, niin muistaakseni se oli Roadhouses, joo. Kyllä. Sitten se oli tässä semmoinen sarja, mitä mä nyt katselen, kuin Mr. Mercedes. Se oli niinku sen sarjamurhaajan äiti siitä. Jennifer Lynch ja Kelly Lynch on ilmeisesti... mitä tuossa? Jennifer Lynch on David Lynchin tytär. Okei. Mutta ei, ilmeisesti ei Kelly Lynch. Oliko se Jennifer Lynch nyt sitten? Se vittu. Ei me kaikkia tiedetä kyllä. Nyt kyllä Ville katot sen Twin Peaksin tai hyvä hei. No ehkä katoin. Niin, siis sä et ole nähnyt. En mä ikinä nähnyt kokonaan sitä. En ole nähnyt vittu. Nikokin sanoo, että pitäisi katsoa Mulhollandin uudestaan. Ei oikein ekalla kertaa. Joo, jotenkin siis, mä tajuin, että siinä on niinku ihan hyvä niinku se tunnelma. Se on ihan sikahauska. Sekin oli ihan vitun pitkä. Taisi olla 2,5 tuntia joku semmoinen. Ja sit siinä oli mun mielestä se hauska, jos se on se palkkamurhaaja ja se menee, ampuu sillä äänenvaihteessa yhtä ja sit se niinku menee siitä seinän läpi, sit se toisesta huoneesta kun sit se menee, oh man, se menee kattoon, niin se on osunut jotain jalkaa, ai saatana, se ampuu sen ja sitten se tulee siihen niinku raahasta ruumista siihen käytävään sinne niinku sille, sitten se on siivoja tuijottaa sen, sitten oh man, menee ampuu sen siivoja. Tulee hirveästi viestejä niin osu perseeseen joo. Onhan sillä. Mutta en mä tiedä, noitten uusien niitä on. Esimerkiksi Inline, se mikä se oli se. Joo, Inland. Empire vai? Niin, Inland Empire, se oli se videokameralla kuvattu. Mä en ois kattonut sitä vielä. Mä en oo vielä kattonut sitä. Se oli kyllä vaikeeta katsottavaa kyllä. Mutta sen uuden Twin Peaksin katoin kyllä. Niin, kokonaisuutena. Että... Hei, toi kun Inspektori P sanoi, että Lynch teki myös sarjakuvia, niin tohon mä sekoitin sen maalauksen jo. Ja Halloween Jackilta on jäänyt, että leffa ei toimi edelleenkään, siis toi Inland Empire kyllä. Mä en ole ikinä nähnyt Straight Storya. Onko sä nähnyt? Se pappa lähtee ruoholle. Se on Disney-leffa, eikö se ole? Se sen minä tiedän. Se on mun mielestä Disney-leffa. Joo, mutta se en ole nähnyt, niin. Mutta se on kuulemma hyvä. Se on... Niin, no jokut on sanonut, mutta sitten Tabukissa sanoi, että ihan paska. Inland Empire on mestariteos, sanoo puistokemisti game. Tykkää muuten tuosta nimestä. Mutta joo, David Lynch, hieno mies. Minkä ikäinen se oli? Eikö sulla ollut siinä paperissa, minkä ikäinen se oli? 78. 78, että muistakaa, älkää poltella tupakkia, niin voitte elää vähän pidempään sitten kyllä. Ja hei, ja muistatteko sen, että tein siitä myös David Lynchistä tein sen oman lähetyksen, että jos haluat enemmän niin kuin tarkemmin David Lynch-leffoista tietoa, niin käy kattoo se live-lähetys siellä sitten. Epis 33 heittää 5 €. Hyvää iltaa, eilen alkoi 10 päivän loma. Onneksi olkoon. Ohjelmassa metsätöitä ja leffakokoelman läpikäyntöä unboxauspakettien lopultakin valmiiksi ja postiin. Unboxauspaketti. Ai siis onko sä lähettämässä tänne unboxauspaketti? Noi vittu. Hei, koska unboxataan? Olis taas paketti. Mikä olisi hyvä päivä? Se pitäisi katsoa siinä helmikuuhunhan se menee väkisin. Että... Joo. Mutta pitäisi katsoa. Onhan se Petter Tomorrow viikonloppuun. Ja... Joo, eli Petter Tomorrow viikonloppu on 14. päivä. Siis tämä tarkoittaa sitä, että tuo elokuvateatteri Niagarassa on siis Petteri 1 ja 2. Niin se on 14. päivä. Niin olisiko sitten perjantaina sitä?
vai oliko sulla siis meininkiä? Siis mulle tulee toi poika tulee perjantaina ja sitten se lähtee lauantaina, että mä pääsen sinne Petter Tomorrowin. Okei. No ei sitten. Mutta kyllä me joku aika keksitään siihen ja toivottavasti sitten myös Epiksen paketti on siellä sitten unboxattavana. Joo. Katsotaan tuossa lähipäivinä. Mä katselen mun kalenteria, mitä siellä on. Mutta mennään eteenpäin. Hei, David Lynchistä. Hieno mies edelleen ja rauha hänen sielulleen. Ja sitten tämmönen, ei ole kuvaa, Marianne Faithfull, eli laulaja Metallica kautta Memory Remains. Niin, siis se lauleskeli siinä Memory Remainsissa. Siinä se on hänen lauleskelun. Kuka tahansa voisi laulaa. Mäkin voisin laulaa. Joo, mutta siis hän on siis niinku 60-luvulta asti tehnyt musiikkia. Ja sitten kuoli vasta tänä vuonna tosiaan, eikö viime vuonna siis. Ja sitten tosiaan, mutta hän siis tuli tunnetuksi myöskin siitä, että seurusteli joskus aikanaan tämän Mick Jaggerin kanssa 60-luvun puolessa välissä. Että oliko niillä joku 3 vuoden suhde, kun niillä oli. Okay. Ja että ne kumpikin oli, se oli joku tyylin ensimmäisiä ja superpareja, tiedätkö että muusikoita, tunnettuja muusikoita kumpikin. Että siitäkin se tuli tunnetuksi sitten. Mulle ei kyllä mitenkään tuttu, mutta rauha hänenkin sielulleen. Kyllä. Mikä ikäinen se oli, katsotaan siitä? 78. 78, okei. Joo. Oliko Lynch kanssa? Joo. Mutta sitten seuraava onkin kotimaasta sitten, eli tammikuussa tämäkin lähti sitten, että Sulevi Peltola sitten mikäs ikäinen hän oli sitten? 78 lukee siinä. Taas 78. Mutta just ihan sattumalta just katoin tämän Samvanilta lainassa olevan Kissan kuoleman ja siinähän Sulevi Peltola näkyy. Se on yksi niistä koulukodin niistä vakseista, mitä näitä tämmöisiä ohjaistajia siinä on, mutta ihan hyvä filmi tää oli kyllä. Missäs muussa tää oli? Ainakin tuossa Paha maa, se on se pöly imurikauppias siinä, jonka kanssa se lähtee vittu dokaan ja sitten se tappaa siellä imurilla sen yhden äijän ja sitten se yhden muijan sinne. Sä oot kirjoittanut tuohon Kotikatu ja Pultti pois. Onko se Pultti pois? En mä oo kirjoittanut mitään sinne, tommosia. Eikö sulla ole? Näyttelijä 2 kertaa voittanut Jussi, on minä kirjoittanut tähän mun listaan. Okay. Mä en tiedä minkä takia, siis se on se AI:lla, hän sanoo kaivannut. Kato, kun mä vedin tämän sun käsinkirjoitun listan, niin mä vedin sen AI läpi, että viittikö kirjoittaa siihen nää tekstinä ja sitten testata tää JSONia ja sitten lisää siihen se kuvakin sitten. Ei se kuvia löytänyt ollenkaan, mä joudun itse se pistää. Mutta kyllähän Kene Hackman, niin sitä ennen jo kuoli. Sulla toi listakin vähän. Mä oon tässä varmaan laittanut näitä. Joo, no ei tää nyt välttämättä tarvitse olla. Ei nää nyt ei se nyt ole niin tärkeää, että ne on ihan järjestyksessä sitten, mutta niinku. No Sulevi Peltola. Sulevi Peltola sitten joo. Twin Peaks katselu. Sehän oli vitun monessa leffassa suomalaisessa filmissä, vaikka ja missä. Rikos, rakkaus, Bad Luck Love. Tää on just tuttu naama, mutta nimi ei jää koskaan mieleen tyyppi, sanoo Tapukissa. Just tämä, tässä on paljon tällä listalla on semmosia henkilöitä kyllä joo. Hei, Master Blaster heitti 249 Twin Peaks katselu ja oma video sitten siitä. No siis jos ja kun mä sen joskus katon, niin siitä varmasti tulee video kyllä. Se on aivan taattua kyllä. Joo. Joo, onhan tää ihan uskomaton vuosi ollut. Joo, siis ei saa. Ja se alkaa niinku Lynchillä. Niin. Ja sitten niinku Marianne Faithfull ja sitten Sulevi Peltola niinku Suomessa. Joo. Mutta sitten hei, seuraava titaani, mikä tässä listalla nyt ainakin on. Kene Hackman. 18. helmikuuta sitten. Joo, 18 helmikuuta. Minkä ikäinen oli Kene, kun lähti? Kene oli 95. Joo. Eli aika helvetin pitkästi ikä oli kyllä. Muistaakseni mikä se viimeinen leffa oli? Sehän ei tehnyt varmaan 20 vuoteen mitään enää tässä. En kyllä muista. Olisiko se joku. Ei se varmaan Get Short. Kyllä se Get Shortin jälkeen jotain. On se tehnyt varmaan, mutta jos sieltä joku katsomusta tietää Kene Hackmanin viimeinen filmi, niin kirjoita ihmeessä sen. Sitten Replacements, se on joku jenkkifutisleffa. Niin. Onko se sen jälkeen tehnyt mitään? En mä ehkä. Ryöstö, no se oli se muuten käytiin katsoa leffassa kanssa. Royal Tenenbaums, joo. Niin oli, joo. Sehän on pitkällä jo 2000-luvulla varmaan. Joo. Ja sitten oliko oikealta etunimeltä Eugen? Varmaan, joo. Tässähän oli tää kummallinen siis se kuolema. Siis ilmeisesti sen vaimo
piti huolta hänestä ilmeisesti siitä ja niin kuin lääkityksestä ja tämmöisestä. Joo. Niin se vaimo ilmeisesti oli kuollut ennen sitä. Niin. Ja sitten se oli itse hortoillut, kun eihän se osannut yksin tehdä. Ja niin kauan, kun se oli kuollut niin kuin ilmeisesti nestehukkaan ilmeisesti, että se oli niin kuin vittu tyly meininki. Ja siellä oli ilmeisesti lemmikkejäkin kuollut. Että vittu, mitähän siellä oli ollut. Mä en tiedä sen vaimon kuolin syytä. Sen kummemmin mä en jaksanut tuota asiaa alkaa tutkimaan, kun tässä listan kasamisessa meni 2 päivää. Joo, sitä justiin, että tässä on mennyt aikaa kyllä ja todellakin niin kiitos työtunteja siitä. Varmaan 10 tuntia vähintään. Hei, Valkkis heittää 2 euroa ja kysyy Apassilta kysymyksen. No. Kenet hahmon Apassi valitsee Ninjago-leikissä? En mä leikin Ninjago-leikkiä. Eikö edes Poitson kanssa? Mä en tiedä, onko se Kai on se yksi, se punainen ilmeisesti. Se on ihan kiva. Me pelataan tuolla Plege 4. Siis se on mun ykköspelikone konsolina toimii tällä hetkellä, millä mä pelaan. Mutta viihdekeskuksena sitten toi Xbox One X. Mutta niin sillä me pelataan Lego Ninjagoota. Niin se on aika siisti kyllä. Villi Valta-taistelu on viimeinen Hackman-elokuva, kertoo Johan Lustig. Okei. Miltä vuodelta se Johan on sitten? Tiedetään se vuosi vielä siihen. Joo. Mutta kyllä se oli kyllä, no, mitkä on sen omia sitten semmoisia? No kyllä mä sanoin sitä Gene Hackmanilta, niin aina on yksi ylitse muiden, mistä mulle ekana tulee mieleen. Ja se on tietysti French Connection, siis nimenomaan ensimmäinen. Mutta ei tää 2 mun mielestä huono ole. Vaikka siis sillä on semmoinen paskan filmimainen, mutta ei se mun mielestä huono ole. Niin, että semmoiset henkilökohtaiset leffat, mitä niin pitää mainita, on just noin. Kyllä mä sanoin sitä Gene Hackmanin. Niin kuin, ja siis sitä mä odotan nyt. Mä en ole ikinä nähnyt sitä odottamatta, siis Uncommon Valor-elokuvaa. Sanokaa se Uncommon Valorin suomenkielinen nimi. Niin siinä on Gene Hackman ja Reb Brown. Ja se on jostain 80-luvun alusta. Se pitää nähdä. Sitähän tuli vissiin toi Kino Lorberin toi 4K on tulossa siitä, niin pitää se katsoa sitten jo. Ja okei, no en mä tiedä, onko Gene Hackman on mun mielestä aina ollut vähän semmonen ehkä, se on kauhean niinku, se on aina vähän tylsissä filmeissä, tiedätkö sä joku asianajaja tai joku semmoinen. Niin, kusipää semmonen. Tai sitten se on joku semmonen, niinku, tiedätkö joku vitu kyrpäkappari jossain. Niinku. Tai joku kierropoliitikko. Niin. Se on aina vähän tulee ekana mieleen, mutta siis kyllä kenellä on ollut todella kovat. No Armo Thomas. Ai niin, joo, kyllä. Se on ihan vitun loistava elokuva. Ja sitten Nopeat ja kuolleet. Niin, siinä. Joo, siis kun nyt alkaa muistelemaan, niin se on vaikka kuinka paljon. Niin. Onko sä ikinä muuten nähnyt sitä leffaa? Ja sitten Get Shorty. Joo, Get Shorty. Se saa ihan vitusti kuonoa, se aina tulee turpaa joka suunnasta. Onko sä ikinä nähnyt sitä Poseidon Adventure, missä se on siellä, se laiva uppoo. Ja niin se alkuperäinen. Niin. Ei se remake, missä on Kurt Russell. Ei. Niin siinähän on Gene Hackman. Okay. Mutta kyllä silti, vaikka mä vähän sanoin paskaa, että niin tylsissä filmeissä, mutta täytyy aina sanoa, että aina kun Gene Hackman jossain on, niin se kyllä aina on niin ihan vimpan päälle niin näyttelijä. Se on kyllä ammattilainen. Joo, kyllä. Se teki aina niin loistavaa. Mä en muista yhtäkään, että se olisi niin vasurilla tehnyt. Tiedätkö? Joo. Että tulisi mieleen. Crimson Tide! Ai niin joo, voi jumalauta. Niin ja hei, The Conversation, Coppolan filmi, vitu hyvä, kyllä. Näitä löytyy. Mississippi Burning. Se on muuten. Mä en ole ikinä nähnyt. En ole ikinä nähnyt. Me ei olla nähty. Pitäis kyllä katsoa. Teekö semmosia leffoja on paljonkin? Esimerkiksi myönnän, että mitä en ole nähnyt. Ei kun oonhan mä sen nähnyt. Tuulen viemään. Että oon nähnyt. Onko sä nähnyt? Oon mä nähnyt. Se saa katsoja lahjoituksen. Ei se niin paskaa. Siis mä tein sitä videoa. Niin. Joo, vasta se on 14. Yksi päivä kattelin Cleopatra. Niin. Se tuli Yle Areenalta. Eikö siis Yle Teemalta. Okei. No. Kattelin sen, se oli hyvä. No. Ihan vitun pitkä leffa. Toi Aattokin vissiin tässä katsoa. Äätty tässä. Joo. Niin Supermanissa kans on Gene Hackman, 1. ja 2. Joo. Kyllä Niin, sano vaan. Ei mitään, että siis helvetin kova näyttelijä tällä ja tässä menisi varmaan koko ilta, me alettaisiin puhua niin kuin yksitellen näistä leffoista. Siis pelkästään niistä, mitä me ollaan nähty, niin kuin puhumattakaan niistä sitten varmaan monta semmoista, mitä ei olla nähty kyllä. Seuraava nimi sitten. Joo.
Mennään eteenpäin tästä listalla. Sitten on joku tämmönen äijä, tai siis tämmönen äijä. Tää on just näitä tuttu naama, mutta niinku Peter Jason. Kun sä sanot Peter Jason, niin okei, mä en tiedä. Mutta siis tämähän on about kaikissa Carpenterin leffoissa kyllä tää. Niin on. Carpenterin vakiokasvo. 80-vuotiaana. Joo, mulle tulee ekana mieleen toi Tay-Leaf. Kun se on se, Joo. se on se joku äijä, mikä pitää sitä leiriä, se mikä kodittomien se tila, niin se oli siinä, näytteli sitä yhtä äijää kyllä. Joo. Mikäs sulle tulee mieleen tästä? No siis, mun mielestä se oli siinä tuossa Pako LA:ssa, sillä oli ihan hauska rooli, se oli yksi niistä komentajista siinä. Joo. Oliko toi muuten Pako New Yorkissa? Siinä se ei taida olla. Ei tainnut siinä olla, mutta sehän on Walter Hillin sitten, oli kans vaikka missä 48 tunnissa. Oliko? Mä en yhtäkkiä muista. Mutta sen mä katsoin sen IMDb-listan, niin se on niin kuin kaikissa Walter Hillin ja kaikissa Carpenterin elokuvissa. Että aikamoinen luottoheppa. Ja John sanoi, että sekoitin tämän varmaan useasti Meatloaf. No, se on vähän sama. Niin, joo. Kyllä se on vähän saman. On kyllä muuten tuotettu. Joo. On joo. Mutta semmonen sälli, että ei nyt aleta kaikista runoilemaan hirveästi. Sitten hei, seuraavaksi muusikko lähtenyt sitten helmikuussa kanssa sitten, eli David Johansen, ei kuvaa. Kerro sä, mä en tiedä mitä. Jännä, että ei löytynyt kuvaa. Tai no varmaan löytyi, mutta en mä et kaikki jaksanut edes hakea. Joo. Siis New York Dolls, siitähän se lähti liikkeelle säijä, mutta hän myöskin kunnostautui siis näyttelijänä. Hän oli muun muassa Free Jackissa. Okei. Ketä se Se oli se jätkä, joka sen ensimmäisenä kavalsi. Se yritti kavalta, myi niin sille, että ne kytät tuli sinne kahvilaan tai johonkin. Tästä on kyllä miljoona vuotta. No se on semmoinen leffa, mikä pitäisi katsoa niin uudestaan. Pitäisi, joo. Ja mä muistan, että eikö se ollut aikamatkustusleffa kanssa? Joo, siis se jotenkin se idea oli siinä, että niinku tulevaisuudesta niinku kaapataan niinku menneisyyden. Just ennen kuolemaa. Niin siis semmosia, mistä niinku ne ei on niinku jää ruumista jäljellä, tiedätkö? Ja Emilio Estevez on se joku rallikuski, mikä lentää päin seinään. Ja se oli se äijä, niinku, keltä se hakee ensimmäisenä hapua ja sitten se niinku kavaltaa sen. Joo. Siis tää oli näitä leffoja, siis mun mielestä me katsottiin näitä niinku killinä, niinku, sillä on niinku puhki katseltu. Okei, vittu tää on nähty jo aika monta kertaa. Mä en oo nähnyt sitä edes DVD-aikaan niinku ne näet. Mutta tosiaan niin kuin New York Dollsissa, New York Dolls, niin voi sanoa, että se niin kuin punkin esiaste lähti niin kuin siitä. Okay. Että niin kuin se on vaikuttanut kaikkiin noihin Ramonesseihin ja Sex Pistolsiin sun muihin aika isostikin. Sammani sanoi, että se näyttelee Scrooge haamujen kostossa. Joo. Okay. Joo. Toivottavasti oliko... Oli kyllä. Joo, kyllä siis tiesin kyllä, että hän niin kuin sairasti. Mutta seuraava hän oli kans sitten muusikko. Mä luin ensin, että mitä? Brion James. Ja sitten mä pistin sen listalle. Sitten heti, wait a second, Apassi sanoi, että eihän nyt Brian James ole tällä listalla. Sitten no juu ei. Mutta joo, kerran Brian James. No Brian James, Damnedin kitaristi tosiaan, se kanssa sitten meni kuolemaan tässä. Ja en mä muista mikä se kuolin syy, mutta kuitenkin musaa hän soi sitten vaikka ja missä muun muassa tuossa. Return of the Living Deadissä. Olisiko se siinä ollut? En mä ole ihan varma, että oliko se siinä, mutta ainakin se oli tuossa Texasin moottorisaamurhaaja 2. soi ja Hiddenissä. Okei. Että siellä soi sitten Damned. Jos siellä joku katsomasta tietää, että soiko The Damned Return of the Living Dead, mun mielestä on. Mun mielestä on. Okay. Tevein, hyvää iltaa, Apasilta 10 moro, Tevein. Se on muuten hyvää. Onko? Joo, Apassilla on siis Mojito Cocktail. Mä voin kans sitä maistaa kohta tossa. Kyllä. No. Ihan vitu. Ja Tevein meikäläisellä on tässä Kiss Vallantais viskiä. Joo, Ace Frehlin muistoilla. Sitten jo. Mutta Tevein, hei, laitoin eilen arpajaispakettia tulemaan sitten, että niin, toivottavasti sitä nyt jotain iloa on sitten, että se kolminkertainen voittaja. Niin. Eipä tässä sitten, jatketaan. Mennään listaa eteenpäin. Seuraavaksi Robert Trebor, eli Herkuleksessa ja Xenassa ja Salmoneus. Mikä on Salmoneus? En mä tiedä, kato kun sulla on se AI:n tekemä lista tossa noin. Mun on kato täällä ihan oma lista. Mikäs päivä se nyt oli? 11.3. Ja Robert Trebor.
Vaikka ja missä. Universal Soldierissa muun muassa näytteli. Okei. Mutta se pärstä sitten. Sitten alkaa mieli, että vittu, tää on niinku, ei tule mieleen, että missä on, mutta tiedän, että on vaikka ja missä. Niin, joo, en mäkään yhtäkkiä niinku, yhdistäisi yhtään mihinkään. Mutta muistan sen, että Universal Soldierissa se oli. Joo. Yksi niistä, olisiko se ollut proffia? En ole ihan varma. Joo. Mutta jees, mennään ne listalle eteenpäin. Jep. Ja seuraava sitten onkin. Jep. Nyt tulee kova suora. Kova nimi suora tulee nyt. Tästähän myös käytiin live-lähetys silloin, kun tämä Mä tapahtui. käyn hakemassa vähän lisää. Joo. Eli Wings Hauseri sitten lähti maaliskuussa sitten 15. päivä ja oli sitten mitä 70 jotain ikäinen ja tästähän tosiaan puhuttiin ja se ensimmäisenä mulle tulee mieleen aina hänen ensimmäinen elokuvansa ja sehän on tietysti sitten Gary Shermanin tämä Vice Squad-elokuva kyllä, että tästä puhuttiin silloin live-lähetyksessä ja siis Wings Hauser on just 77. Joo, ja siis Wings Hauser on just semmonen äijä, tiiäksä, että se on vaikka kuinka monessa filmissä. Ja siis semmonen äijä, mitä monet varmaan on, että niinku, ai niin toi on toi, mutta niinku, ei ole tietoa, että kuka sen nimi Mulla on. kai niinku äkkisiltä en tuu mieleen sanoa heti mistä se on. Niinku, mutta siis just se Vice Squad ja Tough Guys. Sittenhän se oli tossa, sillä oli mun mielestä pieni rooli tuossa Michael Mannin elokuvassa, se Insider. Okei. Se oli- Ai kun niin joo, se joo. oli se yksi niistä. Joo. Vitun. Se olisi muuten semmonen leffa, että missähän siitä viipyy toi 4K? Joo. Onko se edes Onko siitä Blu-ray? Blu-rayta? Ei Muuten varmaan. aloin katsoa, mutta niin, siinä on muuten ihan vitun hyvä leffa. niin, siis en tiedä mihin se on hautautunut. DVDnä näkyy vaikka ja kuinka. Niin. Mutta Blu-rayt. Ei, mulla on enäkäs sitä ole. Ei todellakaan, en mä muista, että mä olisin Pitäis nähnyt. kyllä nähdä uudestaan. Me varmaan keskusteltiin tämä ihan sama keskustelu silloin live-lähetyksessä sitten. Niin ja hei, jo Mutant-elokuvassa oli myös Wings Hauser. Ja hei, eikö se ollut tossa, se oli se Nightmare at Noon, se toi Niko Mastorakiksen filmi, kun pari äijää menee sinne kaupunkiin ja siellä on zombeja täynnä ja siinä on se hyvä kapakkatappelukohtaus. Se pitäisi meidän porukalla katsoa, se oli helvetin hauska filmi kyllä. Joo, Nightmare at Noonissa on Wings Hauseri kyllä jo. Sillä tosiaan poika, siis Cole Hauseri. Se on Yellowstoneissa muun muassa. Okei. Se on vaikka ja missä sekin jäi. Mun Cole Hauserin lempirooli on mun mielestä siinä Higher Learningissa, missä se näyttelee semmoista natsiporukan pomoa. Skinny natsiporukan pomoa. Damnet levytti ensimmäisen punk-biisin, se oli muuten Return of the Living Dead soundtrackilla se myöhempi versio bändistä. Ahaa, okei. Joo. Tää on just näitä, että aina oppii uutta. Se on kyllä siisti. Juontajat, kyllä. Jep. Oliko tää se kylmä rinki? Ei kai Wings Hauseri kylmässä ringissä ole? Ei kai. Onko se siinä mukaan? Oliko se kylmässä ringissä? Mä en nyt yhtäkkiä muista, että oli. Jos oli, niin aika kova. Olisi voinut kyllä tarkistaa mutta tuossa listasta meni oikeasti ihan vitun kauan aikaa. Joo. Mennään seuraavaan. Richard Chamberlain, heti niin kuin tyyliin niin kuin muutama päivä, ja no okei, pari viikkoa myöhemmin, mutta joo, Richard Chamberlain, siis tää on vaikka jo missä. Alkuperäinen Bourne. Alkuperäinen Bourne ja tällainen, mutta mulla nyt yhtäkkiä ei tullut mitään muuta Richard Chamberlainin filmiä kuin tää kanadalainen Bills. Mikä se oli se? Tappavat soitot. Mikä tehtiin sen saatanan Indiana Jonesin vanavedessä se mikä? Siis joo, mikä sen nimi nyt oli? Niitä tehtiin 2 kanssa. Siinä oli Sharon Stone. Allan Quatermain ja Salomonin kaivoksesta. joku kultainen kaivos tai jotain semmoista, joo. Joo. Niissähän oli, niitä tehtiin 2 niin. Eikö se ollut sitten myöskin näissä, ei Kung Fu, vaan oliko se Shogun vai mikä sarja? Eikö se siinäkin? Siellä just sanoi toi lossikuski, että alkuperäinen Shogun. Joo. Joo. Ja hei, te Sampo lähettää 5 €, Memento Mori, hyvää lauantailta, oh yeah, kiitos. Ja Tomi Eronen siirtyy tasolle tukia, tervetuloa! Ui! Otetaan tupla. On joo. Chamberlain oli vaikka ja missä. Ai joo,
Tosiaan, liekehtivässä tornissa. Se oli se kusipää-äijä, mikä oli suunnitellut sen talon ja kaikki oli päin persettä ja kaikki räjähti sen takia, kun se oli säästänyt väärässä kohtaa. 300 katsojaa, jumalauta! Painakaa tykkää, jos tykkäätte muistelulähetyksistä. Muistelulähetyksistä, joo. Ei mitään. Mennään hei sitten Richard Chamberlainista, onko sulla enää mitään siellä? Eipä siinä ollut. Niin. Ei ole kyllä mikään sellainen mun niinku semmoinen. Ei ollut, mutta siis niinku, on se kuitenkin iso nimi, mikä pitäisi mainita niinku, tämän vuoden kuolleessa. Mutta sitten meille iso nimi. Richard Nortoni. Australian lahja kamppailuelokuvien maailma. Ja siinä heti Kymkata tulee ekana siinä listalla, mutta siis Richard Nortoni ei nyt ihan kauheasti tehnyt leffoja, mutta siis aina... Yli 60 kuitenkin. Aina kun on niin kuin länsimaalainen äijä, on jossain niin kuin indonesialaisessa elokuvassa. Tai honkkarissa. Hong Kong-elokuva tai niin kuin Jackie Chansa, niin kuin, jos Jackie Chan tarvii... China O'Brienia. Niin, jos Jackie Chan tai joku tämmöinen Aasian potkuäijä tarvii niin kuin vertaisensa vastustaja, niin silloin ne yleensä soitti Richard Nortonille. Jackie Chan leffoissa, niin sehän on siinä... City Hunterissa. Missä muussa? 3 siellä oli yhteensä. Sitten oli toi Cynthia Rothrocken kanssa, sillä oli vaikka kuinka... China O'Brienissa. China O'Brien. Ykkössä ja 2. Joo. Sitten tää oli Mad Maxissa oli. Joo, siis näissä uusissa Fury Roadissa. Ja sitten mun mielestä se teki kyllä Jenkeissäkin omia filmejään. Furiosassa kummassakin. Se ei ikinä oikein ollut Jenkeissä, tai siis länsimaissa kauhean niin kuin sellainen tunnettu. Mutta australialainen se oli. Joo, Aussi äijä kyllä. Ja siis eikö sillä ole, sä varmaan tiedät niin kuin kamppailulajitausta, niin sillä varmaan oli joku... Siis mä olisi pitänyt ottaa vähän enemmän selvää siitä. Että, mutta siis pakosti se on jonkin joo, on. Siis se on niin kuin aidosti kova äijä ollut. Että. En tiedä sen syyli, mitä kaikkea sillä oli. Joo. Ville Komonen heitti 2 €. Chamberlainin parhaat on Allard Quatermain leffa. Vittu, mä en muista, koska mä olisin katsonut. Eikö siinä yhdessä ollut Sharon Stone? No oli kai, joo. Kun, siis sitähän tuli myös nämä vihreän timantin metsästys. Niin. Niitä oli 3, semmoinen ihme puumi tuli sitten. Että, Mutta joo, siis oon mä ne nähnyt. Siis nää on ihan varmasti nähnyt ja siis sillain oli sillain, että mitä on paskoja. Mutta niin vois kyllä katsoa jo uudestaan sitten näin. Niin taas. Niin. Painetaan tykkää, heitetään tippi livestä. Kiitos jätkät, sanoo Tommy Lee Cooper. Kiitos, 5 € ja oot mukana arvonnassa sinäkin. Otetaan tästä, otaksä vaan mojito. Mä otan mojito. Joo, 300, se jumalauta, 307 ihmistä. Se on parasta, kun on paljon jengiä. Pidetään hauskaa. Ja tosiaan saa chattata sitten, jos tulee mieleen justiin Richard Nortonilta jotain, tai keneltä tahansa, mitä ollaan puhuttu. Ja nyt sitten tulee seuraavaksi taas aika kova nimi, nimittäin. Joo, missä Naiskaissa oli joo. Tähän saatto luulla, että tämä oli aprillipila, mutta ei ollutkaan. Nimittäin Val Kilmeri lähti sitten 1.4.2025 ja varmaankaan Val Kilmeri nyt ei hirveästi tarvi esittelyä, että Top Gunista nyt varmaan niin kuin useimmat sen tietää. Mä heitän tähän Kiss Kiss Bang Bangi. Tämähän oli vähän niin kuin comeback-elokuva. Eikö se ole Blackin? Joo, Shane Blackin ohjaama ja vähän samalla kuin Nice Guys. Joo. Ja siis niin kuin toi pitää sanoa vielä, että siis Oliver Stonein leffassa, Doorsi. Se on kyllä hyvä. Vittu mä oon tän silloin kattonut, kun mä oon jostain Discshopista ostanut. Sitten totta kai Top Gunissa. Totta kai Top Gunissa ja tietysti ehkä se niin kuin ensimmäinen, ei se ollut sen ensimmäinen rooli, mutta ensimmäinen pääosarooli Top Secretissa. Joo, niin oli joo. Se oli kyllä kova. Top Secretissa. Niin oli sitä. Ollaanko me tehty siitä arvostelua? Ei olla tehty. Se kyllä pitäisi tehdä kyllä. Siitähän tuli se 4K, niin siinä voisi katsoa jossain vaiheessa kyllä toi Top Secret, koska siis Top Secret on sairaan hauska kyllä. Ja Ukkos sydän, se muuten oli. Ja eräs toinenkin näyttelijä lähti tästä kyseisestä elokuvasta ja me puhutaan sitä myöhemmin sitten kyllä. Mutta viime vuonna tosi. Ja siis hei, tietysti Heat. Tietysti Heat. Totta kai. Joo, se on ihan vitu hyvä kyllä. Ja Tombstone.
Saakeli, sekin pitäisi katsoa Joo, uudestaan. mä kattelin sen. Joo. Ihan vitu hyvä edelleen. Ja siis mun mielestä vielä paranee, koska siis tiiäksä, siitä on ihan helvetisti aikaa, kun mä sen viimeksi katson. Ja sitten nyt kun mä sen katoin, niin oi saatana, että on hyvällä. Minkä sä valittisit, sun pitäisi valita joku Val Kilmerille? Niin kyllä se Doorsi. Se on siinä ihan ehdoton. Ja sitten Heatissä se oli ihan vitu hyvä kanssa. Mut sitten mitäs muuta? Mä tykkäsin sitä tosta missä se näytteli John Holmesia. Oliko se Wonderland Murders tai joku vastaava? Joo, nyt kun sanoit, niin olikin. Vittu, onkohan mä edes nähnyt sitä? Oon mä varmaan nähnyt sitä. Joo, se oli hyvä ajankuvauselokuva. Joo. Ja se oli aika hämmentävä se juttu, missä se oli mukana. Kyllä mä silti valittisin, siis sillä on monta hienoa settiä kyllä. Ei vittu, tosta ei edes puhuttu, mutta siis toi satana. Batman Forever. Niin, no, sekin, mutta sitten toi Tohtori Moruun saari. En mä nähnyt edes. Ei vittu. se on paskaa, se on hirveetä. Mutta kyllä tosi hämmentävää on tosiaankin se, että Val Kilmer ei ole saanut ikinä Oscar-ehdokkuutta. Yhtä ainuttakaan Oscar-ehdokkuutta jätkä ei saa. Niin. Se on kyllä kummallista. Niin. Mutta sitten nehän yritti sen pyhimyksen elvyttää tuon Val Kilmerin avulla. Niin sekin oli joo. Ja sitten sehän floppasi. Ja sen takia nehän oli suunnitellut, että siitä olisi monta leffaa tullut. Mutta se niinku, mä tiedän, eikö se sitten tehnyt tarpeeksi rahaa vai mitä se oli sitten. Mä oon näitä jotain katsonut, siellä tulee jotain näitä YouTube-paska-algoritmisuosituksia tulee, niin joku tämmönen salaliittoteoria, että minkä takia Val Kilmer ei ollut isompi tähti. Että se on jostain niinku leikattu erilaisia haastatteluja ja se niinku sanoo, että niinku, hän ei niinku lähtenyt mukaan niinku tämmöiseen niinku sisäpiiriin niinku näihin johonkin seksipornobileisiin. Niin. Mut hei, en mä tiedä. Kyllä sen ura meni siihen, kun sillä todettiin kurkkusyöpä. Niin ja myöskin se, että siis se oli niin kuin tunnettu siitä, että se oli tosi hankala välillä saattoi olla. Ja hei, Batmanista tietysti, meidän pitää se ääneen mainita Batmani. Mä en kyllä, siis no ei se nyt varmaan niinku huono roolisuoritus, mutta tää on mun suosikki inhokki Batman-elokuva kyllä, Batman Forever. Niinku, siis mä en tykkää siitä. Niin, se Batman ja Robin on taas semmoinen, että se menee jo kalkkuna. Siis sille voi nauraa. Se on niinku, että voi vittu tää on paska. Mutta toi vaan niinku, voi vittu tää on paska. Mutta joo, toi sanoo Ville Korpela, että Val Kilmer on kaikkien aikojen pelimies Batman. Saa pillua joko Brucena tai Batmania samalta naiselta, Nicole. En mä muistakaan. Nicole siis eikö sä tiennyt sitä, että kun se panee Batmania, että se on Bruce Wayne? Joo. Oliko Renny Mindhuntersissa? Oliko? Ei muista. Oli. En muista. Se oli niitten se johtaja jätkä siinä, joka pisti ne sinne peliin. Oli. Okei. Olihan se siinä. No en lähde sanoinko mä jo, että siis mun suosikki on kuitenkin kaikesta huolimatta, niin mun suosikki on, mä otan aina, se on jotenkin niin nostalginen, mä otan Top Secretin. Se on kyllä ihan vitu. Se on jotenkin sellainen. Aina, mulle tulee ekana mieleen, kun mä mietin Val Kilmerin, niin Top Secret. He's not Mil to me. Chocolate mousse. Chocolate mousse. Chocolate mousse. Sokerihiiri. Se yksi äijä selittää, että kyllä se on kato sillä lailla, että elämässä tulee vastoinkäymisiä. Ja se ei tarvitse mitään muuta, kuin sun pitää vaan itse kestää kaikki pahimmatkin asiat. Että kato mäkin on niin vitun kova. Se hyppää ikkunasta päädellä. Se on siis, ai. Analiin. Kato se Batman Forever uudestaan, se on ihan selvää, kun Nicole sanoo, että on löytänyt uuden. No ei se nyt välttämättä sitä tarkoita, että Batman on vielä lihaa pistänyt piiloon niin kuin siinä. Renny kanssa sanoi, hei morjens Santeri sanoi, että Renny kanssa sanoi, että kerran kun Kilmerin kanssa väänsi kunnolla aiheesta, niin loppu meni iisimmin. Niin, että kun sanoi, että satana mulkku, mä oon täällä ohjaaja, eikä tämmönen retkusaatana. Niin. Mennään eteenpäin sitten. Laitas seuraava nimi. Tässä on niinku semmoinen kuva, mikä ei kyllä niinku mun mielestä edusta tuota jätkää niinku tutuimmillaan. Toi on mun mielestä viime vuosien kuva. Niin tämä, Nicky Cat. Joo, tää oli mulle ihan... Mut siis se on ihan vaikea missä. Muun muassa Boiler Roomissa mun mielestä on melkein jopa
pääosa siinä. Eli se oli se, niin kuin se pääaivot siinä. Joo. Mutta se tosiaan kuoli itsariin. Et sillä oli myös hyväksikäyttöä taustaa, että kun se oli ilmeisesti Hollywoodien kihojen hyväksikäyttämä kanssa tämä tyyppi. Ja sitten se tappoi itsarin sitten teki. Voi. Tämmöisiäkin tapauksia. Ei ole kyllä mulle yhtään niin kuin Joo, siis toi kuva on vähän semmoinen, jos sä näkisit paremman kuvan tosta, niin kyllä sä tunnistaisit. Se on myös vaikka ja missä. Joo. Mut seuraava. Seuraava sitten, niin pitäisikö tässä sanoa, että ei sentään Stallone, mutta First Bloodin ohjaaja Ted Kotcheff, australialainen ohjaaja, ja varmaankin sen tunnetuimmaksi nyt jäi sitten tämä kyseinen First Blood sitten. Mitä sulle tulee mieleen muita leffoja Ted Kotcheffilta kuin toi? Tombstone. Eikö se ollut toi... George B. Cosmos. Niin. Eikö se on George B. Cosmos, Niin, mutta niin. eikö se Ted Kotcheff ohjaston... Hetkonen, mitäs muuta? Ei, siis Weekend at the Bernie's. Okei. Siis mulle tulee se australialainen leffa mieleen, se Wake in Fright, mikä on loistava filmi kyllä, että niin, se kannattaa ehdottomasti kaikkien katsoa, mutta varmaankin on turvallista sanoa, että First Blood on se tunnetuin siis kyllä. totta kai. Joo. Mut siis tosiaan Weekend at the Bernie's, se oli kans hyvä, se kauan eläkö Joo. Se eka on kyllä vitu hyvä, mutta se toinen ei niinkään. Ei todellakaan, joo. Se ei kestä yhtään, mutta siis se on semmoinen komedia, mikä on monta kertaa nähnyt ja aina se jaksaa naurattaa. Jotenkin äijät menee lomalla Bernien tykö saareen ja sitten se kuolee tai se murhataan ja sitten ne niinku yrittää piilotella se, että se on niinku, tai ne yrittää... Pitää niinku sitä elossa. Niin. Että kaikki luulee, että se on elossa. Niin. Kato, ne löytää aamuna, se kuolee. Niin. Joo, se kannattaa ehdottomasti katsoa kyllä, mutta First Blood, siitähän lähti sitten aikamoinen Ohjaaja ja legenda. ohjaaja legenda ja franchise nousi siitä sitten. Ja vaikea kyllä sanoa, niin kuin, jos mietitään First Bloodia, että niin kuin Stallonehän kuuluisesti on sanonut, että se ensimmäinen leikkaus oli niin paska, että sen ura niin ura tuhoutuu sen takia. Se on niin paska elokuva. Ja sitten se oli niin kuin leikattu uudestaan, mutta niin kuin, vaikea kyllä sanoa, että niin kuin, Mitä vittua? Olisi ollut kiva nähdä, että jos se on tosiaan leikattu uudestaan. Noissahan on, kato, niin kuin, missä jo Blu-raysta lähtien niitä poistettuja kohtauksia. Siinähän on kokonaan poistettu ne takaumat sieltä Vietnamista, missä Stallonella on se muija ja sitten se joutuu sinne kidutettavaksi tällä. Mutta niin kuin, ei ne nyt mitenkään niin huonoja kohtauksia ole, että ne pilaisi koko elokuvaa. Mä en ole nähnyt niitä. Ne, en tiedä. Joo, leppoisan näköinen ukko, sanoo Tapukissa kyllä. Joo, 3 tuntia ilmeisesti oli se alkuperäinen leikkaus tuosta First Bloodista kyllä. Sitten seuraava on vähän tämmönen yllättävä nimi. Larbart Lincoln. Tietää. Niin. No, se lukee kyllä tossa jo. Eli Friday the 13th part 7, niin se pääosa esittäjä. Kyllä. Eli pitkän sairauden jälkeen. Joo, aika hyvän näköinen siis kuva tossa. Että joo, mutta... Mä katselen, että mitä hetkonen, tää kyllä laitetaan tohon listaan. Joo. Minkähän ikäinen toi? Ei toi voi kauhean vanha. Että siis 63 vai? Joo, 63. Siinähän sä näet sen aika jo haitari. Katot siitä. No, Santeri Paju sanoi, että pitääkö paikkaansa, että Stallone olisi vahvasti haamuohjannut jo Rambo 1. En oikein muista tarkkaan, joskus kuullut. En yhtään ihmettelisi, vaikka olisi. En ihmettelisi minäkään, mutta niin kun, kyllä mä oon aina ymmärtänyt, että kun se on leikattu uudestaan, niin Ted Kotcheff ei ole enää ollut paikalla siinä. Että se on niin kun ihan Stallone varmaan ja se leikkaaja. Kaapannut sen leffan. Niin, että ne on leikannut sen uudestaan sitten. Näin mä olettaisin ainakin kyllä. No, ihan hyvä leffa tuli. Ihan hyvä leffa tuli. Joo, Kimmo Leffaluki, moi vaan, saat 47. Onneksi olkoon. Hyvin lähtenyt viikonloppukäynti. Cobra ainakin on siis haamuohjana. Kyllä, se on kaikki jo tietää. Pikku vauvakin synnytysosastollakin tietää tämän asian kyllä. Joo, Stallone yritti ensin nostaa sen pois ja tuhota koko leffa. Just näin. Joo. Stallone oli niin iso nimi 82, että varmasti olisi ollut
vahvasti puikoissa. No joo, siis Rockien jälkeen kyllä. Ja sillä oli aikalainen studion luotto ihan joka paikassa. Oliko Rocky 2 vielä ton Avildsenin ohjaama, vai oliko se jo Stallonen? Ei ollut, se oli Stallone. Niin. Avildsen ohjasi ainoastaan 1 ja 5. Niin, eikö Rocky 2 ole tehty? Välit on kaikki ohjannut Stallone itse. Onko Rocky 2 Stallonen ensimmäinen ohjaama elokuva? Ei, Paradise Alley. Ai jaa, se oli sen ohjaama kanssa. Se oli ensimmäinen. Okay. Se sai harjoitella sitä varten, että se tekee Rocky 2. Okay. Eli niin kuin studio antoi sille vapaudet tehdä. Oi jumalauta, Inspektori P siirtyy tasolle Super yeah! Inspektori P liittyy supersäkkeileen. Tervetuloa, otetaan Inspektori P:lle sitten malja. Yeah. Mennään seuraavaan isoon nimeen jälleen kerran sitten, eli täältä tulee kuule Joe Dan Baker, jumalauta. Eli tämähän on taas ollut vaikka ja missä. Kirjoitetaan, otetaan tästä Walking Tall. Mehän tehtiin 89-vuotiaana me tehtiin, tai siis niinku tää kuoli ja me tehtiin tästä se Walking Tall-arvostelu. Ei se taitaa olla about vuosi sitten tuli toi Walking Tall. Niin. Hieno näyttelijä, siis tää on vaikka kuinka ja monessa filmissä, mutta on vaikea valita niinku mitään suosikkifilmiä, mutta mainittakoon se, että tää on niitä harvoja näyttelijöitä, jotka on sitten näytellyt James Bond-elokuvissa 2 eri roolia. Niin on. Ja mehän tehtiin tästä Walking Tallista arvosteluvideoa. Se oli hyvä. Käykää katsomassa, se oli mun mielestä hauska tehdäkin. Kuka sieltä tietää, että mitä 2 roolia näytteli toi Joe Don Baker James Bond-elokuvissa? Niin, ja sitten se oli tuossa Cape Fearissä. Cape Fearissä, kyllä. Ei kun oli. Remakeissa se oli. Niin, siinä Scorsesen versio. Jep. Se on kyllä hyvä. Mun mielestä se on Scorsesen yksi aliarvostetumista elokuvista. Se ei ikinä tule mieleen, jos Scorsesen leffoista puhutaan, että mikä on ensimmäiseksi mainita. Ikinä et mainitse Cape Fear. Se on jotenkin erilainen Scorsese-elokuva. Että se on vähän niin kuin tämmöinen jännäri toimintaelokuva. Niin, ja sitten vähän niin kuin remake. Se on ihan, onko sä nähnyt sen alkuperäisen? Se on ihan hyvä kanssa. Joo, on. Mutta mun mielestä se on parempi tää, koska toi Robert De Niro on ihan uskomaton tossa. Joo. Sieltähän Lossikuski tiesi, että ei me väitetty, että se näytteli Bondia, vaan se oli se Whittaker tuossa Living Daylightsissa ja sitten CIA-kaveri noissa sitten Brosnanin Bondeissa. Joo. Ja tietääkö kuka toinen naisnäyttelijä näyttelee 2 eri roolia James Bond-elokuvissa? Onko se ei Ursula Andressi vai? Andres, jos sä menisit Ursula Andresin kanssa naimisiin ja ottaisit mikä se muikkeli on, joka on Octopussissa? Niin, Maud Adams, sieltä Vanska. Joo, Maud Adams näyttelee tuossa, se on siinä Man with the Golden Gunissa, se on yksi niistä muijista. Ja sitten myöhemmin se on Octopussy, mutta ei siis sama hahmo. Ja hei, sehän on vielä tietäjät tietää senkin fakta, että periaatteessa Maud Adams näyttelee 3 Bondissa. Koska se tuli silloin kuvauspaikalle moikkaan niitä, kun ne teki A View to a Killia, kun se oli San Franciscossa. Niin se on yksi siellä kun ne kattelee, kun se Bondi kävelee sieltä palamasta talosta, niin se on yksi siellä yleisössä. Mene tuohon kameraan. Okei, joo. Joku pongaa sut. Niin. Joo. Siisti. Siistiä, mutta Joe Don Baker-leffoista niin... Walking Tall. Se oli kyllä vitu hyvä. Mutta menikö se eka? Vai niin? Siinähän sitten tuli tää Paul Svensson, tuli sitten seuraava. Jatka. Joo. Ja mulla tulee jostain syystä mieleen. Takaa ajo Maltalla arvostelu, kun se oli jossain Katson-lehdessä, kun sitä pyöri internetissä semmonen joku kuvakaappaus. Se Katson-lehti joku, en mä tiedä, 85 vuodelta tällä ja että yksityisetsivä lähtee Maltalle etsimään jotain kadonnutta naista. Elokuva on paska ja Joe Dan Baker on läski. Niin kuin hyvä arvostelu. Mut jees. Käykää kattoo se arvostelu. Käykää tsiikaan tosiaan meidän Walking Tall. Siinä on vähän enemmän Joe Don Baker asia.
Ja siis oikeastaan jotenkin kun mä pistän Joe Don Bakerin, niin mä mietin aina niinku 70-lukua. Mulla on kans vähän. Silloin se on niinku monessa leffassa. Niinku. Vaikka se teki ihan niinku ihan niinku seniori-ikäisenäkin elokuvia, että se oli vaikka missä. Ai niin joo, tappakaa Charlie Warnick, se on siinäkin. Joo, se oli toi Dirty Harryn ohjaaja, toi Don Siegel-elokuva. Joo. Kyllä. Joo. Ei siinä. Ville se vitsi, mikä vitsi mun piti pistää? Niin Fletchissä on kans toi Jordan Baker, joo. Charlie Warwick on ihan huippukostoleffa. Walter Matthau vetää kans hienon pääroolin, joo. Pitäis kyllä noita katsoa vähän enemmän. Hei, sulla on yksi nimi jäänyt pois tosta välistä. No, mikä jäi pois? Seuraavaksi olisi pitänyt tulla toi Ed Gale. Okei, Ed Gale on jostain syystä AI on jättänyt sen välistä. Eli, no okei, kuka on Ed Gale? Ed Gale on kuule se kuollut 61-vuotias. Se oli näitä lyhytkasvuisia näyttelijöitä. Se oli muun muassa stunttina semmoisessa elokuvassa kuin Child's Play, missä se niinku kaukaa kuvattiin, kun se menee se Child's Play juoksee siinä, tai se Chucky juoksee siinä kaukaa, kun kuvattiin niinku talon niinku ulkopuolella näki, että se niinku meni se Chucky, niin se on se Ed Gale. Ja mikäs muu se Ed Gale on, niin sä tiedät kyllä. Taidan tietää, että se on eräiden YouTubereiden suosikkielokuva kautta aikaan. Tämän titulaarinen hahmo, niin tämä mies oli siinä puvussa. Joo. Elikkä Howard the Duck. Ja ketkä siitä tykkäävät? Sitä tykkää Jape ja Rauli totta kai. Ai saatan. Eikä se muuten Ed Gale, oliko se Minimi kanssa? Ei todellakaan, se ei ollut. Ei. No. Mutta se tosiaan 61, että käpsät kyllä kuolee sitten. Joo. Vähän aikaisemmin. Niin Ursula vitsi, niin, että jos sä menisit Ursula Andresin kanssa naimisiin ja omaksuisit sen sukunimen, niin se olisi Andres. Eikö se ollut Aatto, joka sitä niin, se oli Aatto silloin, kun Aatto tässä silloin joskus yläasteella, se oli silloin se Teijan kanssa. Että oliko se mä kun kysyin, että mitä jos Andres menee Teijan kanssa naimisiin, niin mikä Teijan nimi sitten on, niin no pas Teija. Mutta niin kuin Aatto, Andres. Ei ole Andres. Millä järjellä sen nimi olisi Andres on? Jos mä menen vaikka Margot Robbien kanssa naimisiin, niin ei. Margot Robbien nimeksi ei tule Ville. Ei millään järjellä kyllä. Ed Gale. Joo, se oli tosiaan. Se meni. Mutta olihan se hienossa elokuvissa tosiaan. Niin hauska Joo. Yksityiskohta. Hyvä kun bongasit sen tosta. Joo, mä kattelin, että hetkonen, eikö se kuulunut tuohon väliin. Joo, siis jos nyt ihmettelette, niin kato kun tää lista, siis kun mä klikkaan tästä, niin kun Andersilla oli toi käsinkirjoitettu toi lista, niin mä vedin sen AI läpi että niin voitko tehdä tästä tämmöisen JSONin mulle, missä on tilaa kuville ja tällainen. Niin. Sitten jostain syystä se on jättänyt sitä väliin. Toivottavasti ei muita jättänyt väliin. No mutta sitten oli tämmönen äijä kuin Peter Kwong, joka on muun muassa Big Trouble in Little Chinassa ollut. Ja se näytti sen kuvan sinne? Joo, se näkyy siellä. Kyllä se näkyy siellä. Joo. Niin, tämmönen herrasmies. Ja siis se on vaikka ja missä, niin. Mä kävin katsoa, niin se on vaikka ja missä. Jos aina tarvitaan aasialaista, niin se on siellä. Tää on just sen näköinen pärssä, tiiäksä, että se on just vähän niin kuin tehdään elokuva, mikä sijoittuu Chinatowniin, Showdownin Little Tokia, niin se on just siellä niin kuin yksi niistä pahiksista sitten varmaan jo. Kyllä. Mä ajattelin, että mä otan kyllä tommosiakin nimiä mukaan, jotka niinku pärstä tunnistat heti, mutta nimiä ei sano mitään. Ja sitten kuitenkin saa ainakin meiltä jotain huomioon. Joo, siis Tuskin niinku häntä muualla mainittaisi.
Joo, siis toi on just näin, että Spedeäkin sanoo, että kun Ed Cayley kuoli, niin Rauli ja Jape itki. Sitten ne on vieläkin joutuu käymään terapiassa sen Niin takia. piti tulla tänne, mutta ei ne päässyt, kun ne itse itketti. Niin Ei niitä olisi pystynyt ottaa tähän, kun ne olisi itkenyt vaan koko ajan. Ulissu ja vikis. Markus Vahtera kysyi, että tehkää Leprechaunista arvosta. No, joo, miksei. Hei, miten? Montako niitä oli? Eikö niitäkin joku 4-5? Niitä on, varmasti on enemmän kuin, no varmaan 4 kyllä jo. Ai saata. Better unknown. Niin, Apasti piti kysyä, että tai siis nyt on muuten kirjastosta tullut ilmoitus, että niin kun olisi screeniä haettavissa sieltä hei, sitten. Että Aletaanko me katsoa? aletaan katsoa screeniä. Tiistaina sitten. Mutta sitten ajattelin, että toikin voitaisiin ottaa toi Ninja Turtles-paketti tossa, mikä on sun selän takana. Kyllä nyt Screamien kanssa tulee kiire, koska se on helmikuussa tulossa ensiltä. Joo, mutta se oli onneksi vasta helmikuun lopussa, Joo. 27. päivä. No, mutta jos niitä vittu on 6. Niin, no 2. Eli se on 3 kertaa Joo. sitten jo. Niin. Ja sitten Jörg Putkeräittikin boksikin tossa. Ai. Rammi. Jörkkiä. Niin. Björk Putkeräitti. YouTube Shortsissa näkyy vain yksi juonta. Joo, se on ihan totta, koska tää on siis se shorti. Mutta kun tää on vähän vaikea mahduttaa tähän niin kuin enempää kuin puolikkaita naamoja kyllä tähän. Se kannattaa katsella sitten tosta, tää on suunniteltu nimittäin widescreen kuvalle tää. Mutta varmaankin ehkä toi olisi sillä niin kuin niille tyypeille, jotka niin kuin kuuntelee, ei niinkään katsele striimiä kyllä. Hei joo, uusi Jackass tulee. Pitäisikö meidän katsoa kaikki Jackassit pohjille? Ai 1, saat. 2, 3, 1, 2, 3, No hei, miksei? 4 ja sitten tää tulee olemaan Miksei? 5. Jackass Forever oli edellinen. Vittu, siinä oli yksi hyvä jekku kyllä. Siinä oli silleen, että ne laittoi sen yhden jätkän niinku penkkiin ja sitten ne valoi sen niinku hunajalla ja sitten lohta laittoi niinku pikkuhousuita. Ne päästi karhun sinne. Niin se alkoi totta kai kato nuoleen hunajaa ja yritti sitä repiä niinku. Ei vittu. Niin se oli kyllä ihan siisti. Joo. Alright. Mennäänkö eteenpäin sitten seuraavaan? Ja sitten tämän äijän mä muistan aina tästä yhdestä repliikistä, ja se repliikki menee, fuck you! Harris Julin, eli tää on Scarfaceissa on se kyttä, jota Se on se, mulle tulee aina se mieleen, kun mä tän pärstän näin. Joo, Leo Bernstein vai mikä se on sitten, ja sitten kun se ampuu sitä mahaa, ja sitten se, että onko sulla mitään viimeisiä sanoja, niin se fuck you! Mutta joo, hei, miten se näyttelee Ghostbusters 2? Kyllä se on siinä. Onko se keksinyt, onko tää joku AI-hallusinaatio taas? Kyllä se on, Niin. mä en ainakaan ole sitä kirjoittanut sinne. Mä oon kirjoittanut sinne vaan, että vaikka ja missä. Joo, mutta siis puhutaan nyt Scarfaceista, ja siis siinä se on mun mielestä hieno vittumainen äi. Ai, tuomarina oli Ghostbusters 2. Okei, joo. Se on se tuomari, sieltä tulee tuomari. Kuulen päässä Tony Montana sana halveksaava tyyli. Mel Bernstein. One way ticket. Straight to hell. Eiku, first class ticket. Straight to hell. Joo, semmonen Mel Bernstein. Mutta siis tää on just tämmönen naama, tiedätkö kun sä näet se, niin tulee mieleen, että niin toi on toi. Niin. Toi on toi. Vaikka ja missä, TV-sarjossa vaikka ja missä. Mutta en mä ois kyllä tiennyt, jos niin kun joku sanoo, että hei, Harris Julin on kuollut. Okei. Kukas se on? En tiedä kyllä. I'm political prisoner from Cuba. Say get that to the bad guy. Eating pussy. Hey man, how come you get a scar like this, eating pussy? Hei, seuraava on Brian Wilson. Ei kun joo, okei. Elikkä Brian Wilsoni, muusikko The Beach Boys. Kyllä, se lähti muun muassa Good Vibrationin tuottanut ja säveltänyt ne biisit. Good Vibrators. Sähän oot suuri Beach Boys-fani. Tykkään kyllä. Tykkään tosi paljon. Joo. Ne oli kun tuli
puhuttiin, että aikanaan tuli skeittipunkkibändit silloin 80-luvulla, niin sitten oli surfibändit, niin se oli vähän, tiedätkö, semmoinen niin kuin ensimmäiset niin kuin surfarit teki musaa, niin se oli Beach Boys. Se oli vähän semmoisia, että nämä oli vähän niin kuin outlaws, vaikka ne ei sitä oikeasti ollutkaan. Okay. Mutta se oli silloinen vastaus Beatlesilla, että vaikka ne aikaisemmin aloittikin. Timo M. sanoo, että Brian Wilson oli kyllä säveltäjä Nerulossa, siis säveltää tarttuvaa poppia. No sehän oli, joo. No. Beach Boys oli mulle merkkas paljon enemmän kuin Beatles esimerkiksi. No. Mutta sitten ei ihan yhtä paljon taas kuin rollarit. No. Mutta seuraava sitten. Seuraava sitten, niin sitten oli tää Aki Aleong, ja tämähän on vaikka missä. Mutta siis ainakin se on tuossa Braddockissa. Joo, Braddock! Braddock! Montakohan kertaa se sanoo, Braddock! Eli siis Missing Action 3. Mutta sitten tää on, tää on just tämmönen aasialainen näyttelijä, mikä on siis aina, kun tarvitaan aasialaista. Niin se Questissähän se oli kanssa. Ai Questissa? Joo, se oli siinäkin. Missing in Action, joo. Aika vanhaksi sekin eli, siis 80, mitä mä nyt yhtäkkiä lasken tossa, 90 jotain. Lukeeko sulla ikä siinä? Tasan 90. Tasan 90. Sitten tuli mieleen toi David Lynch, kun siis mä satuin huomaamaan, että jos se olisi elänyt 5 päivää kauemmin, niin se olisi täyttänyt sitten sen, mitä 80. Vai, ei kun 79. Joo. Mutta joo. Aki Leong sitten, joo. Vittumainen kiinalainen. Sitten ne tulee jotain säveltäjiä sinne. Mä katsoin, että joku sanoi, että Mission Impossible teemme kuoli. Säveltäjä kuoli seuraavaksi. Siinä. Elikkä Lalo Schifrin, voi juman kautta. Elikkä ja Dirduharin musat. Siis tää on vaikka kuinka mun. Class of 84, Dirty Harry, Mission Impossible. Ja siis sehän teki vielä aika pitkäänkin musaa vielä. Että 90-luvulla muista vielä nähnyt, että on ollut Lalo Schifrin ja Enter the Dragon oli sitten. Että hieno säveltäjä kyllä ja paljon tuttuja biisejä. Heittäkää, name-droppailkaa sinne noita leffoja. Kaikkea se nyt oli tehnyt. Niin, että siis kun, niin Bullitti, joo, Bullitti kyllä. Kuseppa kuule Kusta munan päästä. Magnum Force ja Bulli ja Psykoosilasi. Siis joo, siis ei voi yhtään tiedätkö, ei pidä väheksyä tätä miestä kyllä säveltämisen saralla kyllä. Ja siis sellainen monipuolista musiikkia, että vaikka se lähti semmoista vähän niin kuin lounge-funkista, niin silti se pystyi tekemään tämmöistä thrillerimusiikkiakin. Jotenkin aina tulee mieleen toi Class of 84 biisi kyllä. Ai siis mitä, oliko se Croween tehnyt Ville Korpela sanoo, että kuuntelee Dirty Harryn tunnaria lähes päivittäin. Okei. Amityville horrori. Tiesitkö että se oli Croween tehnyt? Ai jaa. Mä en tiedä, että se oli Croween tehnyt. En minäkään. Ei kai se ole Croween tehnyt. Mun mielestä se on Crime Revel. Hei, ota sitä pizzaa, ettei jää syö. Joo, otan. Älä murehdi. Kyllä se tulee syötyä. Bruce Lee halusi ton Enteriin, kun kuulemma treenasi Mission Impossible tunnarin tahtiin kyllä. Okei. Joo, ei mun mielestä ei ole Croween kyllä. Mun mielestä se Croween ei kyllä. Se on mun mielestä Crime Revel on Croween tehnyt musiikin. Jos puhutaan ihan scoresta sitten joo. Rush Houriin on tehnyt musiikki. Okei. Joo. Saa nähdä, tuleeko se 4 sitten. No kyllä, kato, herra presidentti vaatii, että vittu teidän pitää tehdä. Tämä on minun suosikkielokuvani. Kun lapseni äijä saat. Vittu. Käyttää poliittista valtaa, että se elokuvan teko onnistuu. Minkä maalainen äijä Lalo oli? Siis ihan amerikkalainen. Oliko? Joo, en mä tiedä. Mutta siis se nimi kyllä viittaisi johonkin toisen. Argentiinalainen. Mutta niin, siinä lukee, että Argentiina. Okay. Joku ties. Mutta siis kyllä mä luulen, että se oli varmaan niinku USA:n kansalainen kyllä. Että. Joo, varmaan. Joo. Joo. Mutta tämmönenkin äijä sitten, että semmonen lähti siitä sitten 90-vuotiaana. Eikö niin? Joo.
Mutta sitten taas niin kuin kova pommi. Kova pommi. Hei, tostakin puuttuu välistä. Ai puuttuu vaan, okei. No niin, sano ensin. Julian McMahon. Julian McMahon. Se oli se alkuperäisessä Fantastic Four, mikä tehtiin silloin, kun alkoi nämä Marvelin leffat tulee. Ai siis niitä TV-elokuvia vai? Ei vaan siis mikä tehtiin siinä X-Menin jälkeen. Kun nämä ensimmäiset X-Menit tuli tuonne Marveliin, niin se oli siinä, missä oli Jessica Biel ja Okei. että ei Jessica Biel, vaan sit Jessica, mikä vittu sen muijan nimi, joka oli tuossa Sin Cityssäkin? Jessica. Joo. Jessica. Jessica Alba. Niin, joo. Joo. Yes, Sika Alba. Joo. Niin siinä se oli, ja sitten se oli se joku Nip and Tuck-niminen TV-sarja, mikä kertoo jostain vitun kauneusleikkausräjistä. Sano vielä sen nimi. Toi Julian McMahon. Julian McMahon. Tämä. Niin siis se oli Julia. Julian. Okei, se on mies. Laitatko sä ne kuvan sinne näkyviin? Joo, niin mies oletettu. Sekin aika nuori. 56. Julian. 56-vuotias. Tän näköinen sälli oli toi Julian McMahon. Joo, mutta Mutta mä sen lepoista sen kummemmin tiedä muuta kuin, että se oli siinä Fantastic. Ensimmäiset ihmenelosissa. joo. Fantastic Fourissa. Hyvä. Yes. Nyt Mut sitten seuraava kova paukku sitten. Tää oli kova pala kyllä. Michael Madsen. Tästä kans niin kuin oli maininta. Ei ollut varsinaisesti omistettua lähetystä tästä Michael Madsenista. Eikö se oli just semmonen, että oli joku synttärit oli samaan aikaan. Oliko se Stallonen synttärit oli samoihin aikoihin ja sitten toi Michael Madseni kuoli. Ja Michael Madsen ei todellakaan ollut kauhean vanha, että mitä, se 60 jotain. 67. 67 vuotta. Onko tietoa, että mihin se kuoli? Mä en muista. Niin. En yhtään. Tietääkö joku katsomosta, mikä oli Michael Madsenin kuolinsyy sitten? Meinaan, Michael Madseni on kyllä just tämmönen luottoäijä. Siis tietysti Reservoir Dogs. Niin ja siis Tarantinon leffat muuten. Niin, joo. Ja siis sehän oli, eikö se ollut niin, että alun perin siis piti olla Pulp Fictionissa? Joo. Mutta sitten se oli mennyt mieluummin tuohon Free Willy-elokuvaan. Varmaan saanut enemmän rahaa siitä, mutta mä luulen, että varmaan olisi ehkä ollut parempi roolisuoritus se, tai siis rooli. Ammuttiin hissi. Eikä ammuttu hissi. Alkoholismista luin jostain. Joo niin, siis alkoholismi ammuttiin hissi. Joo, ilmeisesti sitten alkoholi. Hetkonen, missäs kaikissa Tarantinon leffoissa se oli? Siis tossa toi Hateful Eight, Reservoir Dogs, Hateful Eight ja sitten Kill Bill 2. Kill Bill 2 ja 1. Joo. Mutta oliko muissa? Nyt on, ei ollut muista, ei muista. Oliko Death Proofissa? Ei tainnut olla. Sehän piti tulla, Pulp Fictionille piti tulla se epävirallinen jatkumo, se oli niinku Vega Brothers. Että sehän piti olla, eikö se ollut Vincent Vegan niinku veli? Toi Michael Madsenin hahmo, niinku, että niinku yhdistetään Reservoir Dogs ja Pulp Fiction. Niinku juttu. Oliko se Once Upon a Time Hollywoodissa? Oliko se siinä? Jos se on, niin se on tosi pieni. Madsen oli kyllä mahtava tyyppi leffassa kuin leffassa. Itse muistan jätkän viimeksi Species-leffasta. Joo, kyllä. Tappakaa presidentti. Joo, Tappakaa presidentti. Se oli niitä PM Entertainmentin filmiä. Et voi sanoa, että eikö sulla seis. Sun muijalle sano se. Joo, niin. joo, siis sehän on se, näyttelee joka siinä David Keith. Eikö oliko se, joo. David Keith näyttelee Tapa presidentti, PM Entertainmentin filmin. Oliko se jotenkin sellainen, että pestataan kuskaan presidenttiä, kun kaikki terroristit yrittää tappaa sitä. Oh, don't tell me that didn't give you a hard on. Sanan sille muijalle, kun autoja räjätteli sille. Niin, joo.
Joo, ja siis se on vitun monessa B-elokuvassa. Ja sitten tuossa toi... Tosiaan Free Willis. Joo, ja Species. Eikö se ollut ykkösessä ja kakkosessa Species? Mä en tiedä, oliko se, kun ei varmaan kolmosessa enää ollut. Ei. Sydänkohtaus on kuolinsyy sitten. Kyllä. Joo. Mutta aika nuorena kyllä, että voihan olla, että siinä on ollut tämmöiset niin sanotusti epäterveelliset elämäntavat. Niillä on kyllä niissä on jotain samaa luonteenpiirteitä tässä Tom Sizemoressa ja hänessä. Ne vois, mä oon monesti miettinyt, että vittu, olisiko noi sukua toisilleen jollain tavalla. Ja siis monesti mä oon niinku sekoittanut, että niin siinä oli toi, aiku niin, ei se ollutkaan Tom Sizemore, se oli Michael Madsen. Tai sitten, että ei niin se ei ollutkaan Michael Madsen, vaan Tom Sizemore kyllä. Vähän samanlainen, tiedätkö sä, habitus. Joo, onko ne ikinä ollut missään filmissä samana? Mä en oo ihan varma. Oliko Michael Madsen ja Tom Sizemore filmissä? Mutta Donnie Brascossahan se oli. Joo, Donnie Brasco. Se oli se, joka tuli sen tilalle sen niin kuin päälliköksi siihen. Eikä se saanut sitä paikkaa, se Al Pacino. Sitä vitutti. Alternative, vitun paska leffa, siinä näyttelee Michael Madsen. Ysäri lopulla tuli kanssa TV:stä oman käden oikealla TV-sarjassa autto rikoksen uhreja kostaa rikollisen. Okei, tää on mulla ihan ohi. Okei, hieno idea sarjalta. Hellride, joo, eikö se ole se Stephen Kingin filmi, joo, toi Hellride? Joo. Tai se joku Stephen Kingin kirjaan perustuva juttu. Heinäkuussa tosiaan. Heinäkuussa nuorena lähti ja otetaan sitten Michael Madsenille sitten ai niin, Thelma ja Louisessa tietysti. Ai niin oli joo, sehän oli sen Louisin poikaystävä. Joo, kyllä. Aritsu näkyy tässä kyllä. Nyt kun alkaa niitä putoilemaan näitä nimiä, niin sitten onkin voi vittu. Kyllä siinä oli. Hienoa, että te olette valppaa, niin kertokaa vaan lisää mitä kaikkea muuta. Natural Born Killersissa. Eikö se ole Sizemore? Siinä oli Tom Sizemore. Mutta onko ne yhdessä siinä? Kyllä, ei ole, mutta siis oliko, Sin Cityssä se oli se kyttäpä, se on aika pieni rooli. Niin siis eikö se ole GTA 3 tehnyt sen Ciprianin äänet? No joo. Toni Cipriani, se joka äiti käskee sen kaikkea tehdä. Yes mom, sorry mom. Language. Joo. Se on kyllä joo. Se on muuten joo. Sitäkin on tullut pelailtua nyt sitten näitä GTA:ita. San Andreas on nyt aika hyvin kesken tässä. Sitten mä ajattelin, mulle tuli nyt postissa toi Terminator Resistance. Mä alan sitä pelaa nyt sitten. Plege 4 toimii tällä hetkellä niin kuin mun pelikoneen. Eli sitä mä niin kuin pelaan tällä hetkellä eniten, mutta viihdekeskuksena tosiaan One X. Oho, 324 ihmistä katselee tällä hetkellä. Ja tykkäyksiä vaan 91. Hei, painakaa nyt sitä tykkäystä oikeasti. Niin kuin, ei se maksa mitään, niin kuin, pistää vähän niin kuin, peukkua pystyyn sitten. Ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut, että pääsette chattään sinne. Sekään ei maksa mitään. Ja jos on joku kaveri siinä vieressä, niin sano, että tilaa kanavan, koska tää tulee hyvää matskua, kuten tämmöistä muistelusettiä. Kyllä, One X:ssä on 4K-tuki. Joo. Se toimii oikein mainiosti siinä. Päryköhän sillä noin tommoset kaasutetut levyt sitten. Niin kuin. Joo, niin kuin mä ymmärsin, että Terminator Resistance ja sitten toi Robocop Rogue City ja sen jatko-osa, niin ne on kuulemma ihan vitu hyviä kaikki. Mä en ole niitä pelannut niin kuin mitään niistä. Mutta mulla ei ole tosiaan Plege 5, mulla on toi Plege 4. Näytä vielä sitä Terminator-peliä sieltä. Missä? Joo, tossa. Olisiko semmonen hieno, jos joskus näytettäisiin lähetyksessä, kun pelataan Terminator? Mä voin hakata ton läpi yhdeltä istumalta. Kiinnostaisiko semmonen katsella teitä? Meinaan, tää ainakin... Sua kiinnostaisi pelata kyllä. No itse asiassa mua ei kiinnosta pelata, mutta mä voisin mielenkiinnolla katsella, kun sä pelaat. Jos sä oot vittu hyvä vielä pelaan kyllä. Tai kyllä, joo. Se on Mietitään. Todellakin. Niin, onko se joku miksi on noin paksu? Se on kato sisällä kaikkea. Se on kato kirjaa ja... Vihko. Kirjaa ja sitten kato kun se on ennakkoon tilattu. Tää, ja mä sain tän synttärilahjaksi. Ja sitten sieltä tuli tommonen ihmeellinen kolikko tuli sieltä mukaan. Mä en tiedä mikä virka tällä on. Ja tommonen vihko siinä on. Ja sitten mulla itse peli on tuolla konsolissa, mutta eli tässä vielä ohjeet kanssa erikseen ja hieno sisäkansi. Niin onko sulla se Robocop-peli?
Sitä ei ole, kun se on Plege Vitosella ja Series X ja S. Okay. Harmi kyllä, mä haluaisin kyllä sitä. Se on kuulemma vitu hyvä kanssa. Se sijoittuu kuulemma 2. ja 3. välimaastoon se peli. Okay. Yes. No niin, mutta mennään nyt Michael Madsenista eteenpäin. Ja nyt me ollaan heinäkuun alussa sitten 2025. Ja toinenkin aika kova nimi sitten, siitä ellei tässä välissä puutu jotain, niin oli säveltäjä Mark Snow. Siellä ilmeisesti kiinnostaisi kaikkia katsella, kun meikäläinen pelaa jotain mun lempipelejä. Joo. Raahata Plege 4. Sun pitää pistää se Abassin pelikanava pystyyn. Joo, siellä olisi, mulla olisi näitä Letterface-peli olisi ja sitten olisi Texasin moottorisahamurhaaja ja sitten olisi Friday the 13 ja sitten Evil Dead. Nekin pelit löytyy kaikki. Hei, Ville Komuna heitti 2 euroa ja video, kun Abassi pelaa Terminaattoria. Ui. Just kattelin telkosta hetken genitaalisyssi ja nautti sen Vilhon paskasaavi siitä ja Terminaattorissa sen lentomatkakohtaus. Ja niin kuin se, ja kun se syöksyy sieltä kuin Superman. Joo, ei vittu, se oli paska. Niin ja tietysti Unoa pitäisi pelata kyllä. Okei. Niin, Mark Snow. Elikkä säveltäjä ja varmastikin hänen tunnettuinsa oli tää X-Files. Mä muistan, että se soi vittu MTV:llä asti, kun se ei ole mikään poppiliirutus kuitenkaan. Joo. Ja tiedätkö, toi on vähän semmonen niinku, teemabiisi. Se vähän niinku määrittelee koko 90-luvun. Joo. Koska se, eikö toi X-Files alkoi joskus 92 tai 93? Se kyllä joskus siinä mun mielestä ennen puolta väliä kyllä. Ja siis se kesti niin kuin helposti varmasti yli 2000-luvun kyllä. Eikö niitä joku... Ja leffoja tullut, niin. Niitäkin tuli 3 ainakin. Ja mun mielestä se Fight the Future, eikö se ollut se ensimmäinen elokuva, niin mun mielestä se tuli 2000 jotain. 2 vai 3 kun niitä? Olisiko se ollut 99? No mut kuitenkin niin... 2 vai 3? Vittu mä. Oli niin tai näin, niin siis kyllä toi niin kuin määrittelee sillain 90-luvun soundin kyllä toi joo. Mutta mitä muuta Mark Snow? Mä en muuten tiedä. Me ei tiedetä kyllä. Joo. Mutta jos et oikein muista, niin siinä olisi ollut MTV:llä näitä musiikkivideoita, Mark Snow. Tai vai oliko joku saman niminen Mark Snow äijä, niin kuin, tiedätkö, että vittu, en mä tiedä näistä. Mitä? Joo, mutta sekin oli, minkäs ikäinen se nyt oli? Mark Snow. 78 sekin. Kaikki vittu, valtaosa jotain 70 jotain. Joo, me aletaan nyt olemaan just tässä taidekohdassa. Tämmöiset niinku suuret nimet alkaa tippuun, koska ne alkaa olla niin vanhoja jo. Seuraavaksi onkin sitten suhteellisen suuri nimi. Niin. Jälleen kerran musiikissa pyöritään, mutta nyt meni sitten sen kaikista isoin sitten. Siis niin just. Väitän, että niinku monelle tämä on vuoden ehkä se suurin nimi, joka kuoli. Ozzy Osbourne. Kyllä, siinä se lähti sitten. Ja otetaan nyt Ozille sitten. Sieltä on Superjackiakin tullut sen verran, että pistetään nyt vähän AC/DC. Mikä oli, ei se ole AC/DC, kun Black Sabbath. Ei, Black Sabbath. Siis tää on Kissiviskiä. Niin mitä? Mikä oli? Niin, mikä oli sun ensimmäinen kosketus Ozzy Osbourne? Ensimmäinen kosketus Ozzy Osbourne. Tämäkin on vähän semmoinen nimi, tiedätkö, että kaikki tiesi sen. Mutta niin kuin, toi on hyvä kysymys. Varmaankin Perry Mason. Mulla on varmaan ollut se on ollut varmaan Iron Man. Sitä hyräiltiin vittu ala-asteella. No se on kyllä toinen. Joo, ja sitten et sitä Iron Man ja sitten toi Paranoid. Soita Paranoid. Mä muistan sen, että Kakarana niin kuin isommat pojat huuteli aina, soita Paranoid juttuja, niin mä en eikös tajunnut mistä se oli ennen kuin sitten joku sanoi, että on semmoinen bändi kuin Black Sabbath ja siinä laulaa semmoinen mies kuin Ozzy Osbourne. Wait a second, eikö Cannibal Corpse tehnyt coverin tosta? Joo, Zero the Hero. Zero the Hero. Joo, siis siitä mä varmaan tiedän sen, koska siis Cannibal Corpse joo, mutta siinähän on Ian Killani laulaa sillä levyllä, eli siis Deep Purple laulaja laulaa sillä levyllä, missä on Zero the Hero. Eli siis se ei ole Ozzy Osbourne? Ei ole, siinä ei sitten mitään. No niin, Timo mä heittää 5 Otsylle. Kyllä me otetaan nyt Otsylle, hei. Joo, ja se oli just niin kuin paria viikkoa ennen sitä oli se Ozzy Osbournen viimeinen keikka. Se oli kyllä peliliike, tiedätkö? Joo, ja vittu, ne teki pitkän pennin sitä. Niin.
Se oli iso tapahtuma ja siellä soitti käytännössä koko modernin metallin kerma. Mitä luulet, tiesikö Ozzy kuolevansa? Kyllä mä luulen. Niin. Kyllä se viimeisiä veti. Se oli oikeasti niitä, mitä niin kuin näyttänyt niitä backstage-materiaaleja, mitä se on ollut, niin se on oikeasti, se on ollut niin robotti siellä, että siellä on ihmiset ohjaamassa sitä, mitä se teki ja tälleen, mitä se katsoo, mihin pitää katsoa ja tämmöistä. Mihin se kuoli? Onko se joku syöpä vai? Siis eikö sillä ollut Alzheimeri vai Joo. kumpi sillä oli? Joo. Joku semmoinen se oli ja mun mielestä se sydän vaan. Oliko se sydänkohtaus sitten ollut virallinen syy, mutta kaikkihan se tiesi, että loppujen lopuksi ne elintavat varmasti oli se, mikä... Parkinsonin tauti. Parkinson, joo, okei. Hyvä, että korjailette. Joo. Mutta Ozzy Osbourne myös oli näyttelijä. Kyllä. Mikäs se oli? Me katsottiinkin sellaista. Joo, ainakin elokuvassa Trick or Treat Joo, se siinä näyttelee. se oli, joo. Ja on se varmaan muissakin. Nimetkää katsojat sieltä Ozzy Osbournen elokuvakameot. Mutta siis toi tulee ensimmäisenä mieleen. Sitten se oli siinä, mikä se oli se radioheppu? Howard Stern. Howard Sternissä siinä alussa, kun se menee sinne satana kaalaan ja siis se tulee vaan, what the fuck you wanker? Okei. En muista tätä. Ja T. Wayne heittää 5 € kissia huulen ja tukka vasta tuulen. Täällä ei tuule. Mutta isostihan se sekä ja niinku, silloin kun mä olin vähän vanhempi, niin mä muistan sen, että tuli tää Osbourne-sarja, silloin tuli MTV:llä. Niin se oli silloin niinku, Otsihan oli todella jo tuttu siitä niin kuin silloin jo mulle, mutta mä luulen, että silloin vähän nuorempi sukupolvelle. Niin, ja sitten se, että se räjähti varmaan se isoimmilleen sen suosio. Onko Osbourne Wayne's World-elokuvassa? Onko se siinä? Ei, vittu mä en muista tota. Teikö Wayne's World pitäisi kans katsoa? Joo, Koska sä oot nähnyt? 1 ja 2. Mä en muista. Nekin oli Saturday Night Livein sketsi, mistä se lähti. Niistä oli paljon itse asiassa tuli juttuja Saturday Night Liveista siihen aikaan. Esimerkiksi tää Blues Brothers ja sehän on niinku sketsistä lähti. Ja hei, JK on nähnyt Otsi 2 keikallaan. JK. Okay. No niin, morjesta JK. Ja hei, Mäkin olen nähnyt sen livenä. Ville Komonen heittää 5 €. Otsi on ollut Taaperosta asti mukana 70-luvun lopulta asti. Äitini veli kuunteli Black Sabbathia. Otsi on ollut niin kauan kuin muista. Sydän. Äitini veli. Niin, eli mikä se sitten, onko se sitten, se on Eno sitten vissiin. Joo. Kyllä, kiitos vaan Ville Komonen. Otetaan nyt kuselle taas. Apas meni kuselle vaan. Siitä vähän. Ei Kiss Vallantainsia. Ihan hyvää viskiä kyllä tämä. Ihan hyvää viskiä tämä Kiss. Remember tonight, Kiss. Don't forget, Kiss. Sitten eräänlainen suuri legenda seuraavaksi heti tulee. Dirty Derby heittää 2,5. Osille oli pelissä Brutal Legendsissa. Peleissä. Siis sain pelissä vai? Miten Ossi on pelissä? Siis tekemässä äänet vai? En minä tiedä. Brutal Legend. Kuka? Otsi oli peleissä. Kuka niin sanoo? Eikö siis Brutal Legend, siis, eikö se ole se, missä on toi, siis Jack Black on äänet tehnyt siinä? No kai sitten on Okei. ääninäyttely, joo. Mutta se oli ihan hauska, joo. Niin siis Brutal Legend. Joo, ihan ok. Joo. Sitten toinen suuri titaani, tätäkään varmaan moni ei nyt muista, tää jäi aika lailla tohon Otsin jalkoihin. Tää oli pari päivää heti myöhemmin. Suuri Thunder Lips. Thunder Lips Hulk Hogan. Elikkä 24. heinäkuuta 2025. Minkä ikäinen Hulk Hogan oli, kun se kuoli, niin katsokko siitä sitten. Mutta Hulk Hogan... 71-vuotias. Varmaankin voi olla, että jollain steroideilla on ollut ehkä tekemistä tämän asian kanssa, mitä luulet, Apassi.
Voi olla, mutta en mä, ei se varmaan sitäkään. Kyllä sekin on aika villit vuodet elänyt silloin, kun wrestlingi oli niin kuin 80-luvun ja 90-luvulla, mutta siis oikeasti kun sä oot katsonut niitä dokkareita, niin siellä vedettiin kokaiinia ja ryypättiin ihan vitusti. Että... Niin, mutta voihan siis kyllä ne voi jäljet jättää. Niin, ja sitten se, että kun se oli kuitenkin, tää on aika kroppaa kuluttavaa touhua ja tämmöistä näin, että se oli oikeasti aika rahjainen, kun se näytettiin niitä, että miten se käveli niin kuin ne viimeiset vuodet. Joo. Ja sitten se yritti nyt tehdä jonkun paluun ja ei ne oikein huolin noin isommat kaupungin niitä niin sanotusti, kun sehän on Trumpi-äijää ihan kunnolla. Niin. Joo. Ja eikä siinä ole just joku semmoinen juttu, että siinä oli vielä joku niinku semmoinen seksuaalinen ahdistelu vielä siinä taustalla. Tai siis joku niinku pahoinpitely tai joku semmoinen. Mä en muista, että siitä oli jotain juttua. Niin, ja sitten se oma tytär seurusteli joku tummaihoisen kanssa, niin se siitä vähän pisti suoraan ännää menemään. Ja se kaikki saatiin nauhalle se, ja totta kai se valui sitten julkisuuteen. Ja sittenhän se sai sitten aikamoisen rasistileiman sit siinä samalla. Jotkut vitun keskustelut, mä niin ymmärrän, että niin se on ihan selvästi jätkälle tehty ansa vittu. Ja siellä on niin käyty niin kunnon provot heittää. Joo. Koska sen ei ole mitenkään vahingossa noin vitun sanat ja jutut ei ole nauhoitettuja. Joo. Mutta joo, ymmärrän kyllä. Janne S. heitti 2 € RIP Michael Madsen 13.7.2025. Toivottavasti oli äsken paikalla, kun siitä puhuttiin. Otetaan vielä kerran Michael Madsen ja myös Hulkille ja nimetään myös niin kuin Hulkin noita elokuvarooleja, koska mulle tulee ekana tietysti mieleen Rocky 3:sta, Thunder Lips ja sitten Gremlins 2:ssa. Siinä se on. Sitten se Mäntti lastenvahti. Joo, niin se oli siinäkin. Ja sitten Commando kotien puolesta. Joo. Se ihme lasten elokuviin eksy semmosia niinku. Ja sitten siis, eikö se ollut niinku Captain America tyyliin? All American tai joku tämmönen näin. Siinähän teki musaakin niin, vielä. Se oli se musavideo, se All American Hero, se soittelee sitä kitaraa. Ja sitten mulla oli se joku Commando-leffa, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta siis missä on se palkkasoturit, joku semmonen. Siinä on vitu siisti kansi. Harmi kun mulla se ei ole tässä nyt käsien ulottuvilla. Mutta mikä se oli se Hulk Hoganin Commando? Se oli R-rated elokuva, se ei ollut mikään lasten elokuva. Eikö siinä ollut kannessa on semmoinen väri kuin vihreä, musta ja keltainen? Niin Ultimate Weapon oli se. Ultimate Weapon, joo, kyllä. Joo. Rocky 3 Thunder Lips tosiaan. Ne voisi joskus katsella kaikki kyllä. Hulk Hoganin elokuvassa. Minkä takia hän on käyttänyt Hulk-nimeä? Olisiko siinä ollut, että se olisi joutunut maksamaan sitten tuolle WWF:lle? Mä luulen, että se olisi niin kuin heidän omistama merkki, tiedätkö, toi Hulkki. Eikä. Niin, ja että niin kuin Hulkki, että sä et sitä vie sitten mukanaan sun nimeäsi. Kyllä. Joo. Jees. Mennään eteenpäin sitten. Ja seuraavaksi elokuvaohjaaja Jonathan Kaplan. Accused AR, oliko noin sun kirjoittamia juttuja vai hallusinoiko AI siihen jotain? No ei todellakaan. Accused oli mun kyllä, mutta se oli syytetty nimellä siihen laitettu. Mutta Truck Turner. Kyllä. Tää mies on tehnyt yhden parhaimmista blaxploitaatio-elokuvista. Truck Turner. Mac Truck Turner, joo. Missä on Isaac Hayes ja siinä ammutaan. Siis se on niin vitu hyvä. Se kannattaa katsoa ehdottomasti. Se on yksi parhaita kyllä. Joo. Isaac Hayes on siinä, se on dupannut sen kokin äänet siihen South Parkiin. Joo. Chocolate my chocolate salty boy. Put it in the mountain, suck 'em. Onko se sen Accusedin nähnyt? Syytetty? Mitä se tapahtui? Siinä on sehän sai Oscarinkin siitä toi. Onko se missä on Harrison Ford? Ei. Eikö se oli se joku toinen? Se oli Witness. Niin, Witness, joo. Mutta se Accused oli se, missä siis tää Jodie Foster sai Oscarin siitä, missä niinku Mimmi raiskataan niinku keskellä baaria ja sitten semmoinen äijä hyllyttää niitä ja sitä raiskareita joko 2 vai 3 siinä, muistaakseni, ja sitten alkaa se oikeudenkäynti. En mä kyllä varmaan ole nähnyt sitä. Se on kyllä, joo. Se on varmaan sen isoin leffa, mutta kuitenkin Truck Turnerin takia mä sen löysin tuohon. Tapukissa sanotaan Bad Grills. Joo, Over the Edgen on ohjannut kanssa. Joo. Mutta siis kovia nimiä alkaa sieltäkin. Unlawful Entry. Eikö se ole se, missä on Ray Liotta? Oliko se? Joo. Joo, niin on. Eikö se ole Kurt Russellkin? Joo.
Mutta siis se justi tätä, ei tarkoita sitä, että me ollaan niinku jokaista henkilöä tässä niinku opiskeltu ahkerasti, tiedätkö, niinku. Tää on niinku nimenomaan täältä heitetään... No, mutta kun toi nimikin sanoo jotain. Jos joku sanoo, että Jonathan Kaplan, mä osaan sen kyllä sanoa, että se on ohjaaja, mutta Niin. ja ainoa leffa, minkä mä varmasti osaan sanoa, on Truck Turner. Joo, Truck Turner. Mac Truck Turner. Se on kyllä vitun kova. Pitäis katsoa uudestaan. Joo, se on kyllä sant. Santeri sanoo, että Kaplanilta oli myös hyvä TV-elokuva Girls of the White Orchid, jossa Jennifer Jason Leigh joutuu paritetuksi Japanissa. Yllättävän rajuja leffa telkkari. Okei. Ja sitten myös Hulk Hoganin oli loppuelämä pahaa skandaalia. Kasari ja Ysäri tulee mieleen. Kova ukkeli silloin. Lapsuuden sankareita. Unloveful Andrew. Nussitaan ihan oman. No niin. Oliko sitten seuraavaksi oli tämmönen kuin Ronnie Rondell Jr. Joo, se oli semmoinen kunnon stunttilegenda äijä. Joo. Että se oli mun mielestä Speedissä ja missä kaikessa tämmöisessä. Mutta minkä takia mä otin sen just tänne Pink Floydin kannet. Mitä se tarkoittaa? Wish You Were Here, sen levyn kannet. Näytetään se tähän sitten. Niin mitä se tarkoittaa? Se on siinä kannessa? Niin, se on se, joka on sytytetty tuleen. Okei. Niin hän on se stunttimies siinä. Katsotaan tästä. Siinä se kansi onkin siinä vieressä. Joo. Se on Siinä, tää kansi, joo. Okei, joo. Pistetään tästä toi. Pistetään se nyt ihmisille nähtäväksi tämä kyseinen kansi sitten. Tosta. Tämä levyn kansi. Joo. Hän on se, joka on tulessa. Joo. Hienosti. Ikoninen kansi. Joo. Kuka toi toinen sitten? Onko se Mr. Pink Floyd? Ja en mä tiedä, kuka se toinen on, mutta hän on kuitenkin siinä. Okei. Ja hän sitten meni kans kuolemaan tänä vuonna. Mikä ikäisen lähti ja oliko... Ootas mä katon tässä. Hän oli 88. Aika pitkä ikä noin niinku stuntmanille. Sitten Speedissä ja sitten, mä oon sen ihan tehnyt listaa. Speedissä, Lethal Weaponeissa. Okei. Eli niinku. No just niin, ei sä pysty niin varmaan Näillä on siis vittu satoja elokuvia. Niin. Niinku, ne tekee vittu joka päivä eri elokuvaa. Että ei oo silleen. Mut sitten joo. On kans semmonen. Tosi tuttu näyttelijä. Ei, älä vielä sitä laita, vaan Terence Stamppi tuli siitä. Ei kun joo, tossa joo. Terence Stamppi, elikkä Laimi, Kostaja Lontoosta. Mulle tulee ekana mieleen. Joo. Oliko se muka siinä Superman 2? Se oli ihan on, siinä. Superman 2 on se Jod, kenraali Jod. Oliko tää muuten AI-kirjoittama tää kenraali Jod? On se, siis ihan varmasti on kyllä. Yksi nimi ei taas välissä, mutta No se voidaan sanoa tämän jälkeen, ei se nyt niin tärkeä ole missä järjestyksessä. No joo, ei sillä oikeastaan edes väliä, koska niin. Se ei ole tärkeä. Mutta Terence Stamppi, niin tämähän on vaikka ei ole missä leffassa siis kyllä. Joo. Että... Mistä se jossain, mikä oli se Tim Burtonin leffa, missä se oli isostikin? Ihan joku 10 vuotta sitten oli. Missä oli vähän semmoinen ajan, oliko Päiväni murmelina meininki oli siinä. En ole ainakaan nähnyt tuommoista. Tämä on siis ihan, ei kauan aikaa sitten ollut. Siinä oli se Eva Green ja... Sanokaa ihmeellisesti, mä en tiedä tota. Niin siis, Tim Burtonin ohjaama. Missä oli niitä, se oli vähän joku semmoinen X-Men tyylinen, missä oli... Dark Shadows sanoo. Ei ollut se. Eikö ollut? Ei ollut se. Siinä oli pitkä nimi. Et se oli joku Päiväni murmelina leffa. Että ne elää niinku sen päivän uudestaan ja uudestaan. Joo. En muista. Mutta kuitenkin. Ei ole Sleepy Hollow. Sen... no mutta kuitenkin. Ai niin joo. Oliko se Star Wars? Oliko se Star Wars? Oliko se siinä? Varmaan. Collector Ulan alkupäästä on tosi hieno leffa, sanoo Rase Spiritwood. Okei. Mutta joo, toi Pärstä on just semmonen, että niinku vaikka ja missä. Niin. Sekin kuitenkin. Minkäs ikäisenä se nyt lähti? Sekin on sitä. Lukeeko se sulla siinä? Terence Stamppi. Elikkä... 87. No kyllä se vanhaksi eli sitten. Joo.
Miss Peregrine Home for the Peculiar Children. okei. Se oli ihan hyvä. Mä tykkäsin siitä. Mä en Mä en muistanut oo vaan sen nimi. Se oli oikeasti ihan Mä hyvä. en ole nähnyt kyllä tota. Siinä oli oikeasti aika synkkä meininki. Että se oli niinku, vaikka se oli semmoinen niinku vähän jopa iloinen elokuva, mutta Joo, en muistanut tota kyllä ollenkaan. Tai siis tiedä edes. Joo. kyllä. Mennään eteenpäin sitten. Tässä on seuraavaksi listalla tässä Brent Hinds, kitaristi, Mastodonin kitaristi. Kyllä. No niin, ole hyvä, kerro. Ei mitään. Se kuoli kans, lähti varhain. Moottoripyöräonnettomuus oli sitten syy. Mitä se Mastodonin, no mulle se varsinaisesti silleen merkkaa mitään, mutta Mastodon hän oli nyt yksi isoista. Varmaan yhtä aikaa tuli tyyliin Lamb of Godin kanssa. Mutta siis näköjään näyttäisi olevan vaan niinku, siis 49. Joo, 49. kyllä. About. Eikö 51? 70. No joo, okei. No 51. 51 V, niin. Onnettomuus vie sitten. Siellä kolonel sanoo, mitä hittoa, onko Brent Hinds kuollut? Mennyt ihan ohi. No se on kuollut, ollut jo hetken. Joo. Mutta tää on... Tästä. Niin. Anteeksi, nyt pilattiin sun ilta sitten tässä. Mutta sehän, eikö se saanut kenkää vähän ennen kuolemaansa? Mutta moottoripyöräonnettomuudessa tosiaan meni. Olen nähnyt livenä, joo. Ne kävi useinkin itse asiassa yhdessä vaiheessa Suomessa, kun ne tuli toi Slayeri ainakin. Sen kanssa ne kierteli paljon ja sitten aina Slayerin mukana sitten kierteli myös tää Bodomi. Joo. Eli näin vähän väliä ne piipahti Suomessa. J.K. sanoi, että on nähnyt Mastodonin livenä. Oli kova livenä kyllä. On. Sehän on vähän semmoista prokahtavaa. Mä en kyllä muista, mä olisin ikinä kuullut Mastodonia. Mutta Kuuntele semmonen biisi kuin Motherload. Motherload. Se on hyvä. Tykkäät siitä. Okei. Ei mitään. Mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Sitten tulee taas suuri nimi. Elikkä Afrikka-amerikkalainen, vaan natiivi-amerikkalainen näyttelijä Graham Greene. Kyllä. Ja siis tämähän on niinku, tää on just se naama, mikä sä oot nähnyt miljoonan kertaa. Ja mulle tulee ensimmäisen mieleen, Tanssii susia. Ja siitä hän sai myöskin Oscar-ehdokkuuden, miessivuosa Oscar-ehdokkuuden. Oliko tää siinä sarjassa Rooman seriffi? Oliko tää siinä se yksi intiaani äijä? Ei, vaan se oli siinä Villi Pohjola. Ei kun Villi Pohjola, niin. Se tulee seuraavaksi mieleen. Ja siis se oli semmoinen niinku hauska hahmo, välillä se puhui jotain ihan outoja. Joo. Niin. Kyllä, ja Maverikki, kyllä, joo. Se oli siinä. Ja sitten kun puhuttiin tuosta Val Kilmeristä, niin sehän nyt oli siis siinä Thunder Heart, Ukkossydän, niin se oli just se, sehän on joku juttu, että se intiaanireservivaatissa oli murhattu tyyppejä ja sitten se Val Kilmer oli se FBI ja se meni selvittelemään. Kyllä. Siellä sitten se joutuu intiaani heimon kanssa tekemisiin siinä. Ja Die Hard 3:ssa. Die Hard 3:ssa kyllä, joo. Joo. Ja kyllä sieltä nyt alkaa tulee. Tällä jatkalla on ollut vaikka ja mitä. Joo. Minkä ikäinen tää oli ja oliko tietoa kuolin syystä sitten? Ei oo. Kyllä se, googlettakaa te, me ei jaksettaisi alkaa nyt itse kaivelemaan. 50. Oikeasti. 5, vähän vajaa 60 jotain, 69. Tuleeko Ville Carpenter Brutin keikalle Helsinkiin ensin? Jaa, semmonen osa. Melkein voisi tullakin. Oi. 73. Missä kuussa se on toi Carpenter Brut? Ja Maverickissa se on se, toi Maverick kanssa pitäisi katsoa uudestaan. Mä muistan, että mä tykkäsin tosi paljon siitä. Silloin, siis mä oon varmaan nähnyt sen viimeksi elokuvateattereissa. Eikö se ole se, sehän on ton Donnerin ja se on Mel Gibson ja joo. Jodie Foster. Niin. Siinähän oli se Danny Gloverkin oli semmoisessa pienessä roolissa, mikä oli uncreditoitu. Sitä ei ollut laitettu edes virallisesti näyttelijälistalle. Oliko se jotenkin sellainen niinku törmää, toinen on ryöstämässä pankkia ja katsoo toisen. Se oli ihan hauska. Mä käyn kusella, niin jatketaan. No niin, käy kusella. Ei, laita se seuraava nimi. Kaikki tietää ihan varmasti, mistä on kysymys. No niin, pistetään seuraava. Mä käyn kusella samalla. Giorgio Armani, eli vaatesuunnittelija.
Tietysti, kuten kuvasta näkyy, minä ja Apassi pukeudumme vain ja ainoastaan Giorgio Armanin suunnittelemiin asuihin kyllä. Varsinkin minä, kun käyn tuossa Lidlissä, niin se on pakko olla Armanit päällä. Mutta eikös tästä tehty se leffa, missä näyttelee toi Al Casino, eikö se oli, oliko se Gore Vidal? Se oli Gucci, sä sekoitat. Niin, se oli Gucci-elokuva sitten, joo. Mutta joo, tääkin oli sitten vanha äijä kyllä, ja varmasti niin kun värikäs ilmä oli tällä hetkellä. Ison profiilin äijä. Niin, ja kuinka paljon on Armanin vaatteita käytetty esimerkiksi elokuvissa? Siis Mitäs Bondi piti päällä? Oliko mitään tiettyä? ei mulla mitään. Jostain sitten nämä Vaatesuunnittelijat on vähän mennyt ohi. Ne on jäänyt meiltä opiskelematta. Lord of the Ringsissa, tiesitkö sitä Lord of the Ringsissa ja tuossa Gladiatorissa ja sama vaatesuunnittelu? Kuka se oli, että vittu? Eikö se ollut niinku, että hei, tässä on sama vaatesuunnittelija kuin tuossa Indiana Jonesissa? Varmaan äättä. Niin, muistaakseni mentiin johonkin, että hei, tässä on sama vaatesuunnittelija kuin Indiana Jones. En tiedä, mutta hyvinkin varmaan mahdollista kyllä. Niin. Joskus vaan ihmiset muistaa jotain tosi ihmeellisiä asioita. Mutta emme varmaan tätä enempää jäädä tätä jatkaa miettimään. Tämä on ihan hyvä, se oli aika iäkäs. Ihan hyvä name droppaus kyllä. Ja sitten hei, 89-vuotiaana seuraavaksi sitten. Kova nimi taas, todella kova nimi. Eli Bobby Redford. Kyllä, Robert Redford lähti. Joo, syyskuussa sitten 16. päivä Bobby Redford. Ja mulla oli tässä Bobby Redfordilta yksi hieno elokuva. En tiedä, oletko nähnyt Apassi 3 kondomin päivää? 3 Days of Condors. Eli tää paranoia-trilleri sitten, mikä oli Sydney Pullakin ohjaama. En ole nähnyt varmaan. Oikein hyvä. Ja siis mun mielestä Robert Redford on just tämmöisessä filmeissä, tämmönen niinku poliittinen elokuva. Muistaaksä sen elokuva, missä on toi Pölyä Hoffmanissa, toi Dustin Hoffman, niin se kaikki presidentin miehet. Se Watergate-homma. Niin. Ja sitten Stingi. Stingi. Joo, mutta tiedätkö mikä oli ensimmäinen leffa, minkä mä häneltä näin? No. Sneakers. Sneakers, joo. Se oli, me käytiin leffassa Joo, me käytiin Kinolassa kattoon. Ja se oli hyvä, semmoinen eräänlainen vähän semmoinen veijarimainen ryöstöelokuva. Siis tiedätkö, mä en ole sen kerran jälkeen nähnyt. Ja siis ei ole mitään syytä, miksi mä en ole nähnyt. No siis mä kattelin yksi päivä sen uudestaan ja oikeasti se on tosi hyvä elokuva vieläkin. Se on ihan niinku semmoinen tosi nokkela. Että... Eikö se ole Dan Aykroydikin on siinä? On. Siinä on vaikka ja ketä. Mä en tiedä mistä syystä mä muistan aina siitä on se, että siis vielä tänäkin päivänä, vaikka mä en tässä vuosien varrella nähnyt tätä uudestaan. Sidney Poitier on siinä. Ja... Mutta mä muistan siitä sen Setek Astronomi. Sitten kun se yhdistelee tämän nimen No More Secrets. Niin, Setek Astronomi. Onko joku oikeasti miettinyt käsikirjoittaa? Ei vittu, mitenkään mä se No More Secrets? Mitenkään tuommoista niinku kirjoittaa? Sulla pitäisi olla oikeasti aika saatana nokkela. Niinku, kun se on oikeasti aika semmoinen nokkela elokuva, että siinä tehdään 2 vai 3 ryöstöä. Ja ne on oikeasti ihan sikana hienosti mietitty, kun ne lähtee niinku miettimään, että missä se on ollut, niin se joutuu johonkin vitun hanhifarmelle, kun se luulee, että se jossain juhlissa. Joo. Täytyisi katsoa se uudestaan. Eikös tästä muuten tullut kanssa joku 4K, tuli vähän aikaa sitten kyllä. Ja mun on ihan pakko sanoa tähän väliin, että äättösäätänä. Ei me sanota, se sanonta ei mene aattosaatana, vaan Aatto taas sano. Aatto taas sano. Se tulee siitä, kun aina niin kuin silloin joskus Killinä keskustelin leffoista ja sitten niin kuin, aina joku sanoo, että aatto tässä nyt. Että sen mies on vittu hyvä, vaan että voi vittu, kaikki oli sitä mieltä ihan vitun paska. Aatto tässä nyt, ihan vittu hyvä. Rahas meidät katsomaan kadonneiden lasten kaupungin. Niin, aatto tässä nyt, että tämä on ihan vittu hyvä. Mä haluaisin oikeasti nähdä sen. Kyllä mä oon sen nähnyt sen jälkeen. Se on kiistatta vähän ärsyttävä, mutta kyllä se on aika hyvä filmi. Okei. Siis, mä luulen, että me oltiin varmaan vähän liian nuoria, tiedätkö, katteleen tämmöistä hienostunutta ranskalaista visionääriä. Kyllä, tulee mieleen Snickers suklaapatukat tuosta Snickersistä kyllä. Mutta joo. Mikä on viimeisin teos sitten, mitä sä oot häneltä nähnyt? Mä oon nähnyt joku haaksirikkoutunut elokuva. Tai siis ei haaksirikkoutunut, sillä on saatanan purjevenellä. Joutuu jokin merelle, meren varaan. Olisiko se ollut se viimeinen filmi, tiedätkö? Se... Ja sitten oli joku vankilafilmi, missä oli James Gandolfini oli kanssa. Se on se linnoitus. Joo.
Mä en muista mikä sen nimi oli se englanniksi, mutta linnoitus se Mutta kuitenkin joku semmoinen, mihin se meren varaan joutuu. All is Lost on merielokuva. Joo, se oli hyvä. Se oli tosi linnoitus oli tää linnoitusfilmi. Mikä se oli se... mikä se englanninkielinen nimi oli? Mä en ole varmaan nähnyt kumpaakaan kyllä. Se oli joku semmoinen, mihin sotilaat laitettiin semmoinen vankila ja sitten sille tulee joku valtataistelu se Gandalfinin kanssa, joka on niinku se vankilapäällikkö. Joo. Viimeinen linnoitus oli se, joo. Oliko se Last Castle, kun se oli sitten sen leffan englanninkielinen nimi? The Last Castle. Okay. Mutta Robert Redfordin aika legendaarinen näyttelijä kyllä. Kyllä se oli, mutta eipä tullut mieleen, tiedätkö, että hän on nyt sitten lähdössä. Mutta niin, se on se just, että eipä tule mieleen, että niinku, mua vähän pelottaa, koska nämä tosi suuret äijät lähtee, tiedätkö, niinku, mietin Nicholsonia, Pacino, De Niro, Pesci. Ne on kaikki tosi vanhoja. Kyllä niinku, silloin alkaa olemaan kyllä jännät vuodet on kyllä nyt edessä. Schwarze voi ihan hyvin lähteä, tiedätkö, kun siellä on sydänleikkauksiakin tehty niin, ja muutama. sekä ei varmaan ole, tiedätkö, niitä puhtaimpia aineita aikanaan vetänyt. Sama Stallonessa. Niin. Sekin on vitun vanha. Se Stallonenhan sanoi, että se on ihan avoimesti vetänyt roikkaa silloin, kun se kuvasi tätä Expendables 1. Niin. Kyllä se vittu niissä kaikissa ihan vittu älyttömässä kunnossa, tai en usko, että niinku ton ikäinen pystyy itseensä tommosen kuntoon laittaa ilman sterkkoja. Eastwood vie porskuttaa. Videospace vuonna 2066. Vittu Clintti, nyt satana Clintti vie porskuttaa. Se on kyllä kova. Se varmaan tekee vielä vittu Haudastakin yhden elokuvan. niin se tulee sieltä. Action. Siis joo, kyllä, eikös Clintti on reilusti yli 90? Se on 95 täyttä. Joo, ja siltähän on tulossa vielä yksi leffa. Ei saata. Se on kyllä kova jätkä kyllä. On. No, joo, ja no, siis mutta kun ei, siis sillä toimii toi nuppi vielä kuulemma ihan hyvin. Niin, joo, ja siis toi on ihan varma. Siis toisaalta me puhuttiin tästä vuosi sitten ihan samaa jo, kun oli Bruce Willis live, että Bruce lähtee ihan justiin. Mutta ei ole vielä. Bruce porskuttaa, mutta ei saatana. Ei se hyvältä näytä kyllä. Että ei saakeli. 95. Joku tiesi tarkkaan sanoa. 94, 95, 95. Joo, kyllä. Mutta ei mitään, mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Meillä on 2 tuntia jo jauhettu tässä. Joo. Vielä on vähän. Ihan kamerateknikko sitten, mutta tämä on ollut niin legendaarisissa elokuvissa, Fulsin kovimmissa filmeissä, Sergio Salvati, Zombie Flesh Eater, Cat in the Brain, Beyondi. Mun mielestä se Zombie Flesh Eater, se vittu miten hienosti se on kuvattu. Etenkin ne vedenalaiset kohtaukset on oikeasti tosi hienosti kuvattu. Ja siis kaikki nämä tämmöiset hitaat ajot, mitä toi Fulsi käytti, ja niin erikoislähikuvat. Ja olihan se mun mielestä ollut kuvaamassa, siis se oli mun mielestä Sergio Leones leffojakin kuvannut toi Sergio Salvati kyllä. Kyllä. Mutta ei ollut kuvaa siitä nyt tällaisen kummemmin sitten tästä Sergio Salvatista. Ja se varmaan kaappaisi niinku tyyliin kaikki noin IMDb:stä, noi kaikki kuvat mitä täällä löytyy. Siis varmaan joo, mutta siis se ei nyt tiedä niin mahdollista. Mutta The Wayne sanoo, että zombie on kova kyllä jo. Niin ja hei, Mel Brooksihan täyttää 100 vuotta. Nyt on tulossa Spaceballs 2. Joo. Kyllä varmaan voisi jotain Brooksista puhua sitten, jos oikeasti elää 100-vuotiaaksi. No sen kuulemma voi hyvin. Näin se. Olisi kyllä siisti nähdä, että joku teki 100-vuotias ohjaisi vielä elokuva. Olisiko se ensimmäinen? En tiedä. Kirk Douglas eli 103-vuotiaaksi. Vittu jos Mel Brooks vittu, olisi kyllä kova. Se olisi varmaan, väitän, että siihen ei äkkiä ole niinku. Voi olla, että niinku. Clintti. Ja joku Tom Cruise, niin vittu ei se näytä ikäiseltä vieläkään. No niin. Mennään seuraavaan sitten. Palataan Suomeen sitten. Tämmönen äijä kuin Silu Seppälä sitten. Zombia ja pikajuna. Joo, elikkä Aki Kaurismäen näyttelijä ja muusikko sitten. Leningrad Cowboys, Sleepy Sleepers. Joo. Siinä siellä on vähän bändiä. Oliko se tämä, mistä sä sanoit, että sen kaverit oli ihmetellyt, että miksi sä... Joo, missähän se on, niin kapakasta oli yrittänyt etsiä sitä. Niin. Missähän se on, kun ei sitä ole hetken aikaa täällä kapakassa näkynyt. Niitä Silu yleensä käy joka päivä tässä, mutta ei ole näkynyt nyt pari viikkoa. Niin. Missähän oli se sitten kuolleena ilmeisesti. Se oli sitten kotoa kuolleena löytänyt sitten. Joo, semmonen Silu Seppälä kyllä.
Dick Van Dyke, 100 vuotta kyllä. Joku ranskalainen, joka ohjasi elokuvaa 100-vuotiaana. Oho, okay. Se on kyllä kova. Joo. Mutta sitten, vaikka ja missä, tässä lukee Apassin kuvausteksti. Ja ihan totta, tää on just tämmönen naama, mikä on tosi tuttu. Heti kun sä näet sen, niin ai niin joo, tommonen äijä sitten. Kummitusina, joo. Sori, niin. Joo, se oli joo. Niin, Rondini. Ron Dean. Ja mulle tuli heti mieleen, kun mä näin ton, niin siis tää on tossa Seagalin Nikossa. Joo, niin on. Ja sitten tää oli varmaan myös tossa Chuck Norrisin tossa toi Code of Silence kanssa. Mutta tää on just tämmönen äijä, mikä on joko kyttä tai sit joku gangsteriäijä, tiedätkö. Andrew Davisin vakiokasvo on kyllä joo. Eikö se ole siinä taka-ajatussa? On. Joo, taka-ajatussa on kyllä. Ja Silu Seppälä piti sanoa, että se oli Rocky Kutosessa. Kaurismäen Rocky Kutosessa on kyllä. Ihan kyllä, just. Joo. Taka-ajatussa kyllä. Nico Code of Silence, taka-ajattu ja Chain Reaction. Eli kyllä se on aika noita nimiä kyllä löytyy sitten. Mä en ole ikinä nähnyt muuten Chain Reaction. Ikinä. Keanu Reeves. Ei Morgan Freeman. Ei ikinä. No mikäs siinä? Pitäisikö ne katsoa, kun sekin on 90-luvulla tehty elokuva? No, varmaan pitää. Muistaaksä sä semmoisen leffan kuin Peacemaker? Missä George Clooney ja Nicky. Onko sä nähnyt? Oon mä sen nähnyt. Sen mä kävin elokuvissa katsomaan. Niin. No, muistako mitä? Mä en muista. Sitten seuraavaksi kova jätkä. Paolo Bonacelli on ollut Salossa. Se oli se yksi runkkaileva äijä Salossa sitten. Ja sitten myös sitten Rifki, vitun kusipää, Rifki! Midnight Expressissä se kusipää saatan. Se oli kyllä semmoinen niinku kohtaus, mistä mä niinku nautin, kun joku saa ihan oikeasti turpaansa. Mulle tuli niinku, siis joku hahmo ansaitsi jossain elokuvassa kunnolla turpaansa, se oli hän. Niin. Hei, muuten sun listassa varmaan ei ollut Claudia Cardinale ollenkaan. Eikö ollut? Ei. Siis Claudia Cardinale on syyskuussa 23. päivä lähtenyt kyllä. Mä en ainakaan huomannut sitä tossa. Okay. Mutta joo, Ghost Doggi tietää sanoa 6 € RIP Claudia Cardinale syyskuussa. Niin oli. Vaaleanpunainen panteri, huuliharppu, kosta ja Fitzgerald. Joo, kyllä täytyy sanoa. Miten mä se on mennyt ohi? Miten mä sen... No ei me kaikkea tiedä. Hei, kaikkea ei voi tietää. Niin siis kyllä Claudia Cardinale, niin mulle tulee aina mieleen Claudia Stemme tosta huuliharppukostajasta toi. Mutta hei, Thunderbolt hätää 14 € ja Jumalaloi naiset, Claudia Cardinale, Brigitte Bardot. Se on listalla kyllä tulossa. Se oli viimeinen tässä vissiin. Toiseksi viimeinen kyllä. Shit on viimeinen. Joo, siis Rifki. Siis Rifki, siinä kusipää Rifki oli tossa siis Midnight Expressissä se, joka suolaa ne ja sitten ne saa turpaan. Joo, ne on Niin. Suolaa ne. Ja sitten se repii siltä kielen irti vaan. Minkä se purai siltä irti. Kielen. Nenän kielen. Mutta kiitos tosiaan Thunderbolt ja otetaan vähän. Se on kyllä kova leffa. Onko sitä 4K? Ei oo. Se on muuten jännä, että siitä ei ole 4K. Blu-ray multa löytyy. Joo. Siis Sony Pictures Entertainment ehdottomasti tarvitsisi kyllä tehdä toi Midnight Express niin kuin 4K. Kiitos Thunderbolt ja kiitos sitten sinne Ghost Doggy ja kaikille superchatteille. No niin. Seuraavaksi sitten vähän isompi naispuolinen. Voi. Naisia. Claudia Cardinale, Brigitte Bardot ja sitten tietysti 11. lokakuuta Diane Keaton, eli Kay Kummisedästä. Mulle tulee aina mieleen. Joskin tää nyt ei tietenkään ole hänen ainoa roolityönsä. Voihan se vaikka ja missä. Se vaikka ja missä. Mulle tulee myös mieleen toi, muistaaksä sen filmin, missä on Steve Martin, se Morsiamen isä, niin eikö se ollut siinä se Mutsi oli siinä?
Sen sai Oscarin jostain. Oliko se Anniä vai mikä se leffa oli? Mistä se Oliko sai se Oscarin? Anniä sitten? Oliko se, joo. Mutta eikö se ole joku musiikkaa? En mä semmoista. Annia oli vai? En mä semmosia katsoa. Eikö Annia oli ollut tämän Woody Allenin leffa? Oliko? Mä kyllä vittu, Woody Allenin leffoja mä oon nyt äänestänyt vittu jaloilla. Mä oon vältellyt niitä tahallaan kaiken sen jälkeen, mitä on vielä kuullut niitä juttujakin. Vittu, mä en ikinä nähnyt yhtäkään Woody Allenin elokuvaa. En yhtäkään. Mä oon nähnyt Matchpointia. Mä en oo nähnyt yhtäkään Woody Allenia. Ei vittu kiinnosta. Ja onhan sitten, oliko se yksi niistä New York leffoja, niinku yksi niistä, niissä oli monta ohjaajaa. Onko tää Michaelin sisko? Ei kai tää Diane Keaton. Eikä ne ole Michael Keatonin kanssa mitään sukua. Ei kai. Onko ne sukua? En mä ainakaan ikinä kuullut, että olisi. Jos on, niin aika kova kyllä. Mä luulen, että toi Keaton on varmaan aika yleinen sukunimi kyllä Jenkeissä kyllä. Woodylla on monta hyvää, kantsii tsekkailla. Okei, ehkä mä tsekkaan. Woody Allen leffat on ihan paskoja ilman mitään syytöksiä. Terminator Resistanceille suositus, apassi. Niin siis, niin joku peli vai? Joo. Harva mikä löytyy Rakuten TV:stä. Yksi päivä ihan piruttaan selaille. Kultainen hansikas. Joo, se on hyvä. Eikö me katsottu porukalla? Joo. Se on sairas. Mä koitin Jennin kanssa katsoa. Sitten Jenni sanoi, kun aloittiin syömässä ja sitten ensimmäinen kohtaus tuli sen. Jos me nyt ei katsottaisi tätä nyt kuitenkaan. Se on ihan mahtavaa, kun se tuo sen baariruusun sieltä baarista kotiin ja sitten panee sen. Niin, ja sitten se kuolee ja sitten se hakkas kuoliaksi ja sitten palotteli ne. Ei vaan kyllä, siinä oli se, että se yrittää nussia sitä, se seisoo ja sitten se lyö sitä ja sitten se niin kuin menee nukkuun siihen ja se muija herää aamulla ja sitten menee ottaa sitä nakkia ja syö sitä sinappia ja sitten kostaksi se menee hieroisesti sinappia sen kikkeliin. Sitten se tappaa. Kannattaa katsoa Kultainen hansikas kyllä. Jos me nyt ei katsota sitä. Miten? Ihan vitu hyvä. Mutta joo, kyllä mä sanon, että Diane Keaton niin on mun mielestä yksi todella tärkeä hahmo niin kuin kaikissa kummiserissä kyllä. Että siis se on kyllä kova. Se jää pahasti kyllä tietysti näiden mieskollegoittensa varjoon, mutta kuitenkin. Mutta viime vuosina, ne viimeiset vuodethan se teki tuommoisia romanttisia komedioita, missä niin näitä vastanäyttelijöitä oli joku. Yhdessä oli ainakin jo Alec Baldwin ja että teki tuommoisia romanttisia komedioita. Paskahanska sanotaan, sen sisko just mainosti Kultaista hansikosta. Pitää katsoa. Niin mistä se löytyy? Rakuten TV. Rakuten TV. Niin sehän on ihan ilmainen. Niin. Että sieltä voit käydä hakemassa. Joo. Siellä löytyy muun muassa kaikki Bud Spencer -elokuvat. Mitä Apassi juo tänään? Niin. Pepsi. Peksiä. Ja sitten sulla oli sitten mojitoa. Alkoholin free mojito. No niin, kilistetään nyt sitten, kun The Vein on ollut supersäkkin jäsenä. 24 kuukautta The Vein. Mä käyn kusella. Vittu toi limsa tulee nyt läpi. Mä en oo käynyt vielä kertaakaan kusella. No niin. Laula kusilau. Lo. Oli muuten hyvä filmi Kultaisen hansikkaan ohjaajan aikaisempi filmi Soul Kitchen. En ole nähnyt kyllä. Mistä se kertoo? Mistä se kertoo Halloween Jack? Soul Kitchen. Soul Brother, Tubuku. Hyvä John Trooper on, Joe Survivor on tilannut kanavan. No niin, kiitoksia todella paljon. Nyt pääset chattaamaan. Ja kaikki muutkin, muistakaa tilata kanava, niin jos et ole vielä tilannut. Ja painaa sitä tykkää. Oho, onpas tullut 5 tilaajaa on tullut. Ei, mitä vielä, 5 tilaajaa on tullut tässä lähetyksessä. Se on aina kiva kuulla. Pistäkää vaan kanavaa tilaten kyllä. Kyllä se niin on, että hyvä setti. Kohta on 16.800. Tuossa tuli ihme joku tämmönen katve tuli tuossa uuden vuoden aikana. Tuli sellainen, että tulee 2 tilaajaa, sitten 3 lähtee pois. Sitten 2 tulee, 3 lähtee pois. Mä en tiedä miksi, mutta mä varmaan aiheuttanut jollekin mieleen. Mä oon aiheuttanut jotain kanselointia. Joo. Marko Troppia tulee ystävänpäivänä teatteriin. Ei me mennään katsomaan Petteri 1 ja 2, eli Petteri Tomorrow kyllä. No niin, seuraava nimi. No niin, onneksi Michael vaihtoi sukunimensä eikä etunemen. Ai mitä? Seuraava nimi oli Ian toi. Ja sitten ilouutisia maailmalla. Niin. Kuultiin, kun Ian Watkins murhattiin vankilassa. Eli kerropa kuka on Ian Watkins. Sanooko bändin nimeltä Lost Prophets teille mitään? Ei.
Sanooko? Alkaako siellä porukka kirjoittelemaan? No kyseessähän oli siis semmoinen bändi, tosi suosittu itse asiassa yhdessä vaiheessa, semmoinen emo-bändi. Ja tämä laulaja sitten on tämmöisen suhteellisen vaikutuksen vaikuttavan pedofiiliringin yksi jäsenistä ollut, että se on ihan niin kuin kunnolla, kun se on maailmaa kierrellyt, niin se on samalla rakentanut semmoista kunnolla pedariverkoston itsellensä. Tämähän sai ihan kunnon tuomion siis sitä. Mä en tiedä, oliko kuolinsyy niin, että sillä alkoi olla rahat loppu. Se ei, kato, kun se on hengissä vaan ja ainoastaan ollut sen takia, että sillä on ollut rahaa, että se on, niin kuin sitä, se on sen takia suojeltu siellä vankilassa. Ja mä ymmärsin, että sillä alkoi olla rahat finaalissa. Että se niin kuin, ja sitten päästettiin. Eli tapettiin vankilassa sitten. Kyllä. Laitahan in memoriam puhua Ise Arskan äänellä. Ai tästä miehestä. Tämä mies ei ansaita niin kuin edes minkäännäköistä niin kuin... Come on, this man don't deserve it. This man doesn't deserve it. He's a baby rapist now. Come on, what's the matter with you? Come on, Dwayne, don't you like it? You don't like this baby rapist? No. Yeah, he deserved to be stabbed. Yeah, he needed to be stabbed in the toilet, in the prison toilet. Yeah. No more money for you. Come on, he's a dead man. A dead man. Come on. Dead man don't speak. No, they don't. Saiko Hammasharjan silmään Lucio Fulsin tyyliin? En tiedä. Oliko se puukotettu sitten? Mutta kiitos Dwayne. Kohta on muuten arvonta sitten jo. I like so much talking Ilville and Arskan. Come on, Kimmo, what's the matter with you? Don't you like to talk Arnold Schwarzenegger now? Come on, why don't you talk Arnold Schwarzenegger? Pistetään seuraava vaan menemään. No niin, mennään ohi tästä pedofiilista. Ja... Seuraavaksi sitten, tekee julistetaidetta. Suunnittelee erilaisia julisteita, mitä mihinkä, niin kuin muun muassa tingiin. Mä kattelin, että siellä oli vaikka ja mitä, olisi pitänyt tehdä isompi lista, mutta mä ajattelin, että tämmöinenkin henkilö olisi ihan kiva mainita. Varmaan joku fani sieltä löytyy, joka niin kuin julistetaiteita kerää. Mitä muita kuin The Thing tulee? Mä en muista, niin laita Wikipediasta menemään, niin sä tiedät. Katsotaan Drew Struzan. Katsotaan Images, onko täällä jotain? Oho. Joo, Back to the Future, Indiana Jones, episode 1 Star Wars, Blade Runnerikin on, Masters of the Universe, Big Trouble in Little China, oi jumalauta, tällä on vaikka mitä. Oikein upea. Ihan saatana hienoja ja semmoisia ikonisia, Harry Potterit. Joo. Ilta kaupungilla. Pistän tästä nyt tää... No, käykää googlettamassa, sillä jatkalta löytyy hienoja kansia. Laita se vaikka siihen niin kuin hänen kuvan kohdalle. Drew Struzan. Siinä on joitain hänen töitään sitten tässä. Kyllä. Ajattelin hieno tämmönenkin nimi mainita. Joo, ihan hyvä pointti kyllä tässä. Paskahan oli muuten hyvä 2026 tulevat elokuvat videot. Joo, kiitos. Onko tämä mies vai nainen? Nainen varmaan. Mikä? Mies vai nainen, kumpi se nyt on? Mikä? Ei, kyllä se on mies. Siis on mies, tässä oli kuvakin siitä äsken. Joo, on se kyllä mies. Joo. Inspektori P. Elina Salo, Sydän. Joo, eikö se ollut hetkonen, eikö se ollut voittanut? Sehän voitti Elisa Salo. Se on Elina. Elina Salo. Niin, oliko tää se pikkumyy ääni? Eikö se ollut pikkumyyn ääni? Elina Salo antoi äänensä rakastetulle pikkumyylle. Näyttelijä Elina Salo teki pitkän uran teatterilaululla kuin elokuvissa. Sitä ei varmaan tässä listalla meillä ollutkaan, mutta kiitos Inspektori P. Oota varma. Ei mun mielestä ei ole. Kun kävin läpi tuossa. No joo, mitäs se on nyt jäänyt? Kyllä se nyt pitäisi. No ei kaikkia voi tietää. Ei kaikkia voi saada vielä. Mut jees. Ei mitään, seuraavaan nimeen. Mennään seuraavaan nimeen. Ja sitten alkoikin taas
mitä varten toi viski tänne on raahattukin. Joo, eli tämmönen mies kuin Ace Frehley, eli Kissin kitaristi sitten. Ja tässä on tänään juomingissa tämä Ballantine's Finest Whisky sitten, että inspektori Peille ja kaikille muillekin kiitoksia sitten. Ja otetaan tästä sitten. Kerropas. Niin. Miten paljon Kissi sulle merkkas? Merkkasko se sulle mitään? Mä voin suoraan sanoa, mulle ei merkannut yhtään. Ei se siellä, siis kyllä ne oli hyviä biisejä, mutta en mä kyllä voi sanoa, että mä olisin esimerkiksi ikinä omistanut yhtään Kissin levyä. Taisi mulla olla Destroyer, kun taisi olla, vai mikä se levy nimi oli. Ja siis oli mulla niinku kasetille nauhoitettuja niitä, ja siis ehkä silloin, että no siis tulee mieleen monta hyvää biisiä justiin, vaikka toi Black Diamond tai toi Crazy, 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 crazy night. Sitten Lick It Up. Lick It Up. Ja sitten I was made for Joo, loving no se you. on tietysti. In the darkness. I wanna rock and roll All night. A body every day. God gave rock and roll to you. Kyllä Gave niitä on. rock and roll to you. Sitten kun alkoi se disco-vaihe, niin vituiksi se meni. Ootteko te nähnyt sen Detroit Rock City? Se on hyvä. Ja se on hyvä biisi, ja sitten se on hyvä leffakin vielä kaiken lisäksi. Mun mielestä se on hyvä, niin kuin, jos puhutaan musiikkielokuvista, niin mä lasken sen musa-elokuvaksi. Joo, on se. Ehdottomasti. Mitkä on maailman parhaat musiikkielokuvat? Ei saatana. Ei lasketa mitään elämänkertoja. No mikä lasketaan musiikkielokuvaksi? No kun Doorsin katsotaan elämänkerta taas, mutta siis esimerkiksi Detroit Rock City on semmoinen sitten, mun mielestä maailman paras on kuitenkin Singles. Ja sitten Almost Famous, se on vitu hyvä musaleffa. Mut Singles ja sitten Singles on hyvä, sen niinku siinä on grunge niinku soi ihan vitusti. Ville Komonen sanoo, että Kiss ja Ace mukana ollut koko elämän ja 2 €. Kiitos Ville Komonen, maljet sinne. Ja J. Jaate Sakari 6 €. Elina Salosta puheenjohtaja katsoin Hamlet liikemaailmassa ja paraikaa Tulitikkutehtaan tyttöä. Hyviä vilmejä ovat. PS, lisää viskiä. Kiitos. Kiitos Jaate Sakari. Joo. Eli siinä nyt meni. Mitä tosta nyt on sanottava? Kyllähän säkin vanha alkoi olemaan. Iäkäs. No siis varsinkin ottaa huomioon varmaan minkälainen elämäntapa on ollut varsinkin. On ollut varmaan, joo. Niin just 70-80-luvulla varmaan on aika kovaa mennyt kyllä. Että ihme, että on näinkin pitkään elänyt sitten kyllä. Sehän on nykyään ihan erilaista se, että siellä porukka ihan oikeasti pitää olla skarppina tänä päivänä, kun sitä on koko ajan sitä hommaa. Niin mitä? Ja jotain Me Too-hommaa. Ei vaan siis ylipäätänsä, että ihmiset pitää olla kunnossa, jos sä meinaat keikkailla tänä päivänä. Niinpä. Ja se on ihan erilaista, että porukka ei dokaa enää. Että... Niin ja musta vähän tuntuu, että siis tää just niinku, on kaikkien niinku, kaikilla on joku älypuhelin. Niinku siis heti kun sä teet jotain tommosta, niin se on heti niinku, sä ympäri niinku internettiä. Kyllä. Ettei niinku viittitä tehdä. Ja sit kun ne menee tekemään näitä sikailujuttuja, mä veikkaan, että ne on niinku semmoisessa tilassa, missä ei varmasti kellään on niinku, tai on vaan tuttuja, mikä ei pistä sit jotain paskoja niinku sinne. Kyllä, joo, sieltä alkoi tulee niitä musaleffoja. Crossroads, Peak of Destiny. Peak of Destiny on vitu hyvä. Meidän pitää joskus tehdä video siitä. Fucking you can suck my cock, you fucking cock. Mikäs se oli se Best Song in the World? Kävelimme kadulle. Yhtäkkiä Paulainen tuli vastaan. Okei, tehkää mulle paras biisi. Okei, sitten me alettiin soittaa vaan. Ja mutta sitten Flashdance Play. en mä muista enää mikä se on. Heavy Race. Kaikki. Vittu sieltä alkaa tulee. Sitten totta kai pitkä kuuma kesä. Kaikki Hei, tällaiset. pitäisikö meidän tehdä joku live-lähetys, tiedätkö? Musiikkielokuva. Täältä vielä tulee ihan vitusti. ne, Ja niinku semmoisia leffoja, mitä olisi vielä ihan sikasisti. Haluatteko te, että me tehdään niinku Sinäskö? elokuvamusiikit? Eikö siis musiikkiaiheiset elokuvat? Joo. Että jos te haluatte, niin kyllä me tehdään. Sitten joo, justiin toi Whiplash on kanssa ihan sikakova. Streets of Fire. Sekin. Joo, Streets. Kyllähän se olisi Spinal Tapit, kaikki nämä. Sieltä tulee niinku ihan vitusti.
Se on kyllä hyvä ehdotus. Pitää tehdä. Painakaa tykkään nyt. Painakaa sitä tykkää-nappia. Siellä on yli puolet, jotka ei painanut vielä sitä. Niin tykkään nappia. Niin Blues Brothers. se on Pekka Rintalan, ei saakeli mitään musiikkipaska. Eikö musikaalipaska? Musikaalipaska. No ei, niin kuin harvempi musiikkielokuva on myös musikaali. Mutta Veini heittää 2 euroa ja sanotaan, paras musaleffa on Whiplash. Joo. Ja se tuli heti 10 tykkäystä lisää. Ja muistakaa tilata kanava sitten, jos ei ole vielä tilattu kanava. Ja jos ei ole kaverilla tilattu kanava, niin tilakaa. Mennäänkö eteenpäin sitten Kyllä. seuraavaksi nimeen? On taas musiikkimiehiä. Sam Rivers, aika nuorena on kuollut sitten, eli Limp Bizkitin basisti. Limp Bizkitin basisti, kyllä. No tässä on noin nuorena, että onko tässä jotain? Siis kyllä silläkin tuli tuommoinen äkillinen. Ei se ole kuin pari vuotta. Joo, mutta porukka tiesi ja sanoi, että kaverilla oli suhteellisen vaikea alkoholiongelma. Joo. Ja sitten se lähti taas keikkailemaan ja lopputulos oli tässä. Mä en tiedä, oliko sitten joku sairaskohtaus sille oli tullut, mutta varmasti alkoholismin aiheuttama sitten vuosien ajan. Kuulemma maistukeitto sillä. Muuta en tiedä. No. Voi. Mutta hei, hyvä pointti sieltä. Timo M sanoi, että Raatteen, sehän muuten joo. Sehän tuli joo. Hyvä kun sanoit. Eli otetaan nyt ensimmäinen 2025 kuolleiden Raatteen tie-arvontarailu. Hei. Sitä ennen kuin sä nyt tässä lässytät, niin mulla on palkinto teille. Noni, Apassi on ottanut palkinnon. Mihin sä laitoit sen toisen? Tässä oli se. Missä se oli se? Mä varmaan pistin sen tänne alle tasapainottaa tätä. Tossa. No niin, eli mä kävin vähän kirppareita tutkiskelemassa, niin nää tulee palkinnoksi jollekin, jos ne haluaa. Jos haluaa VHS palkinnoksi, niin siinä olisi nyt sitten. Midnight Run ja Nowhere to Run. Eli palkintona taitaa olla vielä yksi Revenge of the Earthquake Blu-ray tuossa ainakin. Tai sitten filmipaketti tai sitten VHS tai mitä nyt haluaakaan sitten. Mutta otetaan nyt sitten tähän vaiheeseen se ensimmäinen arvonta. Eli mä otan tähän nyt kaikki nimet, koska en ole varma tuleeko seuraava superchatti-arvontaa, mutta totta kai jos tulee lisää superchattia, niin pidetään sekin sitten pois alta, mutta otetaan tähän sitten vielä The Sampola ja Veini siitä messiin. Kusella ja sitten. Sieltä Apassi menee arvonta Kuselle sitten samalla. Sitten lähtee, no niin. Ja sieltä se lähtee! Helvetimoinen tappojen peli on kyseessä, saatana, äijä kaatuu kun vuonna 2025, ei vaan mä kuusetin, saatana. Ai Friikasoid tuli, no niin mä odottelin Friikasoidin mukaan vielä, no niin. Ei panopaikkaa, Rosanne Arvue. Hyvä, Friikasoid. No niin, nyt oikea arvonta. Ja sieltä lähtee Apassin kusiarvonta, ensimmäinen kusiarvonta ikinä. Ja sieltä lähtee, siellä äijät on pelissä ja äijää kaatuu kun Raatteen tiellä. Oikeastaan äijää kaatuu enemmän kuin vuonna 2025. Sieltä äijää kaatuu, kuka on seuraava julkiksen henkilö, kuka on seuraava julkisuuden henkilö, joka lähtee. Onko se Tevein vai Te Sampola tai Kousdoki? Ei satana, sitä äijää putoo satana. Jaate Sakari on siellä, Derby vielä, Niko 75kin on vielä siellä. Mutta kuka Kousdoki lähti seuraavaksi, kun Thunderbolt lähti seuraavaksi, Jaate Sakarin puolesta. Ai, kuka tästä voittaa? Tämä on 2025, tämä on teurastuksen riemujuhla. Voi saatana, ei kukaan ei voi voittaa tätä, ei kukaan ainakaan hengissä selviä, paitsi yksi mies, vain yksi mies. Vain yksi mies sieltä tulee, te valkeat Ville Komonen vastaan Te Sampola. Ville Komonen ainakin haluaa VHS varmaankin, mutta en tiedä mitä haluaa, että toi Te Sampola ei tiedä, siellä on kova satana peliä siellä satana kuolleiden seossa, ei kyllä siellä on ruumiita vaan pelkästään, pitää talloa rumia pääkalot paskaksi. Ai satana, äkkiä nyt peliä loppuun, ääni loppuu, satana, kilpailu loppuu ihan justi, Ville Komonen tätä, ei kyllä se Sampola tulee, en tiedä, kyllä sillä on Ville Komonen, onneksi olkoon. Haluaako Ville Komonen noin VHS? Kyllä, onneksi olkoon. Vai jotain muuta. Apassi otti pizzaa. Se on muuten hyvä se pinaattipizza. Se on mun mielestä suosikki noista. Niin siis se on tosi hyvää toi. Dr. Ytkers pinaattipizza. On kyllä hyviä. Joo. Noniin, hei. Hyvä juttu. Mä pistän Ville Komosen tohon nyt arpajaisvoittajaksi. Eli 25 kuolleet.
1 Ville Komonen. Ottaa Apassi VHS. Okei, no niin. Hyvä. Onnittelut sinne kyllä joo, Ville Komonen. Onko muuten Niko K paikalla? Ei ole antanut osoitetta, kun voitti Supersäkki-arvonnassa sitten. Mutta me mennään nyt eteenpäin näissä aiheissa. Ei meillä kauheasti varmaan enää taida ollakaan tässä. Kyllä se marraskuu ja joulukuu on ihan vitun tiuhaa. Niin no, mä olin ehkä vähän toiveikasta. Tai, no joo, on tässä vielä aika paljon. Missäs me nyt ollaan? Me oltiin Sam River. Sam River. Mm-hmm. Eli sitten seuraava nimi tässä on Stanley Suifang. Ei saanut kuvia vai? Suifan Fung. Ei ollut kuvaa nyt, mutta My Lucky Star Se on serie. yksi niistä äijistä. My Lucky Star niistä. Vittu kun sä laitat sen kuvaa, jos sä käyt vaan googlettamassa, sä löydät sen, niin se on kyllä vaikka ja missä. Tästä. Stanley. Onkohan se semmoinen vähän niinku hassun näköinen äijä? Se on Jackie Chanin leffossa vaikka ja missä. Niin, mennään katsoa. Tää ei oo niinku tutun näköinen. Kato tosta se niinku tossa. Toi on aika niinku sen siitä sen. Tämä. Ei, vaan toi just. Toi kuva noin. Tämä. Niin. No okei, ei se kyllä ole kauhean tuttu, mutta kuitenkin otetaan se tohon. Mutta hän on yksi niistä My Lucky Star-elokuvan pääesittäjistä. Okei. Tämmönen äijä. Ja siis Nyt kuinka, Jackie Chanin leffossa vaikka kuinka monessa. kuinka vanhaksi se nyt eli sitten? 81. 81-vuotias sitten. Joo. Okei. Ei jäädä sen enempää jumiin. Ei. Seuraava äijä sitten aiheuttaa keskustelua. Tää on Tšeki Karjo. Elikkä ihan lokakuun lopussa lähti Tšeki Karjo sitten autuamille miehen metsästysmaille sitten. Että tämähän on ollut vitun kova pahisäijä. Aina heti Nikitasta lähtien sitten tohon toi Bad Boysi, Dobermanni, toi Kiss of the Dragon. Kyllä. Joo. Ranskalainen näyttelijä. Joo. Siinä oli tämmöistä tietynlaista raffia ja karismaa tuossa ukassa. Joo, ja siis niin kun, tiedätkö mitä tässä kun mä lisäsin tota kuvaa ja mä mietin Tšeki Karjoa, niin olisiko toi Leoni, se Stansfield, mikä näyttelee Gary Oldman, olisiko se kirjoitettu tätä varten? Mä luulen kanssa, koska se sillä on niin sama olemusta. Joo, niin on. Se on niin samanlainen kuin Gary Oldman, tai siis se on niin samanlainen kuin tuossa sen pahisroolit muutenkin tossa. Mutta niin kuin, tästä jotenkin aina tietää, kun on Tšeki Karjo, varsinkin niin kuin Bad Boysissa, sen tietää heti, että okei, tää jätkä on kyllä pahis saata. Missäs muissa? Crying Freemanissa kanssa. Joo, hei, muuten Crying Freemanissa tulee 4K tuossa maaliskuussa, niin sen voi tässä kyllä katsoa. Christopher Gans, kyllä. Vedä seuraava raatteen tie Arskana. Okei, toiveeni on otettu huomioon kyllä. Mä en ole muuten ikinä nähnyt tätä karhu, Le Bleu, vai mikä? Kuka sen on ohjannut? Eikö se on kans joku ranskalainen ohjaaja. Se on Luc Bessonin tuottama, mutta ei ole ohjaaja. Se Juno, joka ohjasi sen Aliennen. Ei kai. Mutta mä en ole sitä nähnyt kyllä jo. Jean-Jacques Annaud on se. Joo, siis sama, mikä ohjasi sen Luolamies-elokuvan jo. Ohjasko se sen 7 vuotta Tiibetissä? Se sama. Jean-Jacques Annaud vai? En tiedä. Eikö se ollut Scorsese? Eikö sekin tee? Mikähän vitu vaihe? Se tuli yhtäkkiä niin kuin hirveästi elokuvia Tiibetistä. Scorsese ohjasi Kundunin. Niin, mutta eikö sekin liity Tiibettiin? Joo. Sitten Keanu Reevesille tuli Last Buddha. Niin. Se oli semmoinen ihmevaihe. Niin just, tuli vitusti Tiibet-aiheisia elokuvia. Mutta joo. Mutta Scorsese muutenkin se tehnyt semmoisia salavaivihkaa, tosi paljon uskonnon aiheisia elokuvia. Se teki sen, mikä se oli se Silence, oli se yksi. Joo. Siis se teki sen Kristuksen viimeisen kiusaus. No sehän oli jo 80-luvulla tehty. Ja sitten tosiaan se, mistä mä nyt puhun. Scorsese. Niin, mitä siis toi uskontoleffoja? No mutta
Mutta hei, palataan vielä Kunnon. Tsekki Karjoon, niin Leon. Ei Leon, kun toi Dobermanihan me katsottiin vähän aikaa sitten, tai viime vuonna, niin siinä se on kyllä oikein kunnon mulkku. Niin. Ja se on ehkä sen paras noita pahisrooleja, se että näillä seuduilla on hyvä meininki, kun hakataan naisia, niin se syö se hotdogia. Mä syön sen loppuun tuo. Joo. Ja muista laskiaispullo. Ai niin, sulla on semmonenkin. Yes. Apas, sillä on laskiaispullo. Mitä, onko se Kore-elokuvassa? Mä en kyllä muista sitä ollenkaan. Muistatko sä tuota? Kore. Ytimessä. Ei vitsi, en muista. Mutta eikö tällä on joku vaikea syöpä? Siis semmoinen vähän niin kuin, tiedätkö, yhtäkkiä tullut syöpä. Joo, että löydettiin. Niin semmoinen tosi ärhäkkä. Mutta mennään nyt ohi sitten, tai seuraavaan. Tosiaan Tsekki Karjo. Otetaan sille hieno mies. Ja sitten ohjaaja, hei Bondi, Die Another Day ja sitten Once Were Warriors. Se joo. Että Lee Tamahori. Ne. Ei tääkään kauhean 75-vuotias vaan niin, tiedätkö, onko mitään tietoa kuolinsyystä sitten tässä? En katsonut sen tarkemmin, mutta tosiaan Once Were Warriors. Kerran sotureita. Joo. Ihan vitun. Siis yksi rankimmista perhe-elokuvista, mitä on tehty. Se on ihan... Ja Jake the Muscle on kunnon kusipää. Jake the Muscle, vittu se on kova jätkä. Saatana. Se on kyllä kunnon mulkku. Niin. Hakkaa perhettä ja sitten menet baariin, oli Mika Kokonen näin ja se vetää sitäkin turpaan, että ei sillä niin kukaan uskaltanut sanoa mitään. Uncle fucking bully! Joo. Pullo paskaksi ja hakkaa sen. Pullolla kurkkuun. Niin ja hei, GoldenEyessa myös Tsekki Karjo. Mä en muista. Barbed Wires. Joo, Barbed Wires, joo. Toihan, eikös Lee Tamahori ohja se myös ton, siis Bondin lisäksi Jenkeissä sen mä en nyt muista, joku semmonen iso filmi kanssa. Oliko se Triple X tyyli? XXX, joo, XXX 2. Retribution sanoo, XXX 2. Vittu se on paska. Se on ihan vitun paska. Onko mä ikinä? Ei vittu, mä en uskalla sanoa, että onko mä ikinä nähnyt sitä, koska kohta joku taas lahjoittaa, että siinä on kaikki XXX-elokuvat, että katsoppa siitä vähän paskasaa. Ei vittu, tiedätkö mun pitäisi katsoa, mulla on noin Twilightit kaikki ja sitten Fast and Furious ja Harry Potterit kaikki. Ei vittu. Me voitaisiin yhdessä katsoa toi Speed 1 ja Speed 2. Speed 1, minkä? Speed 2 sulla on varmaan DVD. Joo, DVD. Pitäisikö katsoa ihan DVD:nä sitten Speed 1 vai? No siis kyllä multa löytyy se 4K, että varmaan kannattaa sillä katsoa. Joo, Lee Tamahori tykkäisi pukeutua tytöksi. Onko näin? Okay. Right. Hyvä hänellä. Niin. Mikäs siinä? Sitten seuraavaan nimeen. Jäädä sitten muniin, kato kun kello on jo 9:30. Me ollaan menty. Sally Kirkland, eli näyttelijä Anna Oscar-ehdokas. Mistä se sai? Se Anna-leffasta sai Oscar-ehdokkuuden, mutta mä muistan hänet siis niinku Ed TV:stä sinä äitinä. Okei. Että se oli siinä, se oli iso. Joo. Se oli hyvä leffa muuten. Tää on just näitä, se tuli melkein samaan aikaan kuin toi Truman Show. Joo. Vähän sen jälkeen. Joo. Ja samanlainen idea. Tää on niinku muuten jännä. Tässäkin varmaan niinku saisi joku videon, tiiäksä, samalla idealla tehtyjä filmejä, mitkä on tullut niinku samoihin aikoihin. Mietin joku Vulcano ja Dantes. Joo, ne tuli. Toi Armageddon ja sitten Deep Impact. Että niitä tuli jo isot studiot vielä vastasi isolla leffalla. Niin kuin, että mä olisin ymmärtänyt, että tämmöiset pienet studiot tekee niin kuin ratsastaa vähän samalla aiheella. Mutta vittu isot studiot samalla aiheella. Niin kuin. Mutta mennään eteenpäin, koska tämä seuraava on kyllä merkittävä äijä. Elokuvassa Casino. Ja kaikki muistavat kohtauksen, missä miehen pää pistetään ruuvipenkkiin. Eli tämä mies on siinä ruumipenkkikohtauksessa, hän on kuollut. Seuraava. Se. Mä en puhu nyt Joe Pecksistä, vaan me puhutaan Carl Faljosta. Eli tää on se mies, jonka pää pistetään ruuvipenkkiin sitten. Tässä on hyvä Casino, pääruuvi.
Mä en tiedä, onko tää ollut missään muussa leffassa. En mä tiedä. Kattelin vaan, että tää on pakko laittaa tuohon. Joo, kyllä. Joo. Mutta tää oli vähän tämmönen, tää on vähän tämmönen välijoke-homma. Mutta sitten on kova äijä. Kova äijä ja hieno äijä, hauskan tuntunen äijä. Udo Kier kuoli. Marraskuun 23. päivä. Ja no, Udo Kier on tehnyt varmasti satoja elokuvia. Mulle tulee ekana mieleen tää justiin, tää Andy Warhol tupla. Flesh for Frankenstein ja Blood for Dracula. Me tehtiin Abbasin kanssa video, se oli, oliko se viime kesänä vai koska se oli, kun oli toi Niagarassa se spesiaalinäytös sitten. Oliko se viime vai toissa kesänä? Joo. Ja se ihan hyvinkin pian sen jälkeen kuoli. Joo. Ei hyvinkin pian, kun Mutta myös Udo Kier, hän kävi Suomessakin monta kertaa. Rakkautta ja anarkia-festeillä ja Iron Skyta tekemässä sitten. Että, näin mä oon ymmärtänyt, että hän oli hyvin juovuksissa tässä Iron Sky ensi-illassa sitten. Oliko se meidän agenttimme siellä juuri paikalla silloin, kun muisteli tätä, että oli vähän hönössä Udo Kier. Mutta oli kuulemma niinku tosi hauska äijä ja siis semmoinen maailmanmies, se on nähnyt kaiken, tiiäksä, että se niinku ihan vitusti tarinoita, tiiäksä, että se pystyy kertomaan mitä tahansa, niinku, mistä päin maailmaa, että joo, silloin oltiin vittu Taimaassa, saatana näin. Mutta mikä sun, Abbas, sun mielestä on Udo Kierin paras filmi? Sen oma. Niin. Mutta sen roolisuoritus, mistä mä tykkäsin, oli Ace Venturasta. Mä tykkään, että se on siinä. Joo, se oli niin, joo, se on se pieni rooli muuten jo. Ja hei muuten Spedeä ja Suspiriassa se on niinku se yksi kohtaus, missä tulee selittämään sitä witchcraftista kyllä jo. Hieno näyttelijä. Ja sitten se mikä pitäisi katsoa uudestaan, mä oon 1,000,000 vuotta sitten, se on mulla tuolla jossain hyllyn perukoilla, on se House on the Straw Hill, mikä on se videonästinen. Se pitäisi katsoa uudestaan, löytyy se Severinin Blu-ray kyllä. Näin. Oliko se Brawl in Cell Block 99? Vittu, mä en muista tota. Olisiko siinä ollut? No. Okei, voi olla, että se oli kyllä siinä sitten. Että. Joo. Ja hei, tietysti monessa Lars von Trierin filmissä. Kyllä. Tiesitkö sitä, että Lars von Trier mun mielestä täyttää 80 vuotta tänä vuonna? Onko se mukaan niin vanha? Tai siis 70, jotain pyöreitä. Ja meiltä kysyttiin, että tehdäänkö me live-lähetys. Siinä kova. Pitäisi katsoa kaikki pohjilla. Mulla on melkein kaikki Trierit jossain niin kuin. Mulla on se boksi. Mikä boksi? Siis se Trieri-boksi, missä on ne DVD. Kaikki vai? Vai Dogma-boksi? Ei kun Dogma-boksi. Siinä on joku yksi Trieri. Okei. Mutta eikö Idiootit on siinä? Idiootit oli siinä. Krupp knulla. Soul Kitchenissä oli myös tää tyyppi niin monessa leffassa. Blood Rainissakin. Bladeissa se oli, totta. Ja. Niin Bladeissa oli. Tää on just näitä kun alkaa miettiä. Niin näitä alkaa tulee loputon. Ai, oliko se Dragged Across Concreteissa? Siinäkin vai? Okay. Hieno mies. Joo. Se oli kyllä, siinä oli semmoista tietynlaista karismaa. Tietynlaista, oman kaltaista karismaa. Niin semmoinen. Saksasta tuli monta semmoista. Rion James. Klaus Kinski. Mennäänkö seuraavaan sitten? I can see clearly now the rain is gone. Jimmy Cliff. Ja muun muassa yhteen leffaan myöskin, tiedätkö mihin leffaan se sijoitettiin soundtrackiin se I can see clearly now. Sun yksi lempielokuvista. Kelkkajengi. Joo, en tiedä. Joo, ilman muuta mun lempielokuvia kyllä. Niin, ja se oli jamaikkalainen reggae-äijähän, se oli vaikka ja missä. Myös siis näytellytkin jossain vielä mun mielestä kanssa. Siis tää Jimmy Cliff oli jamaikkalainen? Joo. Okei, joo. Ja kova ukko, mutta meni kuolemaan kanssa. En muista mihin, mutta kuitenkin. Sitten Briteissä seuraava sitten. Jack Shepherd. Tää on kans niin tuttu vaikka missä. Mä en äkkisiltä voisi sanoa sulle yhtään, siis mutta sen tuotu. Vaikka missä. Otetaan tästä nyt, heitetään name dropallaan tässä. Jack Shepherd.
Jack Shepard, eikä Shepard, koska se on se Lost äijä. Niin Jack Shepard on esiintynyt muun muassa Escape from Sobibor, Billy Brand, Wycliffe, Count Dracula. Mikä toi? Se on Sobibor. Ei, onhan se siinäkin. Pako Absalomista. On se siinäkin. Missä? Missä sä näet? Siinä, kato. No Escape, joo. Se muuten tulee kans tuolta Umbrellalta 4K. Mä tilaan sen ja katsotaan se sitten. Se kyllä pitää katsoa pitkästä. Joo. Se toinen, mikä pitäisi olla katsoa, on se, mikä tää lentokoneleffa, missä on toi näyttelee se. Niin Ray Liotta. Joo, siis toi... Mikä se on se säkeli? Se... Se oli ihan hyvä. Voidaan katsoa. Ne vois katsoa ne kaikki kolme. Turbulence 1, 2 ja 3. Kaikki kolme, ei säätänä. Turbulence 1, 2 ja 3. Mutta joo, tää on niinku tuttu äijä ja tää on just näitä, että tiedätkö, naama on tuttu, sanoo nimen. Okei, nimikin voi olla tuttu, mutta sitten niinku oikeastaan, että sä yhdistä näitä ja sitten tässä on niinku näin. Tää on TV:stä enemmänkin mun mielestä ton brittiläisistä sarjoista. Äkkisiltään tulee niinku Yleltä niinku mieleen joku. Mä yhtään ihmettelis, vaikka tää oli joku Holby City sairaalasta. Joo. Mutta tosiaan, että tämmönenkin nimi nyt piti mainita. Joo. Mä vaan katoin, että sillä oli aika saatana pitkä IMDb-lista, että se on niinku tyyliin ihan ottanut kaikki vastaan, mitä sillä on vaan annettu. Joo. Mut siihen ihan kunnioitettavaan ikään pääsi kanssa, 85. Siis todellakin. Ei 84. 84. Mutta sit varmastikin niinku Seuraava on niin kova, tää on niin kova kyllä tää seuraava nimi. Oikeastaan vois ennen kuin pistää Karuhiroki Takawa. Kyllä, Showdownin Little Tokyo. Karuhiroki Takawa, elikkä siis montakohan miljoonaa leffaa tää ei. Oliko se Rapid Fire? Ei ollut Rapid Fireissa, mutta siis mulla on kautta... Aina Aasia pahis haetaan, niin se on yksi niistä. Aina kun on Aasia. Mortal Kombat. Ja hei, muuten tänä vuonna puhutaan Mortal Kombateista sitten oikein niinku... Joo, käydään kaikki Mortal Kombat-elokuvat läpi, mitä on tehty. Mutta siis tää olisi niinku mun niinku kärkitoive numero 1 Warner Bros. Tehkää se vitun Showdownin Little Tokyo. Niinku 4K. Tehkää siitä 4K. Ihan vitun hyvä. Tiesitkö sitä, että Mark L. Lester, niin sehän sanoi, että se oli sen viimeinen studioelokuva ja se sanoi silloin siellä live-speakissä, sen jälkeen hän ei enää halunnut tehdä niinku studioiden kanssa leffoja, koska hän joutui leikkaamaan niinku, ainakin puoli tuntia pois Showdownin Little Tokyosta. Sen takia siinä on, mun mielestä se onkin vähän liian semmoinen... Se on tosi... Siinä ei ole suvantovaiheita niin ollenkaan siinä. Kaikki menee niin jotenkin ja sitten välillä jopa selittämättömällä tavalla. Ja nyt se selittyy sitten. Että ne on kuvattu, mutta ne on otettu pois. Mutta mä veikkaan, että tällä äijällä on... Oliko se muuten sen Perfect Weaponissa? Oliko se yksi japanilainen äijä siinä? Ei mä en varma. Mutta tää on just tämmönen äijä, että tää on niinku aina, kun on japsi pahis. Sapina Chinatownissa, kyllä. Niin, joo. Kyllä, mutta on kyllä legendaukko. Joo. Nimi ei välttämättä sano suoraan mitään, mutta sitten kun se päästä lyödään esiin, että vittu, mikä tahansa tänne Chinatowniin liittyvä elokuva, niin se, niin. Oliko se siinä Year of the Dragonissa? Säkeli, kun mä ei niin Kickboxer 2. Kyllä se siinä. Pistäkää name drop alkaa sinne, niin me voidaan makustella näitä. Onko tää ollut koskaan sankari? En mä usko. Mun mielestä se on aina kun on joku niin tämmönen, se on aina joku pahis äijä. Viimeinen keisari. Joo. Takaman faija oli erikoisesti japanilaissyntyinen World War 2 jälkeen Jenkki-armeijan palveluksessa. Okay. Rising Sun. Joo, se on, hei, se pitäisi kans katsoa. Siinä on toi Wesley Snipes ja sitten toi Sean Connery. Joo, ja sitten toiseksi viimeinen keisari. Huoltoasema-aktioinen Hall of Fame-äijä. Ja Miami Viceissa. Oli jo.
No mä en nyt muista ulkoa, mutta siis kun mä ne kaikki katsoin, mun mielestä Karu Hirokin takava oli ainakin 3 eri hahmoa Miami Vicessa. Niin eri jaksoissa kyllä. Jakutsa Konna, kyllä. Olikohan tää Amerikan Jakusassa? Muistatko? En muista. No. Ja Vampiresissa, oliko mukaan Oliko Carpenterissa Vampiresissa? En kyllä muista, että olisi siinä. No niin, mut sitten Mennään. Okei, siis Janne S. Santa Vampiresissa oli. Pearl Harborissa. Okei, se ei ollut varmaan pahissi. Joo, 47 Ronin. Joo, se oli vähän flopannut kuulla. Siinä Joo, oli Keanu vähän. Reeves. Sitten hei, harmin paikka, tosi harmi. Tää oli jotenkin semmonen muista lupaava äijä, tiiäksä, että tää on niinku semmonen, tiiäksä, tietyllä tapaa tosi komea äijä, mutta semmonen niinku, siis semmonen vittumaisen näköinen äijä. Niin ja sitten Vähän niin ja semmoinen tosi, sitä näkee, että tämä on elämää nähnyt mies. Niin. Tätä ei pysty näyttelemään. Siinä oli semmoista tiettyä raffia olemusta, mitä ei pysty näyttelemään, mitä vaan on tietyssä ihmisessä. Tässä jätkässä on sitä ihan vitusti. Tiedätkö, mikä kans tulee mieleen tässä seurasta äijästä? Siis Michael Wincott. Niin, tulee. Mutta tämä Ja siis mies... se oli muun muassa, tiedätkö missä leffassa, mitä tässä ei nyt ole näissä 2 mainittu? Usual Suspectsissa. Niin no, joo. Just katoin. Ja sitten Under Siege 2. Kyllä. Eli Peter Green. Okei, mutta siis tää on vähän huono tää kuva tässä, mikä oli ensimmäinen siinä. Mutta siis Peter Green... Pulp Fictionissa pannaan perseeseen. Joo. Tai panee perseeseen. Joo, se on se Jet siinä. Ja sitten Under Siege 2 se on se äijä, että you know, I have never considered myself a vicious person, but you're like a fucking cockroach. I wanna crush you. ja sitten toi Usual Suspectsissa se on se yksi äijä, mikä ne tapaa siellä Los Angelesissa jo. Ja sitten Judgment Nightissa. Ei ole, onko se muka Judgment Nightissa? Mun mielestä siinä on se... Maskissähän se on, siis sen Maskihän on sen niin kuin varmaan se kaikista isoin niin kuin rooli. Niin kuin. Mutta Maskin pahis, joo. Niin, eikö se muutu kans niinku pahaksi mäskiksi joo, siinä? Joo, niin onkin. Ja sitten Jed is dead, baby. Niinhän se on kyllä. Nyt se on dead kyllä tää. Joo. Eikö tällä ollut vielä, että siinä se kuolinpaikka oli ihan vitun veressä ollut? Ja mitä siinä oli sitten tapahtunut? Onko kellään mitään... Joo, siis sillä hän oli ihan hullu päihderiippuvuus. Joo, ja siis niinku harmi, koska siinä on niinku selvästi tämmöistä niinku lahjakkuutta. Ja Joo, siis niinku ulkoiset avut on niinku, just semmoisen, ainakin on sellainen B-action äijä, tiedätkö? Niinku, Se olisi saanut kohtalaisen uran, jos varmaan. Mä väitän, että olisi aika hyvänkin uran saanut, jos vaan niinku... Mä oon varmaan sanonut tämän aikaisemminkin, mutta mä en vittu muista, mistä se oli. Mutta siis tämä näyttelijä, tämä mies, se oli jossain isossa roolissa. Se oli iso leffa, iso rooli, ja se oli tehnyt oharit. Se ei ollut tullut ekana päivänä paikalle. Ja siis se oli varmaan se, mutta mä en millään muista mikä se oli, mutta se varmaan se, mikä lopetti niin kuin, käytännössä koko uran. Niin kuin, että okei, sä et tullut paikalle, selvä. Mulle tulee vähän mieleen tosta äijästä, tiiäksä, jos niinku, toi Silence of the Lambsin se vitun sarjamurhaaja äijä, niinku, mulle tulee vähän niinku se mieleen se niinku hahmo. Sen äijän... Ei kun jää toi Buffalo Bill vai? Joo. Niin. No joo. Niin kun se hahmo tulee mieleen, ei se näyttelijä, joka toinen sitä näyttelee, vaan se hahmo tulee mieleen. Mutta erikoinen kyllä. Mä en tiedä, onko jollain kertoa, mitä sillä niinku oikeasti tapahtui. Ei ole tuo Retribution sota ei ole vielä varmistettu kuolinsyy. Et siinä oli ilmeisesti siis, että se oli ihan kunnolla ollut veressä se kuoli. Joo. Se rikos NS-kuolinpaikka. Muuten vähän samannäköinen mies kuin Peter Weller. Kyllä. Robocop. Kyllä. Kyllä, vähän sama. Oliko se Sons of Anarchissa? Saattoi olla. Tätäkin äijä siinä piipahti. Mä en ole kyllä sitä kattonut. Niin, Dennis Leary. Joo niin, siis Dennis Learyn oikea käsi, okei. Vittu, tuotakaan leffaa mä en muista kyllä.
Siis Judgment Night, vittu siinä on kans kova soundtrack, siis yksi kovimmista soundtrackeista. Mulla menee aina sekaisin nämä kaksi elokuvaa, se missä on Bill Paxton, ne palomies Trespass. Se on vittu, se pitäisikö katsoa ne kummankin, Trespass ja sitten Judgment Night. Siis, mulla on Blu-rayna Trespass. Okei se, saisitko sä Judgment Night? Täytyy katsoa, jos löytää sen jossain. Ainakin mä ymmärsin, että suomenkielinen tai suomitekstillä saatava DVDkin on harvinainen tässä. No. Santeri Pajosanta netin mukaan kuolipaikalla oli joku lappu, joka viittasi vanhaan New Yorkin irkkumafiaan, mutta yhteyttä ei ole oikein varma. Oi saatan, jos tässä vielä se. Okei. Onko sitten toi Green, niin onko se varmaan, onko se joku irkku nimi? Niin, kyllä se on varmaan. Huhhuja, kovaa settiä. Hei, nyt kun mä vielä muistan, niin hei, jos se on kanavan jäsenet, mä lupasin näistä puhua enemmän näistä jäsenvideoista, niin kattokaa jäsenvideo, jos et ole vielä kattonut. Ensi viikolla tulee uusi jäsenvideo, niin mä näytän ton, eli ei vaan toi, niin. Charles Bronson, kuukauden Bronsonin jäsenvideo, jos oot kanavan jäsen, niin sieltä näkee, vain jäsenille, kuukauden Bronson. Ja tulee seuraavana viikolla sitten vähän lisää taas sitten. Elikkä ja supersäkki jäsenille sitten. Sitten mennään, hei tää oli muuten AI lisää. Tää AI hallunisoi tähän väliin, koska sinä varmaan tarkoitat, että koska kun tämä mies kuoli, minä lisään tähän myös tuottajana toimineen vaimonsa. Ei, kyllä mä laitoin sen siihen. Oliko se näin? Joo. Okei, se vaan jotain höpise siinä. Mutta Michelle Reiner ja sitten tietysti Rob Reiner. Tää oli kova juttu. Tää oli vuoden kovimpia. Se oli niinku, luulin jo, että nyt on tää lista jo täynnä, että niin. Nyt ei enää tässä mitään. Michelle ja Rob. Eli aviopariskunta sitten, ja Rob Reiner nyt varmaankin ehkä parhaiten muistaa nyt tietysti tästä elokuvasta Spinal Tap. Ja tai Stand By Me. Ja myös, ehkä vielä paremmin, Piina. Ja Kunniamiehet. Kunniamiehet, mutta no, vitsi, nää kaikki. You can handle the truth. Ei saa tehdä, kyllä mä varmaan Miserin pistäisin, mun suosikiksi. No siis se on ihan vitu hyvä, mutta jos me puhutaan ikonisista kohtauksista, mitä tää jätkä on niinku ohjannut, niin se on ehdottomasti Kunniamiehessä, kun sitten Jack Nicholson alkaa. You can't handle the truth, I want the truth. Että niinku laskettu, että aina kun on puhuttu jostain kaikkien aikojen kovimmista näyttelysuorituksista, yksittäisistä näyttelysuorituksista, aina mainitaan Jack Nicholson Kunniamiehessä. Aina. Ja se on vitun väkevä se äijä siinä niinku se. Mutta jos puhutaan tästä itse tapauksesta, tämähän on weird. Joo. Siis oma poika niin. Käynyt puukottamaan hengiltä. Ilmeisesti sillä pojalla oli ihan kunnon päihdeongelma kanssa. Ja oliko se niin, että se oli sitten jätetty pois testamentista niinkö mä ymmärsin, että se olisi niinku sitä jätettiin pois tai oltiin jättämässä pois testamentista. Ja sitten se kävi niinku pistään kylmäksi sitten. Joo, eli äitinsä ja isänsä. Oma poika oli murhannut siis äitinsä ja isänsä sitten. Ja tää oli kyllä siis kova. Ja, siis niinku, ja kun tää on semmoinen ohjaaja, tiiäksä, että nämä leffat on ollut kaikkia mun elämän vaiheiden aikana niinku mukana. Mä muistan aina, Stand By Me mä muistan jo pienellä lapsena nähneenä sen. Se on hieno. Ja Spinal Tapinkin mä muistan todella nuorena sen lähneenä ja vasta niin jälkeenpäin oppinut sitä enemmän arvostaa. Että silloin ei osannut katsoa sitä. Se pitäisi katsoa uudestaan taas. Ja, mutta mikä Spinal Tap vai? Ei vaan siis Stand By Me. Se on kyllä hyvä. Joo. Mutta eikö sä ollut katsonut sen uuden Spinal Tapin? Mitä? Sä katsoit sen uuden Spinal? Joo. Mun mielestä se oli hyvä. Joo. Siis mun mielestä se tarina päättyi just niin kuin se nyt pitää. Ja mun mielestä siihen saatiin vielä saatiin hyvää huumoria revittyä tämän ajan niin kuin humputuksesta, mitkä niin kuin on musiikkialalla ja tällainen sun muuta. Ja sitten siihen saatiin oikeasti kovia muusikoita mukaan, tulee niin kuin omalla nimellä. Niin. Että, siis sehän kertoo siinä viimeistä keikasta, mitä ne suunnittelee. Joo. Eli, mutta siinä mä näen, että siinä on siinä on tosi pitkä se aikaväli. Että siinä välissä olisi pitänyt tehdä se toinen. Eli niitä olisi pitänyt olla se 3, niin kuin, että se vähän jopa kerkeisi unohtuu koko juttu. Niin, että jos niin kuin liikaa kulunut aikaa, liikaa virrannut vettä. Niin, että siis tämä oli ilmiselvästi suunnattu näille alkuperäisen Spinal Tapin faneille, jotka saattoi sitten vähän pettyä.
Mutta mä taas siitä tykkäsin siitä. Mun mielestä Paul McCartney oli ihan loistava, Elton John oli ihan loistava, kun se jäi sen Stone Age-patsaan alle siinä pyöriin ja jalka oli vääntyneenä. Ja siis mä en ole nähnyt tätä, mutta toi tarvii kyllä katsoa. Ja hei, Virve heittää Piinalle sydäntä ja 2 euroa. Kyllä nyt on varmaan aika ottaa tässä nyt vähän Se oli kyllä siis... kisviskiä. Se on siis todella tunnettu ohjaaja ja vittu käsittämätön tapaus. Miten vitussa voi tolleen niin menettää elämäänsä niin kuin. Ihan käsittämätön. Perhe on pahin, niin sanoo Thunderboltti ja se on ihan oikein kyllä jo. Ja hei, Veli-Pekka Koskonen siirtyi taas sanoa ui. Ja hei, muista Veli-Pekka katsoa tämä Machine Gun Kelly ja Kuukauden Bronson ja about 50 muuta jäsenvideo sieltä sitten ja tulla Discordin server. Niin Rob Reineri hän näyttelee myös siinä Ed TV:ssä sitä TV-kanavan johtajaa, jollain se vitun Ankan kaulakulli. Ja sitten Wolf of Wall Street siis se sen äijä, mikä tulee se. Vittu, mä olin just katsomassa saatana mun suosikkisarjaa, se mikä McCall. Vittu, joku soitti puhelun. Voiko sä kuvata, joku soitti puhelun? Vittu, kusipä. Nyt mä vastaan sen puhelun. Satana, mä sanon sitä haista vittu. Hello. Sitten Pereajan pahin. Se näytteli sitä hippipoikaa. Ja siis sitä poikaystävää. Joo, Rob Reiner näytteli sitä hippipoikaa. Nyt mä menen kuselle taas. No niin. Yes. Kuselle taas. Näitä nimiä tulee kyllä ihan kivasti. Kuselmassa uudestaan. Mä olen kuusella vaan. Älä aina Apassi unohda laskiaispulla. Me ollaan aika Mitä on? Laskiaispulla. Joo, mä syön sen kyllä. En paskalla yrjöllä, en runkullakaan. Aina vaan uudestaan, kun sen kuolleiden muistolle vaan. Olipa se mautonta, se oli mautonta, se oli mautonta. Kukas se oli? Uudestaan, se oli mautonta. Missä se näytteli? Näyttelikö se missään? Ei vaiska. Oliko se Ocean Elevensissä? Se Karrainen. En muista. Oliko se Ocean Elevenissä? Niin kuin Rob Reinerin isä. Ai, Rob Reinerin isä? Se on Karrainen. Ja se on kuulemma kanssa joku ohjaaja. Kuuluisa ohjaaja. Ei se mun oli joo, se oli Karra. Vittu mä muistin sen. Se oli se vanha Papparainen siinä, joka oli siinä porukassa mukana. Ocean Elevenissä. Mutta joo, siis mun mielestä toi Don Corleone sanoi, että Rob Reiner Wolf of Wall Streetissä cameo. Ei se ole mikään cameo-rooli, siis se on ihan kunnon rooli mun mielestä siinä Wolf of Wall Street. Niin joo. Oli joo. Niin. Se on se isäukko siinä. Mutta joo, Spinal Tap 2, niin pitää katsoa ja 1 on kyllä klassikko ja siinä on monta hyvää kyllä ja näin. Joo. Sitten seuraava on vähän surullisempi tapausta kanssa. Niin. Sä tiesit tästä enemmän, eli siis tämähän on Vairissa näyttelee muun muassa. Tää jätkä. Ja tää tosiaan ilmeisesti käytetty hyväkseen Hollywoodin porhojen toimesta ja hirtti itsensä. Siinähän se oli. Hirtti. Oli pitkään tapellut kanssa. Onko tässä nyt jotain taas näitä Epstein-hommia sitten? Niin, ilmeisesti ei Epsteinin, mutta siis näitä Weinsteinin. Niin ja sitten joku saatana, mikä tää saatana, tää Bill Cosby. Ei vaan toi räppäri. Kuka se nyt oli? Puff Daddy. Niin, Puff Daddy. Olisiko niitä jotain juttuja siinä? En tiedä. Mutta siis tää lähti, mutta siis tää jatka on ollut vaikka ja missä. Generation Killissä oli yksi niistä. Mutta nyt kun mä katson tuota kuvaa, niin mä muistan, oliko siinä kakkosseasonissa se? Joo, se just. Joo, siis se niin poika, mikä vähän niin kuin joutuu isänsä takia niin kuin siihen keskelle sitä jotain, niitä mun mielestä just, joo. Sataman välien se oli kyllä, mun kakkoskausi oli ihan hyvä. Niin, siis kaikki aina sanotaan, että vittu kun se on paska se kakkonen. Et se ei liity siihen jengijuttuun ollenkaan. Ei pidäkään vittu liittyä. Siis se pointti olikin, että tehdään jotain ihan muuta välillä. Ja siis se niin kuin Wiren kakkoskausi, se on, mä tykkään, se on ihan erilainen kuin muut. Ja siis semmoinen vähän niin kuin mikrokosmos, tiedätkö siitä, miten tämä niin kuin mafia, rikosyhteiskunta toimii, niin kuin tämmöinen mikä toimii niin kuin lahjuksilla ja niin kuin
tiedätkö, työväenliitolla ja tämmöisellä. Siis se on niinku jotenkin ihan mahtavasti tehty. Kun siis mä ymmärsin, että alun perinkin se Vairin tarkoitus oli ollut se, että niinku kaikki jutut käsittelee ihan eri teemoja. Ja sitten muuttaa se kolmosjuttu, hän vietiin takaisin, koska kakkonen oli ilmeisesti katsojaluvut oli laskenut aika paljon. Ja sitten lähdettiin viemään takaisin kolmosen niin ykkösen suuntaan. Stringer Bellin otti siihen takaisin ja näin. Joo. Mun mielestä siis se oli vitu hyvä, että niinku tehdään, että näytetään miten tämä homma toimii niinku ihan muissakin jutuissa kuin pelkästään näissä soluttautumiskautta niinku jengijutuissa. Gosoki sanoo, että lapsena kokenut ahdistelua ja tuonut sen ilmi aikuisena, mutta ei ollenkaan oikein kukaan ottanut tosissaan. Okay. Kyllä. Ja se oli, mun mielestä se oli vielä jotain Hollywoodin porhonimiä, se oli niinku maininnut ja kukaan ei ottanut tosissaan. Hei, Santeri Paju on samaa mieltä, että kakkoskausi on kovimpia juttuja viressä kyllä. Joo. Sitä pitäisi käsitellä, TV-sarjoja pitäisi käsitellä niin siis semmoisia vitu hyviä kausia niin kuin pitäisi puhua. HBO varmaan olisi kaikista suurimmassa kulutuksessa sitten, jos niin kuin lähdetään. Game of Thrones, Sopranos, Vairi, Otsi. Sieltä löytyy. Sitten niitä varmaan jotain hyviä skifi-juttuja, mitä on moni suositellut, mä en ole tosiaan katsonut niin kuin kaikkea just. No, joo, mutta ei nyt mennä siihen. Pois. No, mä oon Boysia kattonut aika paljonkin. Ei kyllä paria viimeistä seasonia, mutta ne mikä oli tossa. Exe 2. Mut sitten meille lähti todella rakas muusikko, kitaristi. 22. päivä joulukuuta. The water doesn't flow. It pours with every poison you can think of. When I'm beneath the street light, with the light in joy I know. This can be unbelief, way down in the shadows. There's no pervert of wills of violence, and the joke of smile of every face. You can think of poison. This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell. Kyllä. Ai. Ja siis muitakin hyviä biisejä. Toi on varmaan ehkä se tunnetuin. Blue Cafe. Ei kun siis Blue. Where have you been? Where are you going to? I wanna be with you. Where have you been? Where are you going to? I meet you down at the Blue Cafe. Down on the beach. Joo, On the Beach, se on kanssa. Ja sitten hei, Looking for the Summer. Kyllä. Tää jätkä siis todella aliarvostettu kitaristi muusikko. Että mun mielestä tällä jätkällä oli vitusti parempi ääni kuin esimerkiksi Eric Claptonilla, jolla oli mun mielestä kuitenkin, nämä on vähän samaa, niin kuin kitaristi juttu, mutta tällä on vitusti parempi ääni. Tällä oli kunnon raspi ääni. Niin kuin. Ja nämä soitteli kumminkin tosi hyvin kitaraa ja tämä veti slide-kitaristina, tämähän oli ihan vitun kova. Se on justi, se on hyvä pointti. Mun mielestä näissä on vähän samaa kuin on niin kuin ollut kaikissa noissa. Tai siis Eric Claptonissa ja Chris Reassa niin kuin on paljon ja samaa. Sillä hän oli yksi leffa, missä se näytteli ihan pääosaakin. Mikäs se on? Mähän vittu muista. Onko se oma elämä? Se oli mun mielestä se oli semmoinen joku ihme veijaritarina. Okei. Mun mielestä se oli joskus siinä 90-luvun lopussa tai 2000-luvun alussa jompikumpi. Mutta tosiaan hieno muusikko. Ja se tuli vähän silleen puskista kanssa. Ja siis tässä on kaikkia näitä musiikkoja ollut, mitä sä pistit tähän listalle. Niin ne on sellainen, okei, en mä nyt niin tiedä tälleen. Mutta täytyy sanoa, siis Chris Rea on ollut kyllä niinku siis semmoinen, mä en todellakin tiedä. Voin sanoa, että tällä oli hyviä biisejä. Kyllä. Semmoisia, mitä on monta kertaa kuunnellut. Ja siis on joku haikeita biisejä, tiedätkö sä, että... Kyllä. Mikäs se oli se? Toi Venäjä, toi yksi vielä. Eikö tällä ollut joku joulubiisi kanssa? Do they know there's Christmas? Fool if you think it's over. Fool if you think it's over.
Mä otan yhden limsan vielä ja se loppu sitten. Fool if you think it's over, it's just begun. Sitten mä käyn kusella. No niin. Tosiaan se oli niin Chris Rea, niin laitetaan kohta se seuraava nimi. Joo. Fool if you think it's over. Seuraavaksi on varmaan muusikko kanssa, mä veikkaan, jos mä oikein muistan, jos mä sen listan tein niin kuin piti. Joo, Oliko seuraavaksi muusikko? on, kyllä. Joo, oliko se Kuren kitaristi? Kyllä. No niin, laita Mä se voin siihen. pistää sen, eli Perry Bamonte, kitaristi, joka oli töissä Kure-nimisessä bändissä. Apassi kusee nyt sitten, niin se varmaan sitten. Hän on muun muassa säveltänyt Kuren biiseistä tai Friday I'm in Love. Friday I'm in love. Se on muuten varmaan ainoa Kuren biisi, minkä mä osaan nimetä nimeltä kyllä. Mä en kyllä mitenkään voi sanoa, että mä oon mikään Kure-asiantuntija tai... Mutta Growissa soi muun muassa. Joo. Mutta se oli... No vähän niin kuin ensimmäisiä bändejä, tiedätkö näitä tämmöisiä goottilaisia. Joo, sitähän se oli. Niin. Ja sitten sanotaanko Joy Divisionilla oli varmaan paljon tekemistä, että ton tyyliset bändit pääsi pinnalle. Joo. Että kyllä mä näen, että se oli sitä koottilaisuuden niin kuin alkuaikoja kuitenkin. No, haluatko sä sanoa? No eipä mulla oikeastaan. Kyllä mä nyt Kurea tykkään ja ei siinä. Mutta niin kuin en mä silleen mikään suurkuluttaja, tiedätkö kuitenkaan ole. Joo. Mutta kuitenkin legendaarinen bändi ja ansaitsi varmaan edes pienen maininnan asiasta. Sitten tuli se meille varmaan läheisin, meille henkilökohtaisesti varmaan läheisin ja etenkin Tampereella Ikurin turbiini. Ikurin turbiini, herra Pate Mustajärvi, Pauli Mustajärvi lähti sitten Mananmajoille. Oli löydetty syöpä sitten syksyllä. Joo, ja liian myöhässä sitten. Vittu ärhäkkä syöpä siis, niin kuin, mä en muista mikä syöpä on, joku haiman maksaa joku semmonen vittumainen. Niin, sitten lähti. Niin, ja sitten siinä oli se just, että se oli just sitä ennen Popedasta eronnut. Eli kyllä ne niin tiesi jo, että tässä on niin kuin vähän isompi juttu nyt meneillään. Ja ei siinä mennyt kauan, kun se sitä ilmoitti ja henki lähti. Eli se oli siis todella pitkällä ollut. Ja... Joo. Meillähän se on hyvinkin rakas äijä, koska siis se näytteli mun faijaa tuossa Hervana hurjissa kyllä. Joo, ja siis mistä me päästiin kuvaan siis sinne se kuvattiin Mustajärven tilalla siellä sen nimi on Mustajärvi. Oliko se joku 50 kilometriä Tampereelta tai jotain semmoista ja sitten siis kato, se johtui siitä, että kun toi Matsin äijä Juke, niin ne oli ollut kalastuskavereita Pate Mustajärven kanssa. Ja sitten jotenkin me oltiin saatu viesti sieltä, voiko sä kysyä, että tuleeko se meidän filmi? Pate oli sanonut, että joo okei, tulkaa vaan tänne kuvaa, että me otetaan tässä vähän viinaa. Ja hän tulee kuvaa siinä. Ja me vietiin se kossupullo palkkioksi siitä ja Pate vetäisi sen lärviin siinä. Se mitä se juo sinne kuvassa, niin oli tosiaan se lahjoituspullo siinä. Ja ei siinä kauhean monta huikkaa tarvinnut, kun kossupullo meni Pate huiviin kyllä. Että. Joo, ja se oli hauska, kun se otti sen tosissaan. Se oli sen kässärin kanssa, se taapers ympäri sitä pellon reunamaa siellä. Ja vallottaako se herman takaisin, vallottaako se herman. Se kuului niin kuin kauas, kun se möykkäs menee sillä. Joo, ja siis se, muistaaksä se siellä oli se navetta. Joo, se oli ihan täynnä vittu kaljapulloja. Ihan täynnä kaljatölkkejä, siis pulloja ja tölkkejä, siis niinku ihan vitusti. Mä en ole ikinä niin paljon tyhjiä kaljapulloja missään. Ja se oli hyvä, kun siinä ajettiin sisään. Siinä oli semmoinen, siis isoista tammista. Tiedätkö jossain niin kuin Forest Campissa, kun sä meet sinne tilalle sisään, niin se oli varmaan monta kilsaa pitkään ennen kuin mä päästin sinne talojen pihalle. Niin. Että puista semmoinen ihme väylä, missä niin kuin mentiin sinne sisälle. Ja siinä oli peltoa muut, mutta tosiaan niin kuin semmoinen väylä mentiin sinne sisälle. Siellä oli varmaan maailman pisin pöytä. Silleen niin kuin siinä pihassa, missä Pate istui siinä pöydän päädyssä sitten. Me mentiin sinne niin kuin morjestaan sitten. Mustajärven mökki on Parkanossa 120 kilsaa Tampereelta. No okei, joo. Siis se on varmaan se paikka kyllä jo. Mutta se oli Mustajärvi-niminen paikka, kun tosiaan missä oli. Se oli. Joo. Mutta joo, se oli hieno kokemus ja tykkäsin kyllä. Mä muistan, että
Ja mehän kuvattiin siis, niin. Mattihan ajoi sen pois sen auton sieltä. Joo, siis se kato kun, menikö se viemään Pateen johonkin baariin tai johonkin? Se auton, vai pitikö se auto viedä johonkin? Me vietiin siis, sehän on otettu Paten kämpän siitä parkkipaikalta, on otettu se meidän kuva, missä me ollaan siinä, sen autoon nojataan. Joo. Eli se on siellä otettu. Joo. Ja tosiaan se kutsui, että tulkaa ottaa pojat kaljaa ja hammuskelen kiekkoja. Vittu kun mä en muista tätä, mutta niinku, minkä takia me ei menty sinne? Joo niin. Minkä takia me menty sinne? Näin, sen mä tiedän, me ei kyllä menty sinne sitten, mutta why? Tässä kyllä, tai sanoiko se ihan kohteliaisuuttaan vaan? Niin, voi olla, tiedätkö, mutta siis se, että niin kun, jos me oltais menty, niin mä olisin mennyt. Niin, me olisi varmaan nyt toinen tarina kerrottava, mitä siinä filmissä ei näy, mutta tosiaan katsokaa sieltä Hervanna hurjat sitten Trash Video Finland-kanavalta, niin sieltä löytyy toi meidän kohtaus, että ei nyt aloita sitä tässä katsoa, että mä oon sen jakanut jo pariinkin otteeseen tuossa. Niin ja vittu siis, miten suuri pala Tamperetta nyt kuoli. Se oli niinku siis, se ja eput. Jos epuista niinku, sitten ei jää enää mitään muuta kuin Mikko Alatalo jäljellä. Niin. Et sitten on kaikki semmoiset isot tamperelaiset on kuollut. Pojees. Silloin viimeksi kun mä olin tuolla, siis kato kun mä olin katsomassa sitä Kalamarin unionia silloin elokuussa, kun alkoi kesäloma, se oli tuossa Tampereen teatteri. Siellähän oli toi Eppu Normaali asia. Eppu oli siinä, vai mikä sen nimi on se? Siis tää laulaja vai? Niin. Ei vittu, se kyllä näytti jo Martti. Niin, näytti kyllä jo aika vanhalta, tiedätkö. Sielläkin voi olla, että otettu kyllä jo. Joo, mutta kyllä tosiaan, niin mitäs Popeda menikö? Niin, no siis tää on hyvä keskustelu. Siis niin kun, ei tää nyt mun mielestä niin kun ole sillä lailla, että totta kai mä nämä hitit tiedän, mutta en mä kyllä ikinä voi sanoa mikään Popeda-fani. Joskin mä tykkään paljon enemmän tästä Paten soolourasta sitten, kun on tää Ukkometsä-levy. Niin, ja sitten mä muistan myös sen, kun muutettiin Suomeen, niin soi tää Elisabeth Rehn biisi. Ja sitten samalla oli silloin presidenttivaalit oli tulossa. Ne. Oli Martti Ahtisaari vastaan Elisabeth Rehn oli niin kuin viimeinen kierros käytiin silloin. Ja mä en muista tuolla. Joo, ja silloin nämä oli ensimmäiset semmoiset pressavaalit. Ne. Missä tiedätkö, myöskin käytettiin hyväkseen kaiken maailman viihdeohjelmia. Että nämä oli kaiken maailman tuttu juttu showssa ja sitten jotkut lauantain ilta jotkut jutut, missä ne oli niinku siellä vieraana sun muuta. Niin ne oli ensimmäiset semmoiset vaalit, mä muistan sen. Ja tosiaan Elisabeth Rehn oli toisella kierroksella Martti Ahtisaarta vastaan ja Martti Ahtisaarista tuli silloin presidentti. Joo. Ja silloin oli tää Syytän sua Elisabeth Rehnillä, se oli tosi niinku isosti tapetilla silloin. Joo. Oliko se just tullut silloin, että niinku just tähän aikoihin naiset pääsi ekaa kertaa niinku, tai joutu. Tai sai tulla armeijaan, jos halusi. Niinku. Niin. Tai jotain vastaavaa. Niinku, mutta mä muistan sen ajan, että silloin alkoi viihdeohjelmilla olemaan niin kuin iso merkitys, että kenestä tuli presidentti. No. Eli niin kuin, että kun Koivisto taisi olla viimeinen semmoinen pitkän alan presidentti, joka vaan äänestettiin tyyliin parlamentaarisen keinoin vai Kekkonen ja sitten oli Koivisto. Eli ne oli kaikki semmoista tiettyä jatkumoa, mutta oliko sitten Martti Ahtisaaren presidenttius sitten sillä, että se oli ensimmäinen virallinen demokraattinen äänestys. No ei, oli nyt varmaan Mauno Koivisto ennen ollutkaan, mutta joo, tämä on liian iso aihe tähän keskusteluun. Mutta niin kuin Santeri Pajuselta heti alkoi soimaan päässä, niin mä olin sotamies, joudun kaukopartioon. Mutta siitähän oli Agentsi tehnyt jo oman. Mutta alun perinähän se oli Highwaymen-niminen bändi, missä oli Siellä muuten aikaisemmin joku sanoi Highwaymen. Että siinä oli Willie Nelson, Johnny Cash ja joku kolmas. Kuka vittu se kolmas oli? Mutta kuitenkin se oli se, I'm a highwayman. Että siis se on niinku... Niin oli kans se oma versio. En mä viitti sitä laulaa, se on liian härski kyllä tähän lähetykseen. Ja siis liian Chris Christopherson, kyllä, se oli se kolmas. Kiitos. En viitti laulaa sitä meidän versioa. Se Waylon Jennings, Willie Nelson, Chris Gray, eli niitä oli 4. Okei, hyvä. Waylon Jennings oli hyvä, jos olette
Netflixissä on hyvä dokkari tuossa We Are The World-nimisestä biisistä, että miten se nauhoitukset on käynyt, niin Waylon Jennings oli siellä hoitamassa viinaa ja luuli, että siitä tulee semmoinen hieno niin kuin, tehdä niin kuin äkkiä, niin kuin vähän jammaillaan ja tehdä joku juttu. Sitten se oli nähnyt, mitä Pintaliito-oravia oli tullut sieltä, siellä tulikin Tina Turneria ja tällaisia, se oli vaan, että fuck this shit, lähtenyt menemään. Nyt lähtee lauta. Fuck this shit. No okei, jos mä laulan sen meidän version, niin sitten kukaan ei saa loukkaantua tässä sitten. No niin, se menee näin. No kyllä sä sen. Mä tapoin Raulin, saimainen homon tappajan, vain persettäni puolustin. Saimainen puskarunkkarin. Mä nussin miehen, saimainen puskarukkarin, vaikka itseäni tyydytin. En keneltäkään muniani revinyt pois, mut auki revittiin mut homot minut pois. Mutta jos palataan vielä Pate Mustajärveen, niin Ukko Metsä oli hieno sooloprojekti. Mä en tiedä, tekisi muita soololevyjä sitten siinä. Tekihän se satana. Se teki muun muassa tosta Bruce Springsteenistä teki muutaman biisin. Se Born to Runista se teki oman version siitä. Ja sitten, sitten Johnny Cashista hän teki myös suomenkielisiä versioita. Se ei ollut hirveän hyvä se Johnny Cash. Kiihotuin, vielä pahempaa kuin pahastuminen. Suomen versio We Are The World on apua orkesterin. Maksamme velkaa, me maksamme velkaa. Joo. Mutta ei mitään, Patelle sitten tosi... Oli todella iso pala suomi-rockia, manserockia, siis iso suomi-pala, siis suomi-musiikkia, tosi iso osa suomi-musiikkia lähti ja yksi ikonisimmista tamperelaisista ihmisistä. Todella iso. Varmasti valittu monta kertaa vuoden tamperelais vai mitä nämä on. Niin, joo, ja siis oliko se niin, että se tuli vähän myöskin tämmöisillä niin kuin vasemmalle päin olevilla mielipiteillä tuli ulos viime vuosina. Niin ja oliko se juttu, että tiedätkö, että se ei enää laula sitä biisiä, se, että jos pillua saa. Niin. Jos pillua saa, mä lähden mukaan. Niin se ei suostunut laulaa sitä enää niin loppuun. Oliko se? Mä en muista, mutta kuitenkin nyt se oli jotenkin. Mut joo, hieno mies. Ja kepeät mullat ihan aidosti ja se oli kaikista meille varmaan läheisin. Kyllä, joo. Mennään sitten vielä pari nimeä tässä. Brigitte Bardot oli sitten ihan niin kuin joulupäivän jälkeen sitten 28.12. Osaatko sä nimetä yhtäkään Brigitte Bardotin elokuvaa? En mäkään. Siis mä en tiedä nimeltä. Ja siis että tää on niinku seksisymboli, tiedätkö, että kaikki on ollut... Se oli Euroopan vastaus tällä Marilyn Monroelta. Joo. Ranskalainen muija, eikö vaan? Ja oli sitten niin kuin just kovaa paskaa silloin 50, 60, 70-luvulla varmaan joo. Mutta jos kysytään yksikin elokuva, onko mä nähnyt, niin en muista nähnyt. Nämä on just näitä joku herrasmies Ansa, joku tämmönen niinku, come on, en mä vittu tämmöstä nähnyt saatana. Mä haluan nähdä pornoa ja panoa, sukkahuisen naisen mummon tappoja saatana. Eikä mitään Brigitte Bardot tai tasokasta niinku naisten mies elokuvaa. No kertokaa Brigitte Bardotin elokuvia. Jumala loi naisen, en ole nähnyt. Okei, en ole nähnyt. Onko mitään semmoista, tekikö se Jenkkilässä mitään? Aatto taas sanotaan tällä no niin, sieltä jo katsoin. Aatto taas Brigitte Bardot. Ja Jumala loi naisen, ihan vittu hyvä. Ja vittu hyvä, Jumala loi naisen, jos et sinä tiedä, että Jumala loi naisen. Ja vittu jätkä ei tiedä vittu filmeistä mitä. Haista vittu. Aatto taas. Aatto taas. Joo. Bardolta voi suositella Keskipäivän aavetta, vaikka onkin Godard-leffa, niin ei ole sitä itseriittoista paskaa, vaan aidosti koskettava leffa erosta. Okei. Antti joskus uhos, että se tuo mulle Godard-boksiin, että pitäisi katsoa. Siinä on kuulemma ihan vitus. Se on just hyvä Antti, kun sanoo, joo, on ostanut ihan vitu iso boksi tällä. Niin. Kauan se on ollut sulla hyllyssä?
No varmaan 3 vuotta. Monta sä oot kattonut? En yhtään. niin. Sekin on pelailee nyt Antti tosi paljon. Kun niin, eikö niin se Xbox? Joo, se osti multa Onen osti pois. No. Ja nyt se hakkas ton 100% ton Tony Hawkka 1, 2 Definitive Edition. Tässä on life goal there, right there. Godardin katsominen on vähän kuin raapis hiomapaperilla silmiä ja hakkaisi samalla lihanujalla omaa kiveksi. Miksi sä niin tekisit? niin, tässä on Godard. Jean-Luc Godard. Jean-Luc Godard. Hei, tiedättekö mitä katsojat? Se alkaa olemaan sitten varmaan tässä listalla. Kello on 9:10. Aika hyvin ajoitettu. Hieno, olkaa hyvä. Tosi niin. Täydellinen lista. Mutta toki tästä jäi niitä urheilijoita pois. Esimerkiksi George Foreman ja Ricky Hattonin mä olisin halunnut mainita. No, nyt voidaan mainita. No George Foreman, niin mä en muista koska se kuoli. Mun mielestä se oli siinä alku ja sitten Hattoni kuoli siinä kesän tienoilla. Niin Ricky Hattoni, niin hän oli mun mielestä viimeisin semmoinen brittinyrkkeilijä, josta mä ihan aidosti tykkäsin. Ja se oli kyllä semmoinen erikoinen tapaus kyllä, että hän työskenteli siis niin kuin vaikeasti päihderiippuvaisten kautta masennuksesta kärsivien ihmisten parissa. Ja muun muassa Tyson Furyn hän hauttoi kuiville ja sehän oli tappamassa itsensä Tyson Fury. Ja Hattoni sitten itse vaan onnistui oman elämänsä piilottaa. Kaikki tiesi hänen niin kuin menneisyytensä sun muuta, mutta niin kuin nykytilanne näytti hyvältä ja kunnes oman käden kautta sitten lähti ihan kaikkien yllätykseksi. Okay. Aika sääli. Ja sitten tosiaan Foremannihan, jos olette nähnyt meidän We Were Kings, tämän dokkarin, niin hän on yksi niistä ehkä maailman kuuluisammasta nyrkkeilyottelusta kertova dokkari, eli We Were the Kings, eli Rumble in the Jungle, missä George Foreman otteli silloin Muhammad Alia vastaan. Ja siitä on tehty tosi hieno elokuva kuin We Were the Kings. Tämä on 3. kerta, kun mä tämän mainitsen, ja kattokaa se. Ja Foremanista on myös tehty elämänkerta-elokuva. Ja Foreman teki kyllä isommat tilit kuitenkin sitten hänen grillillään, mitä mainostettiin joskus aikanaan, niin tuossa Ostos-TV:ssäkin mainostettiin semmoinen. Siis minkälainen grilli? Siinä on semmoinen siis grilli, mikä imi, niin kuin, siellä oli se ensimmäiseksi tehty semmoiset urat, missä tuo rasva valuu pois sieltä, niin siellä oli semmoinen kippo, missä niin kuin toi ylimääräinen rasva valuu pois. Niin kuin. Se oli semmoinen erikoinen grilli. Siihen aikaan semmoinen tekniikka ei ollut vielä. Joo, nyt kun itse asiassa sanot, niin se on niin tosi niin kevyttä. Niin, kaikki rasva valuu pois. Joo, itse asiassa nyt kun sanot, niin muistuu jotenkin hämärästi mieleen. Joo, mutta hei, Virve 2 €, Michael Metsinä muistan vielä. Ei, Olka Temmonen. Olka Temmonen, niin. Miten vitussa se nyt jäi pois? Se puuttuu. Hei, Joni Laaksonen, kiitosta. Ja hei, saa koko ajan sanoa, jos me ei mainittu tänä iltana vielä. Miten se on jäänyt pois? Mun mielestä mä vielä, eikö se kuollut ihan tuossa marraskuussa vai joulukuussa? Se oli aika loppuvuotta kyllä, ja siis tämähän oli suuresti uutisoitu tapaus, koska se oli näkyvästi tämä syöpä. Mutta Olka Temmonen, niin marraskuun lopussa. Tuukka Temmosen puoliso, ja mä en tiedä mitä vittua se on tehnyt. Ja kyllä joo, pojat, kitaristi lähti kans kyllä. Pojat? Joo, se oli semmoinen punkkibändi. Mutta joo, tosiaan Olka Temmosella, sehän oli tosi ärhäkkä syöpä siinä taas jälleen kerran. Milloin Vilho menee julkisnyrkkeilymatseihin? Suostuisitko, jos sulle ketä vastaan mä menisin? Pottukoiraa. Kuka se on? Pottis. Se on Suomen suurin rappio striimaa. Hei, tässä on Match Made in Heaven. Ala aukoon päätä. Pottis, pottu. Täällä on sulle vastustaja vitun läski. Tuu sitä ennen näin. Pottu. Onko susta vittu mihinkään? Uhkasit vittu vetää immua turpan. Tässä on sulle Viljo. Käy ottaan sen kanssa matsi. Ice Skate 7. Ice Skate 7 vittu. Otatte vittu. Joo. Vai otatko sä Transu Claudia vasta? Hähä. En mä halua aukoa kellekään päätä. Ei, anteeksi pottukoira. En mä tiedä kuka sä oot. Ei. Mutta hei, jos otetaan. Julkisnyrkkeily. Sitten on niinku pottukoira vastaan. Pottukoiralla on Suomen suurin suu, kunnon pään aukoja, vaikka on semmonen mätisäkki, ettei se lapseta kehässä, sanoo paskahanska. Jep. Mä en ole ikinä kuullutkaan tämmöisestä henkilöstä.
Sitten siellä oli Michelle Transport. Mä voisin katsoa, mulla on ne listat kaikki, mitä mä oon jättänyt pois. Täällä on kans jotain nimiä. Hei, käytän se viimeinen nimi nyt läpi, niin mä kaivan tosta. Hannu Karpohan kuoli kans tänä vuonna. Oliko niin oikeesti? Kyllä. Ei vitsi. Että kun se ei ollut taas näyttelijä, tiiäksä, että se ei ollut siinä. Mutta oli se kyllä julkisuuden henkilö. Joo, se oli ja minkälainen vittu, miten se vaikutti suomalaisen mediaan ja sitten se, että hän oli kaikista isoin oikeistolaisten viha, tai siis kokkarit vittu pelasti aina. Hei, itse asiassa nyt kun Sammon Tre sanoo, Eila Roine mainittu, Pikku Kakkosen Eila mummo. Hei, tiedätkö sä mistä mä tiedän ton? Nyt kun sanoit ton. Mun äiti sanoi tällä viikolla puhelimesta, olin Eila Roinen hautajassa, koska meidän äiti on siis tuo vanhainkodissa, se tekee siellä sitä keikkahommaa. Ja Eila Roine oli siellä ja se kuoli ja se oli mennyt sinne hautajaisiin. Ilmeisesti ne oli tutustunut siellä sitten jo. Eila Roine, okei. Ei ollut tässä listalla, mutta sano sieltä Hannu Karpo. Okei, otetaan Hannu Karpolle. Cheers. Sitten muun muassa Roberta Flack, eli Killing me softly with chainsaw, killing me softly with chainsaw, killing me softly with chainsaw in the ass, chainsaw in my ass. Joo, hän meni kuolemaan. Sitten meni kuolemaan Angie Stone, se on muuta kuoli auto-onnettomuus. Se oli semmoinen soul-laulaja, R&B-laulaja kanssa. Eli kyllä täällä vaan on. Ostin Hannu Karpon studiokamaa viime vuonna aika paljon. Veli-Pekka Koskinen. Hyvä. Hei, laita se viimeinen nimi nyt siitä. Viimeinen nimi, siellä joku name droppasi sen Rip Isaac Whitlock Junior myös. Shit! Ja se on shit! Eli Isaac Whitlock, eli The Wire-sarjasta, ainakin mulle parhaiten tuttu, siis se, onko se niinku pormestari vai joku poliitikko? Joo, se niinku myöntää rahaa. Niinku, joo, joku poliitikko niinku on. Ja sitten niin alat tutkimus tulee, jos tulee se shit. Aina kun tulee joku uusi case, että vittu me tehtiin tätä. Shit. Mutta siellä joku sanoo Kyllä meni. Niitä tuli yli 300 alun alkaen ja ne piti tiivistää. Ja mä niinku 50 Ville niinku pyysi, että 50 nimeä. Ja mä sanoin, että mä en voi näitä jättää pois, että 67 minimi. Ja mä joudun jättämään vitusti pois täältä porukkaa. Niin. Täällä oli paljon käsikirjoittajia ja tällaisia näin, että... Tää oli just hyvin ajoitettu, siis niinku mun mielestä. Ja siis niinku... Tietysti se on helpompaa, jos seuraavalla kerralla kirjoitat ne, tiedätkö, jotenkin digitaalisesti. Niin, no kun en mä tee, niin mä tykkään kirjoitella. Eikä sinne mitään, ei se. Mä tykkään omalla. Ja sitten muun muassa Monster Magnetin perustaja ja jätkä niin kuin Steve Cronin meni kanssa sitten kuoleen, alkuperäinen laulaja. Muun muassa. Tämmöisiä nimiä. Sitten oli tämähän kuoli kans tää Bill Cosby. Poikainen, Bill Cosbyn se poika, joka näytteli, se kuoli kans siinä tässä näin. Noniin, mutta puhutaan nyt Sheet-äijästä. Sheet-äijä? Missä mua? Isaac Whitlock. Se on tossa siis Spike Leein leffoissa. Se oli Spike Lee. Se oli senaattori Clay Davis oli tuossa Wiressa ja sitten Spike Leein filmissä 25. Ja molemmissa tuli Sheet. Joo, sit se istuskelee siinä sohvalla tälleen. It's a nice, it's like a funny couch. Sheet. Sillähän oli ne rahat piilottanut sinne, tai huumeet oli piilottanut. Hei, Adebisi Blay siirtyy tasolla tukia. No nekin, tervetuloa ja tuu Discordille sitten höpettelee sieltä. Kyllä, joo. Kyllä. Oli kyllä. Mitäs muuta mä tässä Intrudedin näytteli käsissä? Scott Spiegel. Hetkinen, JK sanoi, että mainittiinko Tapani kanssa? Onko Tapani kanssa? Onko Tapani kanssa kuollut? Herran jästäs, Tapani kanssa. R-A-K-A-S. Mä sanoin kulta. Tapani kanssa. 25. maaliskuuta 2025 kuollut Tapani kanssa. Okei, JK. Se olisi pitänyt melkein tehdä erikseen Suomi-lista. Siis joo, tässä on selvästi tämä asia kiinnostaa. Siellä on vieläkin 300 ihmistä katsellut. Olisi pitänyt 2025
ulkomailla kuolleet ja 2025 Suomessa Ja kuolleet. sitten muusikot ja näyttelijät erikseen tai elokuvamaailma. Niin. Eikä nyt Scott Spiegel sentään. On. Mitä? Scott Spiegelikin on kuollut. Kyllä. Syyskuussa 2025. Eli Intruderin ohjaaja. Kyllä. Mä katson näitä nimiä täältä näin, mitä mä oon sitten sutan yli. Sillä se on laitettu Scott Spiegel on jo. Scott Spiegel, niin tää olisi pitänyt olla... Sanoinko sä sen äsken? Sanoin. Tää meni multa ihan ohi. Mä olin varmaan jotain paskaa lässytin, omaa paskaa tässä, niin se meni ihan ohi. Charlie ja Kirk, se olisi pitänyt mainita kans. Vähän ampu sitten Ai niin. Charlie ja Kirkki. No mä en nyt alas sitä vittu laittaa, kun sillä on mitään tekemistä viidebisneksen kanssa muuta kuin että... Mutta tiesitkö sä sitä, että ketä poliisit nyt sakottaa, kun Tapsa on poissa? Kansa. Vittu, mä niin... Shit! Mitäs muita? Unaged Blade. Joo, kyllä Mark Snow mainittiin tänään iltana. Hei, kyllä. Jack White, 85V, ei se Jack White. Hän on säveltänyt semmoisen biisin kuin I was looking for the freedom. Eikö toi Hasselhoffi tehnyt coverin siitä, kun se oli siellä Itä-Saksassa? Silloin... Siis se on säveltänyt sen biisin. Niin se on Hasselhoffi vaan niinku esittää Looking sen. for the freedom. Niin ja Sulevi Peltolasta puhuttiin ihan lähetyksen alussa tossa. Adam Greenberg, kuvaaja. Terminaattor, niin ja Rush Hour ja T2. Diana Ladd, 3-kertainen Oscar-ehdokas. Joo. Eli mutta mitäs muita tässä nyt, mitä mä jätin pois? Kyllä mä aika hyvin, noin viimeiset kuukaudet oli sitten, niin ne oli niin kuin ne pahimmat, että sieltä ei voinut oikein ketään jättää, kun kaikki oli semmoista. New Jack Cityn kässäriäijä kuollut, Michael Berry Cooper. Se pitäisi katsoa kanssa New Jack City. Siis ja nyt sitten, taas... hei, mulla oli se ehdotus, että katsotaan ne vitun soluttautumisleffat. Deep Cover ja New Jack City. Ne on niinku, ja se, mikä niitä vielä yhdistää, on tää vitun mustien Vähän niin kuin jengiläisyys. Blaxploitaatio, tai vähän uudempi niin kuin Black-elokuva. Ei voi sanoa tässä exploitaatio, koska ne on mustien tekemiä ja tällainen mustille. Mutta niin kuin, hei, tiedätkö, se olisi kans niinku Warner Brosille mulle iso toive. Vittu New Jack City 4K. Vittu. Se on kyllä hyvä leffa. Joo. Se on kyllä ihan vitun hyvä leffa. Ja sulla oli se Deep Cover jo. Joo. Mutta hei, otetaan vielä toinen supersäkkiarvonta. Nyt on tosi vähän pelureita siellä erä kakkosessa. Vielä kerkiä osallistumaan siihen Superchat-peli kakkoseen, jos laittaa superchatia. Ja sitten otetaan vielä superjäsenet, supersäkkijäsenet. Niin ootas nyt, otan tästä erä kakkosen. Ei oo. Nyt on niin helppo voittaa kyllä. Siellä on, mitä? 5 nimeä, 6 nimeä eri nimeä tossa. Ghost Doggi heittää heti lisää arpajas. Sieltä Ghost Doggi heti 3 uutta arpajaslippua tuli. Mutta Soijamakkara sanoi, viime vuosi oli karmea vuosi poistumiselta. Siis mä pahoin pelkään, että tää tulee olemaan. Tää tulee olemaan. Mä sanon niinku, että... Yhtä paha, ellei pahempi. Joo, siis että kun nyt alkaa niinku tämmöiset Sean Conneryt ja tällaiset Niin, siis, niinku... No Sean Connery on lähtenyt vähän aikaisemmin jo. Joo, mutta siis, niinku, siis Al Pacino. Siis tämmöiset isot luokat alkaa niinku, olemaan niinku, siellä niinku, siinä päässä nyt, että niinku, nää, niinku, mikä meille on ollut niitä, niinku, tiedätkö, aina niinku, semmosia äijä, mikä on aina ollut. Tommy Lee Jones, Robert De Niro. Niin ja hei, tosta voi muuten Al Pacino. Sehän oli, huomasitko sä, se Tommy Lee Jones tytär oli Joo, se oli kuollut siis joku hämäräperäiset olosuhteet, tiedätkö, että ilmeisesti joku myrkytys tai joku... Joo. Kimmo Sasikilla. Hei, lähti Kimmo Sasi lähti. Te Sampola, Lippua ja Freakazoid, Jarkko Korkiakoski heittää Thunderbolt, jos on helppo voitto, count me in, rip kaikille. Eero Raittinen. Kaikki kuolee tänä vuonna. Keith Richards ei varmasti lähde kyllä. Kyllä sillä oli nyt, se oli sairastunut johonkin köhään.
Et se, niillä oli Onko se ihme? Jätkä vetää koko ajan, niin kuin, se pari askia päivässä vielä tänäkin päivänä. Niin se on hyvä se meemi, missä se Anna Abreu valittaa. Ennen söin paljon karkkia ja join limsaa, niin mä olin tosi huonossa kunnossa. Sitten Keith Richards. Bitch please. Bitch please. Se on se rööki mulle. Tyyli just niin kiristys siinä nauhoitus. Bitch please. Se on kyllä kaikkia vitun rock and roll, drugs and sex, drugs and rock and rollin niin kuin kunnon esi-isä. Siihen ei moni pääse. Joo. Mites tähän nyt loppuun sanois sitten, että niin kun, tää on vähän niin kuin makaberi ja haikea ja surumielinen aihe niin kuin muistaattella, mutta toisaalta taas kuolema on ihan normaali osa tätä meidän elämää. Meidän elämää ja siis se, että siis mä oon tätä aina sanonut, että mun mielestä se on silloin tragedia, jos joku lähtee ennenaikaisesti. Kyllä. Siis että sanotaan näitä niinku, tiedätkö, okei. Tässä oli kuitenkin valtaosa ihmisiä, jotka oli oikeasti tosi iäkkäitä. Että niin kuin hyvin harvat oli, se oli se pedofiili, mikä tapettiin. Ja sitten oli se Hintsi. Itsemurha. Niin, itsemurha muutama oli ja sitten oli se moottoripyöräonnettomuus Mastedonin kitaristin kohdalla. Mutta siis se että niin kuin, tiedätkö, että isä hautaa poikansa, se on niin kuin surullista. Se on vitun kova. Äiti hautaa tyttärensä, se on surullista. Mutta siis se, että jos poika hautaa isänsä, niin se on semmoinen niin luonnollinen, tiedätkö niin se on ennemmin tai myöhemmin edes. Jollain se on ennemmin, jollain se on myöhemmin. Mutta niin kuin onneksi nyt kuitenkaan ei ollut, Rob Reineri tietysti, se oli murha. Ja vielä, no tossa, aika tyly kyllä. Niin ja vielä tossa, että poika murhaa niin kuin isänsä. Kyllä. That's fucked up, man. Ja sitten on se Greeni. Niin. No siis se on se joku ihme huumehomma. Niin. Joku välien, ilmeisesti saattaa ehkä olla välien selvittelykin jo. Mutta kyllä rankka vuosi kyllä niin ottaa huomioon. Tämä Suomi-listakin vielä siihen alkaisi lisäämään. Niin noita nimiä olisi tullut oikeasti monta sataa tuohon. Että se olisi vaatinut jo monta jaksoa sitten. Niin, ja tietysti on myös surullista esimerkiksi tämä Olka Temonen. Siis se oli pitkä, ja siis, se toi kasvot. Niin. Se kävi ihan avoimesti niin kuin somessa ja julkisuudessa sen sairauden läpi. Ja nyt me saatiin ihan oikeasti nähdä läheltä, miltä tämä on. Kuinka paljon sä oot nähnyt noin läheltä tätä niin kuin uutisointia niin kuin julkisuuden henkilöstä, joka sairastaa, ja hän tuo sen avoimesti esiin ja kertoo, mitä se on. No, ei ole kauheasti, kaikki menee siihen omaan kuoreensa, ei puhu asioista. Hän puhuu sitä ihan avoimesti, joka vaatii paljon rohkeutta. En mä sillä lailla, en mä ihan kauheasti seuraa välttämättä tämmöisiä, mutta niin kuin, Tuleeko vielä Apassin ja Matchin musisointia? Niin Matchin musisointi. Kyllä te varmaan teette jotain hyvää settiä taas. Me ollaan Brian Wilsonista puhuttu ja puhuttiin jo tovi. Joo. Eli Beach Boys. Beach Boys. Teidän pitäisi pistää sen coveripäin. Beach Boys. Which you are. Oliko Heikki Silvenniemen viime vuonna vai sitä edellä? Olihan se jo aikaa sitten. Katsotaan vielä, varmistetaan Heikki Silvenniemi. Heikki lähti Se lähti viime vuonna. Se lähti 80. Joo. Se on kyllä joulukuussa, että se voi helposti sekoittaa tähän vuoteen. Kyllä. Tai viime vuoteen kyllä jo. Niin se oli vielä jouluaattona kyllä joo. Matt Mikkelsen. Sieltä tulee koko ajan tuolta jatkalta puujalka. Miksi tuo New York Yankeesin mies on koko ajan tässä ruudulla? Niin, no siis katsotaan, se oli tuo viimeinen Ishak Whitlock, eli mies, joo. Se oli kyllä hauska. Eiköhän me aleta olemaan tässä kuule ihan... Oliko sulla joku viimeinen arvonta tässä vielä? Mulla on vielä arpajaiset vielä, 2 viimeistä arpajaista, eli Supersäkki-jäsenten arpajaiset ja sitten vielä superchattajien arvonat. Kiitos. Hei, kiitos mun puolesta kaikille. Kyllä. Kiitos. Oli kyllä hieno lähetys. Kiitos kaikille. Otetaan vielä nämä arvonat sitten ja pistetään pillit pusia. Hei, huomenna sitten videotalkissa käydään läpi mä ajattelin vetää vielä noin viime vuoden parhaat 4K-julkaisut, että tulkaa sitten 7 paikalle sitten illalla sitten jo. Toivottavasti olette tykännyt ja nyt mennään sitten viimeisen arvontaan, tai toiseksi viimeisen arvontaan, eli
Otetaan se supersäkit ensin sitten, tai supersäkkijäsenet ensin, niin vielä kerkiää pistää superchattia sitten, niin, jos haluaa, ei ole pakko, ei ole todellakaan pakko. Supersäkki. Eli supersäkkijäsenet, nyt toivottavasti on mahdollisimman uusi lista, siis 4.1. Ja Inspektori P vielä lisätään tuohon listaan siihen sitten jo tuolta näin. Pistetään tähän 10.1. Ja siitä sitten tuohon. No. Yes. No niin, siellä onko paikalla supersäkkijäseneitä? Ei tarvitse pistää mitään, niin kun mä kopsaan nämä nimet tähän suoraan tähän arpajaislistaan saakeli. Ja jonain päivänä tää vielä tehdään suoraan tietokoneefektillä, mutta ei vielä tänä päivänä. Lisätään kaikki vielä siihen listalle, joo. Onko paikalla? Ei tarvitse pistää numeroa enää, koska niin kun sun nimi pitäisi olla tuolla listalla sitten. Joo. Onko paikalla, mä sanon vielä nimet tossa, niin onko paikalla semmoiset henkilöt kuin Inspektori P, Niko Räsänen, Samantre, Marko Säily, Janne S, Elke 1, CB Fin, Niko 75, Zamde, Korodei, Mies Velatasta, The Wayne, The Sampola, Timu M, California Jani, Markus Känsä Kangas, Marko Noma, Juhani Mäki-Ainari, Bobby Lupo. Muistatko Abassi, missä on Bobby Lupo? Eikö se Scarface? Ei kun... Onko siis Bobby Lupo on siis? Se mikä toi Richie tappaa. Ai niin, siis Outport-josta. Se ei just sama kuin tää vitun Diaz Brothers. Fuck the fucking Diaz Brothers and fuck Kaspar Gomez. Kaspar Gomez, niitä ei ikinä näy niitä siinä koko leffassa, mutta niistä puhutaan aika usein. Kaspar Gomez ja sitten Diaz Brothers. Fuck em all. Erikoinen leffa. Puhutaan paljon henkilöistä, mutta niitä ei näy ollenkaan. Pelissä kyllä ne käydään lahtaamassa kummakin. Mutta Dream Evil, Mikko Heinonen, Marko 71, Konero, Jakke Rautio, joka muuten lahjoitti tämänkin kaljan tässä. Kiitos vielä. Savikko, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaaja, Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketunleipä, Henk Meisters, Harjokin, Baritonisti ja Antti Kökkö, Friikesoit 85, Danket, Yläpelti, Nappiojala, Epis 33, Oisku 10 ja Kondistekä kaikki. Siinä on kuule kanavan supersäkki-jäseniä. Kiitos. Kaikki kunnia teille. Tässä alkaa olla jo pitkät nimet. Ja hei, tiedätkö, tää on hieno asia. Mä tykkään siitä. Supersäkki-jäseniä. 10 jäseniä kyllä. Että, niin. Ehkä pitäisi tehdä supersäkkien oma live-lähetys sitten, koska heitä on jo niin paljon. Mutta sieltä se lähtee sitten. Toisiksi viimeinen arvota. Ja sieltä se lähtee! 85! Satana! Nyt! Perkele! Eikö 2025 kuolleiden satana suorin raatteen ja zombiet nousi. Sieltä äijää putoo, saatana äijää putoo, kun raatteen tiellä koskaan konsana. Kukaan ei ole koskaan nähnyt näin paljon sitä tappotoimintaa, saatan. Ai. Apassi, mitä sinä olet mieltä? Älä katsele puhelinta. Nyt pitää hurrata. Sieltä tulee äijää tippuu. Raatteen tie äijää puhelee sieltä. Äijää Kalifornia nyt tippuu Niko Räsänen. Ei jumalata, Marko Säin. Voiko tämä enää totta? Mies Velatasta ja kaikki. Ei. Ja kaikki pääsi loppusuoraan. Kaikki on kerrankin. Tää on harvinaista, mutta totta. Kaikki on päässyt kerrankin loppusuoraan. Se tiedätte, mitä se silloin tarkoittaa, jos kaikki voittaa. Silloin tulee deathmatchi, jossa vittu kukaan ei säästy. Mutta nyt se näyttää siltä, että kyllä Marko Säily pitää kyllä pintaansa. Mutta voiko se sitten ollakaan totta? Ei satana. Kyllä se kaikki tulee ohi. Kyllä se on Marko Säily. Yksin kaikkia vastaan siellä jumalauta Marko Säily pisti sookelin kovoi sookeli. Ai saatana helvetti. Pistetään tähän nimi ylös sitten sinne kakkoseen.
Marko Säily. Hyvä. Haluaako onko Marko Säily paikalla sitten siellä? Niin pistä sinne kommenttia, jos oot paikalla. Niin. Ja haluatko filmipakettia vai mitä haluat paikalla? Mutta hei, nyt illan viimeinen ohjelmanumero, viimeinen arvonta sitten. Tosi pienen porukan arvonta. Nyt on todella jännittävä, todella enemmän kuin jännittävä kisa. Nimittäin erä 2 sitten superchattaajille. Ja kaikki on siellä myös mukana sitten. Elikkä nyt sitten te Sampola TV:n Freakazoid Epis 313 Unto, Ghost Dogi, Virve ja Freakazoidin Jarkko Korkeakoski. Nyt tämä on teille sitten. Ja viimeistä viedään nyt sitten. Herra good. Ja sieltä se lähtee. Sieltä se lähtee viimeinen supersättäjien arvonta. Sieltä äijää putoo satana, kun viimeistä vuotta eletään 2025. En tiedä mikä on ollut syynä, onko se joku suuri salaliitto, en tiedä. Mutta se on ainakin varma. Äijää tipahtelee Jarkko Korkeakoski, Freakazoid. Herra Jumala, siellä on taistelijoita on vielä satana rintamalla, kyllä. Siellä on Ghost Dogi, Freakazoid, Freakazoid, Sampo. Freakazoid vastaan Sakelin Ghost Dogi. Siellä on vielä kaksi todella tivantin taistelu. Läpihuuto tuolla sinisellä. Kyllä siellä Ghost Dogi on sakelin nopea. Ghost Dogi on voittanut vaikka kuinka monta kertaa, mutta kyllä on kyllä Freakazoidikin kyllä. Mutta sieltä kyllä kovasti tulee Freakazoidin, tulee takaperästä, mutta ei satana, ei se taida riittää, koska siellä Ghost Dogi, kyllä se Ghost Dogi oli ihan ylivoimainen, ei mitään järkeä. Kyllä se Ghost Dogi oli siinä. Noniin, siinä oli Ghost Dogi. Hei. Ghost Dogi. Ghost Dogi, Ghost Dogi, go, Ghost Dogi. Ghost Dogi. Joo. Onko vielä Apassi jotain loppusanoja? Ei mitään. Hei, oli kyllä, kiitoksia. viime vuosi oli hieno elokuvallisesti. Mun mielestä elokuvalaadullisesti se oli hieno. Niin, no mutta toivottavasti ei kuole tänä vuonna näin paljon tiedätkö, niin kuin ihmisiä, mutta niin kuin se, että kyllä niitä nyt on jo alkanut putoilla jotain vähän pienempiä näyttelijöitä, mistä ei ole kuullut. Että kyllä niitä niitä on alkanut putoilla jo nyt. Ja mä sanoin, että tästä tulee vielä, sanotaan 70-luvulla syntyneet, 80-luvun alussa syntyneet, niin niille tulee olemaan kyllä semmoiset, niiden ikoneita alkaa nyt kuolemaan varmaan. Mä jo pelästyä, että sä alat sanota. Idoleita siis alkaa nyt kuolemaan. Mä aloin jo pelästyä, että sä alat selittää, että 70-luvun ja 80-luvun alussa syntyneet, nyt niitä alkaa kuolla. Ei vaan. Ei sentään vielä. Ne, jotka ollaan ihailtu, niitä ihmisiä niin. Alkaa varmasti nyt kuolemaan. Sepä se. Mutta niin kun, ei nyt aleta manaamaan mitään. Ei tietysti, ja kaikkea hyvää me nyt toivotaan tässä, niin. mutta tämä vaan on fysiikan laille, ei me voida oikein mitään. Sillähän tämä menee. Se on just näin. Ja hei, muuten Bela Tarr kuoli, missä oli Satan Tango ohjaaja. Joo. Mun täytyy katsoa se 7 tunnin elokuva kyllä. Kyllä. Ai niin jo se. Se löytyy tosta takaa katsomattomista. Haluatko sä katsoa välttämättä? 100 tunnin leffa, yhteen putkeen. Ei kun 7 tuntia. 7 tuntia. 7,5 tuntia. Yhteen putkeen katsoa. Meinasitko yhteen istumalta, yhdeltä istumalta katsoa? Siis se on se pointti. Kyllähän se välillä teet jotain ruokaa. No katsotaan. Muista joka tunti niin laittaa kirjaa. Joo. Hei! Mutta jees. Noniin, hei, oli muuten kiva pitkästä aikaa. Kyllä. Ja hauska, että olit vieraana tässä. Joo, todellakin. Taas jälleen kerran kiitoksia. Ja kiitos tästä listasta oikeasti. Tässä oli, siis ei ole tosiaan. Siis se oli, siis tähän meni oikeasti niin uskomattoman, mitä tuntitolkulla meni aikaa. Joo. Ei se ollut ihan noin vaan. Kyllä se lista oli, niin kuin, mutta lähdet sitä valitsemaan. Siinä oli mun mielestä yli 817, niin oliko yhteensä 817 nimeä, jotka oli viihdeteollisuuden tai viihden niin kuin alalla kuolleita ihmisiä. Ja lähdet siitä sitten kasaamaan semmoisia, mitkä niin kuin sopii meille kaikille. Ai saatana, se on ollut kova urakka. Ja tähän ei ollut vielä laskettu mitään Suomi-juttuja. Että niin. Silleen. Mutta me nähdään tiistaina sitten vissiin. Ja katsotaan, jos saadaan ne Screamit katsoa. Screamit, aletaan katsoa. Oi vitsi, siitä tulee hauska. Mutta sitä odotusta ja hei, palataan siihen videotalkkiin, puhutaan huomenna sitten noista vuoden parhaista 4K:sta. Ei mitään. Hyvää yötä kaikille ja palataan asiaan. Yes. Morjes. Moi.